I sing a lullaby, but you kiss me goodnight.
When the devil's in the mood, nightmares come pouring out of hell.
Once a year, on a dark night, we return. We will not sleep. We will not die. This is Halloween. Halloween. This is Halloween. Ooh. Night of the Living Dead. Happy Halloween. Tervetuloa tänne Halloween-lähetykseen Jonetsille. Meitähän siellä on jo useampiakin. Useampia innokkaita. Mistäs tämä nyt vaikka tuohon, niin näkee nuo tekstitkin paremmin. Pitää laittaa tuosta tähän, niin näin. Joo, tosiaan. Marraskuu alkoi ja Suomessahan se ei ole niin nökönnuukka ja tarkka, että milloin se Halloween pidetään. Onko se sitten viimeinen lokakuuta vai marraskuun alussa. Sehän juontaa Suomessa juurensa kuitenkin kekristä, eli täällä se on ollut ennen kuin tämä amerikkalainen habatus on tullut mukaan peliin, kaupallisuuteen ja kaikki se. Mutta mennään nyt näillä, mitä meillä on. Eikä me nyt oikein muutakaan voida laittaa. Jotain me on tänne valmistanut teidän varalle. Jotain pientä ylläriä. Mutta katsotaan, miten nämä nyt tulee sitten toteutumaan. Tämmöistä tuo studiotila pois, niin saa pitää paremmin näkyviin. Eli tervetuloa vaan kaikille oikein paljon sydämen pohjasta. Ja kippis. Vertahan sitä juodaan näin Halloweenin kunniaksi. Ai. Mitenkäs teillä on viikonloppu lähtenyt käyntiin? Siellä on aika paljon jo porukkaa chatissa. Kaikki ei ole odottanut tuota innolla. Night Lawn. Ready to all night lawn. Ei nyt ehkä all night lawn. Katsotaan, miten tämä nyt kestää sitten tämä lähetys. Ei ole aikatauluja laitettu muuta kuin tuo aloitusaika, että en sen tarkemmin ole ajatellut. Eikä sitä koskaan tiedä. Olo on vähän tukkonen, nuhanen. Ei niin kuin välttämättä ole kaikista paras mahdollinen, mutta koitetaan selvitä tästäkin, tai nimenomaan, että ei selvittäisi. Jaffa Joffrilla se on, kulkee kinkku, pohi, voi hyvänen aika ja kylmä kalja, juomia, life is good. Minkälainen kinkku, onko rulla vai ihanko potkallinen tuo luullinen kinkku? Muista varoa vaaraa Halloweeninäkin, kyllä. Salkkarit 19.30, no sehän teidän pitää ehdottomasti mennä kaikkien kahtomaan. Salkkarit, että pidetään vaikka tauko sitten, puolen tunnin tauko siinä. Ei muuten pietä. Iltoja, mitäs tänään luvassa sun striimissä? 2 kysymysmerkkiä kuvaa. Kysyy. Halloweenina on luvassa kauhua ja hirvitystä. Aivan jotakin pohjatonta kuitenkin. Ja näin muuten vaan chat-video on laadukas. No hyvä, että laatu riittää tuossa. Tuo on 720p, ei tää kone anna myöten niin, että sais Full HD:nä, mutta mulle tuli jo koneen osia
Eli siellä tuli emolevy, i7 Prossun kanssa, Asuksen emolevy ja näytön ohjain. Jotenka eiköhän kohta saa sitten vieläkin parempaa resoluutiota ja parempaa laatua, kunhan saan loput osat hommattua. Ja helkatti kasattua, minä en ole kasannut konetta, en muistakaan milloin. Me modaan YouTube ja niin videotun kohta takaisin. Okei, ei mitään. Ei mitään. Onko tänään ilmassa bluesia? Enpä osaa bluesistakaan sanoa vielä, että tuleeko bluesia? Siellä on tarkistettavaakin. Kävelyä 7 kilometriä vaimonkaan ja seksiä ja ruokkoa. Huonoa kuuluu huonona. Oliko vaimon kanssa se seksi vai ihanko yksin harrastit sitä? Mikä tunnelma, mitä lasissa? Lasissa on verta. Näin Halloweenina juodaan pelkästään verta. Mitä sitä muutakaan? Ehdottomasti. Ei hemmetti myöhästyy Alporu sinne. Ja tuolla joku 3 tuntia sitten jo laittoi viestiä, että mutta ei se mitään, mistään et ole vielä pahasti päässyt jäämään pois. Luuton harmaasuoletta 3 on pikku testimaistoa leivän päälle. Porokylän ruisarinaa kun vielä olisi, mutta eipä täällä Keravalla saa kuin ruissohjo. Kyllä täällä meillä saapi sitä Porokylän ruisleipää, kunnollista Arina ruisleipää, ja se on kyllä kulkaa hyvää. Kotitarvetaiteilija, voi olla. Hyvää iltaa Vesalan Pekka, tervetuloa striimiin. Kaikilla striimeillä, niinpä se pitää ollakin. Älä lipitä liikaa, en lipitä liikaa, ja tuossa veri on lantattu sitten Red Orangella. Eli verta veressä. Ei ole tarkoitus tässä nyt nopeeta känniä. Ja enkä nyt vasta teidän kanssa aloitinkin tuon. Vaimon kanssa on seksi harrastettu. Hyvä. Venäläistä lihaa, ulosottomiehen kanssa jutustelua. No niin. Kyllä. Hyvin se koneen kanaaminen vielä 2019 menee. Sanoisin, että helpompaa tulee olemaan kuin mitä aikoinaan ollut. Luultavasti joo. Itse asiassa tänään ja siitä video tulee sitten, ehkä tämän striimin jälkeen laittelen jossain vaiheessa, niin läppärin päivittelin. Siinä oli vanha, toistakymmentä vuotta vanha läppäri HP:n, tuommoinen 15-tuumainen, niin 2 gigaa muistia, siihen lisäsin 4 gigaa, eli se on tapissaan, 2 ydinprosessori kuitenkin siinä, ja tilasin sitten 240 SSD-levy, niin sen asensin ja laitoin sitten Windows 10 siihen, ja ihan tuo tuntuu pyörivä. Tuossa se nyt päivityksiä ottaa sitten vieressä. Esposta saa Porokylän ruisleipää S-Marketista. Hieno homma. No niin, sitä videota sitten odotellessa. Tässähän se video. Niin, siitä kasaamisesta sitä videota. Kyllä varmaan tulee sitten jossain vaiheessa kasaamisvideotakin. Ja tuleekin, kunhan pääsen siihen asti. Tuomas, iltaa. Ei ole vielä, nyt joo, tuli koneen osat, tuli, kiitoksia vaan Tuomas kun laitoit, en ole vielä videota saanut niistä tehtyä, mutta tulee sitten kyllä videota niistäkin, ja kiitos ja onnea, sulla oli synttärit.
kommentaattori. Olen kotoisin Enoosta, niin kuin kaikki hullut on. Osa hullusta on ihan täältä Joensuustakin. Iltaa Nurtsi. Ajaa, väärä Tuomas varmaan kyseessä. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Tuomaksiahan on moneen lähtöön. Joo, Nesteralli postia ulos, että mieltä tällä viikolla, että osa oli joka kerta yhtä riemastuttavaa. Joo. Ne on ne nallepostit semmosia. No, mutta onneksi niitä ei ihan ainaan tule, että joskus tulee vähemmän ja joskus taas sitten vähän enemmän. Kyllä. Veerakoira, voi siellä muistetaan Veerakoiraa. Veerakoirasta jouduin luopumaan. Tulisiko nyt 3 vuotta vuodenvaihteessa? Ainakin 2 vuotta. Tää menee vuodet niin nopeasti. Ikävä on Veerakoiraa. En ole vielä uutta ruvennut ottamaan, että mietinnässä on toki ollut. Onko Halloweenin juomat ja meininki kohdellaan? On, verta juodaan ja niin kuin Halloweenin teemaan kuuluu. Meininki on ihan hyvä. Vähän nuhainen, mutta ei anneta sen häiritä asiaa. Tuo Kurpitsen juttu tulee mieleen joskus aikanaan. Oli sarjakuva Jaskajokossa kauheasti. Kyllä on. Ja täällä on ihan Kurpitsa-palloa, ilmapalloa ostin ja nääkin on ihan oikeita noita luurankoja, tai oikeita tuommoisia muovisia litkoja. Tuossa on toinen tuossa green screenillä roikkumassa. Pitää sitä vähän tunnelmaa luoda. Tulee itsellekin semmonen vähän enempi Halloween-fiilis sitten. Tosin aika huonosti näkyy tuosta takaa. Ja sitten tuo varjot antaa omat omituisuutensa, mutta ei pikkuasioihin takerruta vai mitä. Aha. Muistin, että Eno kuuluu Joensuuhun. Tuohan hulluusjuttu, niin aivan kyllä Enokin liitettiin Joensuun kaupunkiin. Eli Joensuu on aika valtava iso nyt kaupunkina, on alueeltaan laaja, on Eno, Kiihtelysvaara, Pyhäselkä, Liperi ja sitten tietysti Kanta-Joensuu kuuluu Joensuuhun. Kontiolahti on kovasti kosiskellut, mutta Kontiolahden kunnalla menee taloudellisesti niin hyvin, että ne ei näe järkeväksi liittyä Joensuuhun ja ihan viksu liike varmasti. Niin. Hienot taustat väsännyt tähän striimiin. Kyllä me näitä on jonkun verran tässä väsäillytkin, että koittanut saada semmoisen mukavan tunnelman aikaiseksi. Ja kiitos. Hyvä kun on onnistunut. Hyvä kun on onnistunut. Tunnelma on niin kuin kasattu niin äänimaailman kuin kuvamaailmankin puitteissa ja värimaailma sitten vähän siihen. Ja huomaatteko, paitakin on Halloween väriä. Tämä on Classic, eli jätski-yhtiötä joskus saatu joku sponsoripaita valehtelematta 20 vuotta sitten. Kainalot molemmat ihan repii tästä, mutta tämä on niin Halloweenin värinen, että piti laittaa päälle.
Musta Rikukissa 17,5 vuotta. No on ikää jo kissalla. Hyvää kekriä, homma hieno. Hyvää kekriä sinnekin. Uimaharju. Onkohan Uimaharju liittynyt? Siitä en kyllä ole varma, että miten se Uimaharju kuuluu. Kuuluuko se Joensuun? Ai, Uimaharju on Joensuuta. Okei. Joo. Tästä striimistä tulee meille vanhat TVn yöchattaukset. Pari vissaa tulee vaan, niin katsojaluvut nousee entisesti. Joo, nyt en niitä visoja tähän pusannut tähän, mutta katsotaan, voidaan me käydä niitä vanhoja läpi. Ei kun onhan siinä, on joo, kyllä tosiaan siellä on. Elikkä mahdollisesti tässä nyt sitten vielä tietovisa-kisa laitetaan päälle. Siellä on kiva kuva piilossa. Kukaan ei arvaa, mikä siellä on. Nyt ei näe tuosta ensimmäisestä, jos joku arvaa, niin täytyy sanoa, että melkoinen sankari on sillä. Joensuu repii sitten sieltä hyvät Gutseit-verot antamatta ainakaan en ole mitään takaisin. En tiedä, miten tekee. Pitkältihän se on siitä kiinni, että miten työpaikkoja on pienillä paikkakunnilla, että se pitää niitä joko hengissä tai sitten tappaa ne. En sammuta striimiä vielä. Diggu, moikka Jonets, olet kiva setä. Kiitos. Ja moikka. Lasissa on verta, jos joku sitä kyselee. Näkö me kunnolla näillä lasilla? Pitäisikö me vaihtaa nuo näkimet toiseksi? Nämä olisi paremmin näköiset. Nämä on niin paskaset, ei näillä näe mitään. Antaa olla. Näitä kun on eri vahvuisia laseja mulla eri kättä. Tää on niin lähinnä tehty nämä lasit tai on ostanut siihen, että näkee hyvin puhelinta räppälätä, mutta joo. Kyllä. No. Rekvisiitat meinaa täällä olla vähän kummallisesti. Pistetään noita valoja päälle. Ottaa studiotila pois päältä, niin saa tehtyä näitä muutoksia täällä. Joo. Minkälainen teillä, onko Halloween ollut semmoinen perinnejuhla tai onko mitään Halloween perinteitä teillä porukoilla? Mulla ei hirveästi oo. J-Gamer 23 Happy Halloween, samoin sullekin. Nythän Kaikuussa tuntuu vaihteeksi olevan töitä. Työttömiä 6,6%. Alesivat kylläkin, että alesivat äyriä, että saisivat lisää porukkaa siellä. Kajaanissa. Okei. On perinteitä, itken ja onanoin. Hienoa. Kuulostaa tosi Halloweenilta tuo. Itken ja onanoin. Tämä menee taas siihen, että tässä niinku nauru repii jätejä kanssa. Mutta ei sekään haittaa mitään. Mieluummin nauraa kuin... Niin. Uimarossa saa kolmion vuokrata Enon yksiön hinnalla, vaikka kuuluu Joensuun. Molemmat 400 €. Kyllä, näin se on. Halloween EVVK.
Joo, se on monella juuri sitä, että ei se... Niistä niin kun milloin oikeasti kekriä on vietetty, niin niistä on aikaa niistä vuosista, tai vuosia aikaa niistä ajoista. Seksistä tuli mieleen. Joo. Ei anneta noiden monstereiden häiritä. Ne on perhana tuommoisia ne monsterit. Että pistää vähän lisää verta lasiin. Taitaa tulla bannit kyllä YouTubeen. Niin kuin tuli Tykkyläisellekin. Liian seksuaalista sisältöä. Kajaanissa loppui mulla työt, kun UPM 10 kuihtui kasaan. Kyllä. Siellä oli isot tehtaat ja ei tehdä mitään toimintaa olla enää niissä. Mitäs pukki tietää? Pukki tietää kuule vaikka mitä. Kaiken näköistä. Peukut ylös, Jonet sinne Halloween livelle. Finvertti, hieno homma. Minkä ikäinen oot? No, Jonets 63, niin se tuo 63 on se syntymävuosi, että nopeata matikkaa, käytä vaikka sormia. Ukkosranta. Aikamoista ääntä kuuluu, mutta hei, hyvää Halloweenia sinne Joensuun päin, MR85. Hyvää Halloweenia vaan kaikille. Tässä olisi tarkoitus myöskin pistää vähän Halloween-meikkiä. Tuostahan voisi aloittaa pikkusen meikkaamista katsoa, että onneksi me laitan rukkasen käteen. Ei viiti sotkea kaikkia paikkoja sitten noilla meikeillä. Nyt me en näe sitten teidän kirjoittamia tekstejä. Ei tää kovettu taas. Saapiko tuosta mitään aikaiseksi? Jotain siitä saa. Pistetäänkö semmonet meikit, että oksat pois. Otsa on niin korkea, että saa ihan tuonne ylös asti hinkata tän valkoisen värin täältä. Tarvitsiko siitä mitään? Tehdään semmonen kunnon peikko. Se ei kyllä tää hirveetä vaatia meikäläisellä, että saa peikon aikaiseksi. Tää on kyllä kovaa, tosi kovaa väriä, mutta se voi olla, että se on tarkoituksella sellaista. Jaha, näyttääkö se yhtä miltä? No eipä juuri. Tuota pitää varmaan kastella. Mä kastelin sitä päivällä, mutta ei se ei se tunnu. Kommentaattori myös se 56. Odotan paljon Halloweenita, olen syntynyt 70. Tuohon Tykylevits-hommaan on muuten aivan älytön. Tässä on nähty paljon videoita, missä oikeasti on paljon pintaa eikä mitään ongelmia kaupallistamissa. Onko Tyky perussuomalaisten puolueessa vai mikä on?
Se taitaa olla siinä tykylävitsissä. Oi, Arturin äiti tekee keittiössä lasangea. Dr. Stein hanskat. Halloweenilla on hyvä olla hanskat. Tervetuloa tänne kylään. Tehdään semmonen pienimuotoinen ruumiin tarkastus. Jones muuttuu ihmissudeksi. Täällä valmistellaan paholasmaisen tulisia hot wingsia. Hakuissa on kunnon chili inferno. Arthur on 22, olenkohan nuorin seureesi? Et oo varmaankaan, kyllä tiedän nuorempi. Dreamworld, hyvää Halloweenia. Minulla on kohta kaslerit uunissa valmiita. Hienoa. Hei, mie käyn tuon valkoisen vetäsemässä naamaan tuossa kylppärin peilin edessä ja katson, että miten sen saa parhaiten. Ei tää tässä näy onnistuvan, kun tulee vaan tuommoista läikykästä, niin siitä päästään jatkamaan sitten sitä meikin tekoa. Siksi aikaa minä olen varannut teille nyt tämmösen Missäs mulla se on? Tuossa. Eli Edgar Allan Poe on tehnyt semmosen runon kuin Korppi. Niin se tulee nyt seuraavaksi sitten. Tein siitä jo, valmistelin aikaisemmin videon, niin pääsette sen tsikuleeraamaan tuossa. Minä poistun tästä live-kuvasta nyt hetkeksi aikaa, niin koittakaa pärjätä Korpin seurassa. Korppi, Edgar Allan Poe. Murhein istun puoliyöhön, jääden kirjan ääreen työhön. Muinaisajan unohdettuin salastietoin harkintaan. Pääni kun jo painui melkein, kuului oven takaa telkein nakutus. Mi oudon elkein tikutteli hiljaa vaan. Joku vieras siellä, mietin, nakuttele sisään vaan, muuta ei se olekaan. Menneet oli tuskaa tuoden viime hetket vanhan vuoden. Hiilos vielä lekkui luoden virvakuvat lattiaan. Istuin kiusaantunein aivoin, turhaan kirjojani kaivoin. Murhein muistin sielun vaivoin, mennyttä Lenoraa vaan. Säihkyvää mi taivahissa Lenora tunnetaan, mut täällä on nimi vaan. Hiljaa heiluin silkkikaihdin, kahinat ja kuiskeet aihtin. Mielisala tunsi kammon, jot ei ennen konsanaan. Viihtäin sykähdystä somaa, vakuuttaa koin alin omaa. Vieras, jol ei suojaa omaa, pyrkii siellä sisään vaan. Joku myöhästynyt vieras pyrkii siellä sisään vaan. Muuta vai se oliskaan? Päättävästi ilman muuta lähestyn mä oven suuta. Herra taikka rouva, lausuin. Mieleni on pahoillaan, mut uinahtaa mä taisin. Ehkä sisään pyytää saisin. En mä ensin kuullut laisin, nakutettiin hiljaa vaan. Tuskin nakutuksen kuulin, selälleen jo ovensaan, yö se vain loi varjojaan. Katsoin yöhön hämmästyksin, haavein seisomaan jäin yksin. Toivon pelon värähdyksin heitein hurjaan unelmaan. Syvä hiljaisuus ei laannu, merkkiään yöstä saanut. Pois, mä mietin, varjoin taannut. Ja Lenora, äänsin nimen tuon ja kaiku soi. Lenora, hiljaa vaan, muuta en mä kuullutkaan. Huoneeseen mä hoippuin, kuljin, kiihtyneenä oven suljin. Taas jo siinä nakutettiin, vielä melkein lujempaa. Varmaan, sanoin, joku tuolla ikkunan on ulkopuolella. Katsotaan, vois viuluun kuolla.
Selon tässä kyllä saan, hetkeksi sydänparka tyynny, selon tässä kyllä saan. Varmaan se on tuuli vaan. Lasin auki, revin riuhtoin, sisään siipiensä viuhtoin, mahtavana korppi lensi eikä kaudet harteillaan. Minun tuskin katsoi kohti, liikettään se tyynä johti, kun ois herra, joka tohti suoraan oven kamanaan. Pallaan, kuvapatsaan päälle leijas oven kamanaan, kääntyi päin, jäi istumaan. Lintu siin ei hievahdakaan, vaikka tunsin tuskan vakaan, niin tuo arvokkuus ja pöykköys sai minun äänen nauramaan. Kävit mustatakkein pukuun, mut et pääse pyhäin lukuun. Vanha korppi, Ornan sukuun kyllä kuulut öiseen maahan. Saisko nimens ehkä tietää, julma aave öisen maan? Korppi huusi, ei milloinkaan. Oudoltahan lintu näytti, joka noin vaan kieltään käytti, joskin lie se puhees ollut sisällystä vähän vaan. Sillä siitä ei pääse arvoin, jotta kuolevaisen karvoin vastaanotat linnun harvoin oves päälle istumaan. Pallaan kypärälle linnun, joka väittää tolkussaan nimekseen, ei milloinkaan. Korppi istui arvokkaasti, patsaaltaan se tuon vaan haasti, vain tuon lausen kun ois siihen tyhjentänyt sieluaan. Hiljaisuus tuo painostusta, liikukkaan ei lintu musta, en voi estää huokausta, veikot meni menojaan. Pian tuokin lähtee, niin kuin toivo meni menojaan, lintu huusi, ei milloinkaan. Vastaus soiden puheen selkein sai mun äimistymään melkein, mut jo mietin, yhteen sanaan supistuu sen tiedot vaan. Herra sillä ollut liennyt, jolt on onni kaikki vienyt, jokon elon tuskat tiennyt, kunnes huutoon ainoaan puhkes toivo, mennyt puhkes vaivat, pettymykset maan. Huutohon, ei milloinkaan. Kesken tuskaa tavan takaa, hymyn sai mun korppi vakaa. Siirryin sohvani ja istuin siinä, vaiti sitä tarkkaamaan. Patjain kirjosilkkiin vaipuin, haavihin ja suruin taipuin. Mietin unelmiin ja kaipuin, mikä ennen olikaan. Tuon linnun aavemaisen, mikä mieli olikaan. Huudon tuon, ei milloinkaan. Istuin tehden arveluita, sanankaan en haasta suita. Korpin tuijottavat silmit tunkis sydänsopukkaan. Seikkoja vain mietin noita, päätäni en nostaa koita. Painoin patjan purppuroita, lamppu kun loi valoaan. Oi, ei näitä purppuroita, kun tuo lamppu valoaan, hän nyt paina milloinkaan. Ilma tahmenevan näyttää, ampran tuoksut huoneen täyttää, on kuin jalat enkeleiden helkkyyskivi lattiaan. Oi, mä huusin. Oi, mä huusin. Sieluus soivat taivaan viestit, jotka voivat sulle tuoda rauhan hoivat. Jätä lempes unhoon vaan. Hengitä saa sielus hoivat, jää Lenora unhoon vaan. Korppius. Ei milloinkaan. Profeettasä hurjamainen, lintu taikka paholainen, lienet kiusaaja tai lienet säiltä, tullut suojastaan. Kaikki multa alas raasta, pois saat lumet riistää maasta, pois tän kauhun kodist laasta, mut sua mun tietää vaan, eikö balsamia löydy, saako hoivaa teillä maan? Korppihuus. Ei milloinkaan. Profeettansa hurjamainen, lintu taikka paholainen, kautta taivaan kautta luojan, vannotan sua sanomaan, jälkeen elon tieni karmaan sielu Edenissä varmaan, vielä kohdannee tuo armaan, Lenoraks mainitaan. Immen säihkyvän ja armaan Lenoraks mainitaan. Korppihuus.
Ei milloinkaan. Poissa horna viesti uusin, lintu paholainen huusin. Ulos myrskyyn jälleen lähde öiseen maahas kamalaan. Ei saa höyhen jäädä tuonne pois sun valhees joka juonne. Jätä rauhaan tämä huone, patsaan päältä pois nyt vaan. Et saa sydäntäni raasta ulos ikkunasta vaan. Korppius, ei milloinkaan. Haha. Liikkumatta korppi siellä yhä vielä, aina vielä. Pallaan valjun kuvan päällä istuu tyynä paikallaan. Aavemaisen kiilon luovat korpin silmät pahan suovat, kun lyö lampon valojoovat linnun varjon lattiaan. Ja mun sielu, min varjo lannistaa on lattiaan, ei voi nousta milloinkaan. Edgar Allan Poe ja korppi. Ai kauhia paikka. Älkää nyt säikähtäkö hirveänä. Kyllä. Tämmöstä sieltä. Joo, tuo piti laittaa ihan veden kanssa se valkoinen maali, mutta ei siitä tämän kummosempaa tullut. Täältä löytyy 16 V-seuraaja. Mikä tää Poen korppi on? Se on Edgar Allan Poe. On yksi näistä tuolta oikeaan kohtaan tuo. Joo, Halloweenia vaan. Nyt pitäisi olla vielä Halloween hattu. Ottakapas, me otan senkin tuosta. Eikös tämä käy Halloween hatuksi? Noin. Perskutaralla. Miksi ei? Miksipä ei? Tässä vähän ylemmäs. Noin. Joo. Mitäs sitten tehtäisiin? Niin, sitten minun piti vielä noita silmiä koittaa värjätä mustaksi. Minä ostin ihan väriäkin sen takia. Niin. Pistetään sinne vähän enempi tuota mustaa. Me veikkaan, että tässä on hirveä peseminen sitten näissä kaikissa pois. Tuliko siihen? Taisi siihen tulla. Pistää toiseen kanssa. Minä tuossa koitin houkutella yhtä naisihmistä tänne, mikä on itse asiassa ihan meikkejä tekee tai on tehnyt.
on kosmetologin koulutus, niin sitten kuitenkin sen verran köhäinen olo, niin en kehannut ottaa häntä tänne sairastumaan. Ja kun se alkaa muotoutua pikkuhiljaa. Tämä pitkä aika, kun Jonetsi on viimeksi meikannut. No niin, jahan tuo alkaa vähän olla siihen suuntaan. Pikkusen olla siihen suuntaan jo. Jonetsi ääni on kuin Lastumäellä. Lastumäellä on Jonetsi ääni eikä toisinpäin. Moni on sanonut, että ovat nähneet ihan, että mie on ihan jonkun näköinen. Kyllä se on niin päin, että joku on minun näköinen. Eikö se näin mene? Ja kirjailija Heikillä. Heikin kanssa ollaan istuttu aikoinaan vanhassa Jokelassa Joensuussa. Useampikin kerta parannettu maailman ja Jokelassa ja Kareliassa kyllä näissä molemmissa. Missä joensualaiset nykyään ajaa tutturallia? On mennään keskusta hiukan viturallaan entiseen nähen, kun näin pitkästä aikaa. En me tiedä. Mulla ei ole autoa ollut pitkää aikaa. Kait ne sitten ajelee niin kuin kaupungin osien väliä, veikkaisin. En osaa sanoa. Joensuussa oli aikoinaan rundi, jota kierrettiin. Silloin kun minä sain kortin, niin ensimmäisenä iltana poliisit pysäytti minut siinä ja kirjoitti semmoisen pienen huomautuksen. Kun 3. kierros oli jo menossa, ei saanut ajaa kuin 2 kierrosta siinä aina peräkkäin. Oi, hyvät helvet. No, mutta semmoista. Vähän ei tuo nyt tuo vihreä tausta tuosta tunnu oikein kunnolla häviävän, mutta ehkä se johtuu näistä oudoista väreistä. En tiedä. Pitäisikö se ottaa pitäisikö nuo ottaa kokonaan pois nuo? Itse asiassa ei kun voinhan me ottaa ne. Voinhan me ottaa. Katsotaanpas tuo miltä se näyttää tässä näin. Tuo. No täällä, nyt se alkaa näyttää jo paljon paremmalta. Paljon aavemaisempi. Hehehe. Otetaanpa tuo nytten pois tuosta. Niin saapi tähän laitettua nyt vähän paremmin. Eikö tää väriötys ole jo... Oi hyvänen aika, sillä Haunted Housea kovalla tuo. Pistää vähän pienemmälle, hiljaisemmalle tuo. Joi. No on kyllä vaaralliset nuo käit. Tuolta noin ja tuo ja nyt saa pitää kämin tästä oikeaan kohtaan. Otetaan tänne päin ja tuonne päin ja laitetaan se tähän näin, niin silloin se on siinä oikein. Noin. Noin, no niin. Tässähän se on se näkymä, mitä pitää olla tuossa, vaan tuon jouttaa kyllä heittää tuolta pois välillä tämän taustan. Niin onkin, joo. Nythän me päästiin asiaan. Antaapa tuossa olla tuon. Niin on enempi vielä Halloweenin näköistä tämä toiminta.
se oli se keskusta kyllä aika paikka eka kerta, kun eksyn Ykin grillin kulmille. Hirveä huuto, nyrkkiä tuli yhden naamaan. Lyötö otti esiin 40 senttisen jakoavaimeen ja lähti huutaen kauttinen. Pää heilu uudestaan. Oho. Ne kyllä melkoisia aikoja ollut melkoisia aikoja. On. No niin, nyt se tuo zombi tuli tuohon heilumaan hakkusa kanssa. Ei, mene sinä pois. Mene sinä pois. Mutta hei, onkos muut meikannut siellä? Voisitte laittaa kuvia tulemaan. Mihinkäs te voisitte laittaa? Kyllä paikka keksitään, jos kuvia on vaan meikkauksia siellä olemassa muilla. Siellä kaikki hiljeni nyt, mikä on tietysti varmasti ihan järkevä homma. Ei täällä kannata paljon mitään kirjoitella. Perkele päälle tulee. Ei tullut nyt. Eivät tulleet päälle. Tää Haunted House. Tuohon tämän kuvan mie laitan. Tämän mie siirrän tästä nyt oikealle paikalle. Tää onkin se kamera, mitä käytetään. Tätä kameraa käytetään noin ja tuonne ja muutetaan kokoa vaan, niin näinhän nämä hoidellaan täällä. Oikeastaan tuosta ja otetaan sitten Altin kanssa tää vähän kropataan, niin sopi paremmin tuohon. Noin. Siinäpä minä nyt sitten oon. Ollen napotan tämän loppuajan. Nyt vaan tää paidan oranssi ei näy, eikä tietysti kaikki nuo muutkaan hyvät, mutta saadaan me näitä vaihottua. Herran siunausta iltaan, eihän se mitään auta. Ei se auta mitään. Outokummussa vasta tapahtuu. Vielä 2000-luvun vaihteessa opiskelin siellä kirjoittamista. Kukaan ei usko niitä juttuja. Kokeilepas meitä, että uskotaanko myö niitä juttuja. Vai ovatko aivan liian karmeita sitten tähän. Minä pyysin katsojiltakin tarinoita, että olisin lukenut sitten jo valmiiksi tänne tehnyt pätkiä, mutta ei niitä vaan tullut. Ei ensimmäiseltäkään. Että olisi saanut valmiiksi enempi sisältöä tähän liveen, mutta kyllä tuossa nyt jotakin pientä on. Jotakin pientä. Joffer osannut kerran jotakin hömpsänkökkänää. Niin hömpsänkökkänä on ihan mukavaa. Tässä kun on näitä vaihtoehtoja on useampia. Oli tuo korppi itse asiassa varattu tuohon vähän muuhun hommaan, mutta
mutta nyt se tulikin tuohon. Niin mulla tekee mieli käydä savut vetäsemässä tässä niin minä voisin laittaa teille, haluatteko te vanhoja filmejä vai noita ruokavideoita vai tietokoneen korjauskurssia? Minä en ole vieläkään saanut sinne nyt oikein mitään muuta semmoista taukosisältöä. Missä vaiheessa Jonets muuttui arabialaiseksi smurfiksi? Arabialainen smurfi. Niin, ruokaa kiitos, okei. Niin laitetaan teille vähäksi aikaa ruokaa tulemaan, ei mene pitkään. Saa nähdä mikä siellä nyt, millä se alkaa tuosta kun me laitan tuo ja sitten täältä vanhoja filmejä tähän, niin päästään mukavasti häivytyksellä se tekemään. Minä tuun kohta takaisin. Meatballs and with noodles, heat and eat. Eli tää sanoo, että missä se oli? Tuossa 3 minuuttia mikrossa. Sitten sekoitetaan ja haarukoidaan. Niin otetaanpas tämmöstä nyt testiin. Enpä oo tämmöstä ikinä. Siellä on pieni haarukka ja lusikka. Eiku 2 haarukkaa kun siinä on. Onks nää haarukka ja lusikka? Meatballs ja noodles. Varmaankin kansi pois. Ja 3 minuutiksi mikroon. Ja näin tulivat mikrosta. 2,5 minuuttia me annoin olla ja tää ihan kiehuu. Missä ne nuudelit? On siellä 50 nuudelia. Muutama nuuteli on. En meikään sillä muovivärkillä ruveta kokeilemaankaan. Niin otetaan tästä maistia. Joo, se on sen makusta mitä se on näköistäkin. Eli tämmöistä hyvin kasvisperäistä. En noista tiedä mitä suomalaista lihaa ne mukaan on nämä lihat, on täällä näitä nuudeleitakin. Mutta mitä lihaa se on, niin oli paha. Kuka aasialaista tykkää, niin ihan hyvä. Vähän semmonen makkea, mutta ei oo mitään tulisuutta eikä happamuutta. Melko pieni annos vielä kaiken lisäksi. Ne on isossa paketissa. 2,5/5. Nälkänsä saattaa syödä tämmöisenkin, mutta ja syönhän minä nyt kun nälkä on. Mutta ei tätä, en varmasti ostas. Tää tuli nimittäin ruokajaosta. 2,5. Ei nouse edes peukku ylös nyt tällä kertaa. Mutta ei se nyt ihan alas, ei me ihan alas. Vähän jää tuo. Kuka tykkää, niin varmasti hyvää. Syökkää. Nyt se jäi vähän huonosti tuo näkyviin, mutta tuossa välillä. Nyt se näkyy siinä paremmin. 2,5/5. Kyllä, näin on.
Pizzapäivä olisi taas. Tuossa hirveästi on kehuttu tätä Göranssin kebablihaa. Nyt löysin sitä, älysin etsiä tuolta pakastehyllyltä, pakastekaapista kaupasta. Saa nähdä minkälaista se on. Eli kebappia tulee sitten tein aika mausteisen tuommoisen tomaatti ketsuppipohjaisen, pyrettä tuli muuta kaikkea. Happy Halloween! Korppi, Karalla. Murhe istui vuoliöön, jääden kirjan ääreen työhön. Muinaisajan opettuin salastietoin harkintaan. Pääni kun jo painui melkein kuului oven Mulla on tuo mikki ollut tuossa kiinni koko ajan. Mä oon teille puhunut jo vaikka mitä tässä ja mikki kiinni. Niin, no niin, puhe ei kuulu. Siellähän sitä sanottiin. Nyt kuuluu. Mutta hei, tuosta Halloweenista. Halloween toki on Halloween ja
sikäli niin kuin sitä kaupallista hömpötystä Jenkeistä, mutta Suomessa on vietetty kekriä vuosisatoja, joka on sitten ollut hyvin pitkälle samanlainen, eli siinä on käyty pelottelemassa ja vähän siihen malliin ajettu niitä aaveita pois, kun alkaa pimeä olla, ja se on tässä loka-marraskuun vaihteessa. Nyt siellä varmaan on sitä ääntäkin. Joo, aivan. Ilman ääniä ja päivän myöhässä Halloween-lähetys ei vaikuta hyvältä. No niin, no tää on Halloween nimellä. Tämähän ei niin kuin varsinainen sillä tavalla ole Suomessa, kun se ei ole niin tarkkaa sen Halloweenin kanssa. No niin, joo, siellä on ollut, ei ole Jonetsi, ei vielä ole kännissä kyllä, että joo, ei ole kännissä Jonetsi tässä nytten vielä. Kiitoksia, siellä on moderaattoritkin toiminnassa, hyvä juttu. Mutta siis on niin paljon tätä tekemistä ja sitten itsensä vähän jännittää, niin kaiken näköistä, mutta verta pakkiin ja eteenpäin. Laitetaan vähän veriannosta tuohon lisää. Lantataan se sitten keinoverellä. Noin. Joo, niin tosiaan siitä kekristä kerroin. No senhän me jo tässä kerronkin. Ja Suomessa se Halloween tai sanotaan näinpä, että Jenkeissä se Halloween on 31.10. Ja näissä Amerikan Yhdysmaissa ja muutenkin sitä Halloweenina juhlitaan sitten siinä, mutta Suomessa se on tosiaan tämä niin kuin loka-marraskuun vaihteen viikonloppu on se, milloin täällä. Ahaa, vuonna 2020 menee Suomen ja Jenkkien Halloween samalle päivälle. Okei. Hyvää iltaa, te kaamo. Nikkoa täällä ollaan. Olisiko kellään haluja osallistua lähetykseen sitten ihan vaikka soittamalla? Voisin tuon Discordinkin laittaa tuosta tulille, eli pääsis sitä kautta sitten vaikka yhteyteen tänne. Niin jos höpötyshaluja kellä on, niin ilman muuta koitetaan saada saada ihmisiä ääneenkin, jos on asiaa näistä Halloween-jutuista ja etenkin jos olisi joku semmoinen karmea tarina, mitä kertoa, mikä olisi hyvä kuunnella, niin semmosia kyllä mielellään ottaisin vastaan. Karmeita tarinoita repussa mulla. Mikä on Discordi, joku sovellus? Se on vähän niin kuin Skype tai WhatsApp tai Messenger. Että näissä nyt kaikissa pystyy tekemään sen saman, eli keskustelemaan tietokoneen välityksellä tai sitten puhelimen välityksellä. Ja jos vaan on, niin ilmoitelkaa ja se kanava, mitä kautta haluatte, niin laitetaan yhteydet kuntoon. Minä en kehtaa niitä laittaa, jos ei toimintaa ole 82% prosessori pyörittää tällä hetkellä, niin siihen kun laittaa sitten vielä IP-liikenteen, VoIP-liikenteen vielä päälle, niin ollaan jo
toista 100%. Periaatteessa Halloweenia voi viettää Suomessa eilen, tänään ja huomenna, miten vaan haluaa. Me on oivallettu se ydin tässä Halloweenissa, eli että me saadaan sitä viettää vaikka useampana päivänä. Eiks niin? Hei, siellä tuli Tietovisa-kisastakin vähän kysymyksiä, niin tässä aina välillä voidaan ottaa tätä Tietovisa-kisaa. Eli tuosta laitetaan tuo Tietovisa-kisa päälle, pistetään nämä taustat myöskin sinne vähän soimaan. Eli nyt voi heittää arvauksia. Kuka kautta mikä on kuvassa? Tuosta se onkin hyvä lähteä miettimään. Ja Jonetsin papukajan merkkejä on jaossa. Tulee sitten sähköpostissa. Scare National Ilton, nyt on muallaukset on. Otetaanpa vielä nuo lasit pois, niin näkyy paremmin. Muallaukset. Pitäähän sitä nyt sen verran vähän pistää itsensä likkoon. Musta aukko. Auringon pimennys. Älyttömän hyviä arvauksia. Ei ole kuitenkaan kumpikaan niistä, vaan jotain ihan muuta. Kuun pimennys tai niin, saattaa se olla tuota. On a dark night, we return. We will not sleep. We will not die. This is Halloween. Metallican Black Albumi. Yön Timo. Vai vielä Yön Timo tuossa. Ei ole Yön Timo. Aukeskohan tuo yhteys, minä laittaisin sinne kakkosruudun auki. Sehän saattaisi aueta siitä, mutta katsotaan. No niin, kyllähän se tuosta jo oikeastaan pitäisi ruveta miettimään, nähdä tuota. Jos olisi auringonpimennys, niin valoa ei toki tulisi vasemmalta alhaalta. Aivan oikealta. Tuleeko sitä? Nythän tuo tulee niin kuin vasemmalta ylhäältä tuossa. Tämä valo täältä voidaan kohdistaa ehkä paremmin tuosta. Saadaan tämmönen aavemaisempi tunnelma vielä. Revon tulet. Pikachu. Miksi tää ei pysy? Niin kuin tuossa on tuo perhanan kuluma. Kurhanan peleämä. No, sit se on tuolla. Sitten se on tuolla ja kohdistetaan se noin. Taitaa olla Jonen lasien heijastus paluumatkalla Utran pupista. Aikanaan oli Utran pupi, sitähän ei enää ole Utran pupia. Se oli tuossa Utran ja Rantakylän rajamaastossa. Mutta nykyisin ei ole. Kesäisin meillä on tuossa tuo rannassa on Utran rantapupi, mutta kyllä nyt pitää mennä ihan Rantakylään asti, että pääsee puppiin. Paukkuralta muutama vuosi sitten oli auringon pimennys, oli aika mielenkiintoinen kokemus, kun linnut hiljeni, niin tuli kylmä hetkessä. Se on. Olen itsekin päässyt täydellistä auringon pimennystä seuraamaan, niin luonto hiljenee kyllä. Se on tosi jännä kokemus. Sitä en muista, että olisi niin kuin viilentynyt ihan selkeästi. Mutta en sano, ettäkö niinkin voisi käydä. Joo, mutta jätetäänpäs tuo nyt tämän hautumaan tuohon. Tuohon otetaan kohta puoli sitten. Kolmas luukku sieltä. Ja aika kova.
Tuolta me joutaa tuo laittaa pois, kun se on sitten täällä. Noin. Kyllä tuo on Jonetsi zombiena naapurin pihalta 2,5 promillen humalassa Halloweenina. Ei paha vastaus sekään ollenkaan. Jaffe Joffer, olisiko vuosi 90, kun oli pimennys. Sammuin telttaan, siihen pimeni tähtihetki. On se, ja etenkin jos lähtee niin kuin kauas nauttimaan jostain tuommoisesta, mistä tahansa on se sitten no mikä tahansa elämys, mitä lähtee hakemaan, ja sitten sammuneena teltassa on, niin 4-5 vuotta sitten viimeksi. En muista nyt tarkkaan. Löytyisi ne tuolta varmaan Wikipediasta. Joku viksu kahtoo äkkiä sieltä, että milloin on ollut. Viime vai toissa kesänäkö oli, ei ollut nyt kesällä, vaan edellisellä kesänä olisi ollut kuun pimennys, täydellinen. Niin meitäkin oli tuossa Utran rannassa Pielisoen varrella, niin siinä oli varmaan 100 ihmistä. Mullakin oli kamerat viritelty ja kaikki, ja muutama olue otin siinä, niin onneksi siinä oli mukavaa porukkaa, niin höpistessä meni sitten aika. Justissa kun olin lähössä, niin pikkusen pilven lomasta sitten pilkotti verenpunainen kuu, mikä oli enää toiselta laidalta verenpunainen, että siinä oli se kuun pimennys. Ei paljon päässyt lämmittämään sielua se tapaus. Silloin 90 oli, että idässä se parhaan lupaus sitä pimennyksestä, niin siinä kävi samoin ennen. Niin. Joo, joskus käy niinkin. Kaikki täällä olijat ei ole edes vuonna 90 vielä ollut syntyneetkään. Niin, mulla on 92 ensimmäinen tytär syntyi, ja 90-luku olikin aika vaiherikasta aikaa kaiken kaikkiaan, ja en nyt tässä sen tarkemmin sitä teille. Pistetään ASMR:ää tähän väliin. Ette kyllästy ihan kokonaan. Superkuut on myös upeita. Vaikka eihän se hirveän paljon isompi ole se kuu. Mutta kyllä se näyttää. Ja jännä kuussa on, kun kuuta seuraa, kun se alkaa nousta, niin se näyttää sillä taivaanrannassa aivan valtavalta se kuu. Ja sitten ikään kuin se pienenisi, kun se nousee sitten tietylle korkeudelle. 93 armeijan Konaranta KRH ei ole enää Konaranta. Haluatko Jonet rahaa? Kiitos, joo. Mikäpäs siinä? En minä ole koskaan rahasta kieltäytynyt, mutta ei mulla ole nyt niinku semmoista hirveätä akuuttia tarvetta. Lahjoituksena nyt, mitä ostasit? No mulla on itse asiassa jos joku haluaa lahjoitusta laittaa, niin mieluummin noita ATK-tietokoneosia. Eli 8-gigaisia DDR3 on vailla. Me kyllä ostan ne, mutta jos lahjoituksena ei tarvi ostaa. Jos rahaa parempaa. DDR3 ja 8-gigaisia, mitkä nyt käypi normaali ATX Asuksen emolevyyn. Ja en tiedä, kotelua mulla taitaa löytyä ja muuta osaa nyt SSD-levyä. Tämmöistä, että näihin, no jos tulee, niin niihin mulla menee kyllä
nyt tulevaisuudessa tässä rahaa, että ihan miten vaan. PayPal on kaikista paras paikka, jos haluaa laittaa, niin sinne PayPalin paypal.me kautta jonets63. Miten kuun saa parhaiten kuvattua, Jones? Pikaohje kamera-asetuksi YM. Kuu on yllättävän kirkas. Eli kamerassahan säädetään 3 asiaa. Siellä säädetään isolukua, eli iso arvo, joka tarkoittaa sitä, että mitenkä herkälle se, no aikaisemmin puhuttiin kuin filmiaikaan, niin että miten herkkää se filmi oli, eli kuinka pimeässä vielä saadaan kuvia. Iso arvo, aukko ja valotusaika. Eli miten minä lähtisin kuuta kuvaamaan, miten onnistuu kaikista varmiten, niin iso pienelle, eli lukuun 200 tai 100. Ihan sinne minimiasetuksiin, mitä nyt kamerasta löytyy. Ja sitten laittaisin aukko valinnan, eli tässä minun kamerassa se olisi valinta tuossa, eli aperture, tarkentaisiko se tuo? No, ei se nyt tunnu tarkentavan taas. Mihinkä? Kumpaako suuntaan sitä pitää? Ei, mutta kyllä se pitäisi tarkentaa tuohon asti, mutta A-asetukselle ja aukko pienelle. Ei ehkä ihan sinne 22, vaan aukon laittaisin jonnekin 10 ja 16 väliin. Ja sitten antaisin kameran valita itse sen suljin ajan. Ehkä laittaa niin kuin vielä -1 tuon valotuksen kompensoinnin, niin silloin sillä valotuksen kompensoinnilla sitten rullataan ja katsotaan sitten näytöstä tai EVF:stä, Electronic Viewfinderista, että miltä se näyttää. Ja jos valotusaika menee pitkäksi, eli jos se on yli 1/50 tai 1/25 sekuntia, ja kamerassa tai linssissä ei ole vakainta olemassa, niin sitten ehdottomasti käytettävä jalustaa. Tämmöiset pikaohjeet tuohon. Aurinko paistaa näkyvästi yölläkin ylitorninnassa, vaikka ilmakehä vääristää asian. Kyllä, varmasti. Ja olisin laittanut 500 asiaa. Ei näe mitään, kyllä niitä saa laittaa. Soppa ei näe PayPalia. No kyllä kaiken näköisiä muitakin keinoja on. Tässähän on superchatit ja kaikki, että siitä vaan YouTube ottaa sitten aika ison osan. Heikki kysyy, jos lahjoitan Tupen kautta, niin ostatko Preston viinipaketin ja teet videon? Kyllä. Nyt mulla on vasta valmistunut tää viini, eli sitä on vielä 20 litraa, reilu 20 litraa. No tuosta kun lahjoitan muutamille, niin jääpi kuitenkin juuva asti ihan itsellä. Mutta toki voi aina korvamerkitä ne. Totta kai. Paukkurauta. Ranskasta tuli 1800-luvun tutkimusmatkailijat Suomen Lappiin tutkimaan, missä sijaitsee Pohjoisnapa. Silloin tuli esiin tuo vääristymä, että yläilmassa ei aurinko laskisi lainkaan tiettynä. Ylitorniossa ei aurinko laskisi lainkaan tiettynä aikana. Eikö Ylitornio ole sitten Pohjoisnavan yläpuolella? Koska siellähän ei niin kuin tapaa sitä auringonlaskua. No ihan sama onko 1700- vai 1800-luvulla, mutta no niin kuin ideana. Ideana, ajatuksena.
joka tapauksessa. Mitähän sieltä nyt on tullut? Oi! Nyt sitten täytyy ottaa... Oho. Ottaa vihko esille. Vihko esille! Niin kuin sanotaan. Tuossa on nuo edellisetkin jutut. Elikkä kiitos älyttömästi. Tuostahan riittää iloa sitten pitkäksi aikaa. Hienoa, hienoa. Elikkä hakke. On se hakke, on. Hakke. Lahjoitti. Presto. Viinin. Valmistukseen. Iso huutomerkki. Siinä se nyt on laitettu. Minulle ylös. Kiitos. Kyllä nyt kelepaa. Mitä sillä mennään puolella? Kyllä nyt kelepaa. Joo, napapiiri ylempänä kuin mitä ylitornia. Hyvä. Huihaa ja laittoi hienon tuollainen sininen. Perhana kun olisi älynyt, että olisi perukin. Oranssi perukki kyllä tähän käynyt. Paremmin kuin tää valkoinen koki. Joo, presto haetaan. No, minä laitan vielä tuosta ainakin me tästä. Ui perhana tuo. No on karmeita. Tuosta. Saisiko me sen tuonne laitettu tuolta? Noin niin. Aika pellejä on nuo. Meikäläiseen verrattuna. Tässä tuo näyttää pyörivän tuossa muuten ikuisuuden loppuun asti. Joo. Okei, no sieltä pitää sitten sitten katsella tarkemmin. Todella paljon kiitoksia. Nämä on mieleenpainuvia tämmöiset asiat. Ihan Paukkurauta. Juhannuksena keskiyön aurinko voidaan havaita useilla korkeilla paikoilla Napapidin etäpuolella, muun muassa Aavasaksalla ja Rukatunturilla. Tuli vaan mieleen, kun oli joskus Aavasaksalla ja siellä selitettiin tämäkin asia. Onhan Aavasaksa kuitenkin kohtalaisen korkealla. Noin niin kuin ihan Jaffalle vastaa hakke. Pakko nyt laittaa Jonetsille. Katsotaan usein Jonetsin ruokavideoita pojan kanssa. Mä haluun tommosta isi. Katsotaanko Jonetsin piivivideo? Joo, sehän siinä onkin kun tiedän monia ja tiedän paljon nuorisoa, jotka kahtelee, niin aina sitä vähän niin kuin arveluttaa tämmöistä kosteita lähetystä pitää, mutta mitä mieltä työ yleensä olette sitä asiasta? En minä näille ole laittanut ikärajaa kuitenkaan näille videoille. Onko se, mennäänkö liian tiukkaan sitten, jos niin kuin tämmöinenkin höpöttelyjutut myöhään illalla, niin
mitä mieltä te olette? En noissa kuitenkaan ruokavideoissa yleensä siellä ehkä sen drinkin pari saatan ottaa. Eikä sitäkään ole muuten nykyisin enää. Prsna, mulla tulee jotain verta tuosta kädestä. Oho. Tätä se Halloweeni teettää. Jonetsin kyllä pitäisi saada vähän mainosta. Jakakaa Jonetsia ja minä väitän, että enempikin olisi halukkaita kuuntelijoita, kattelijoita jakakaa. Saa jakaa, laittakaa vaikka siellä jossain vaiheessa joku laittoi jossain lähetyksessä jonnekin ylilaudalle threadia, lankaa. Kyllähän näitä katselijoita tuli ja yllättävän vähän sitä Jonne-porukkaa kuitenkaan sitten semmoista, mitkä olisi väkisin koittanut vääntää jotain ikävyyksiä itsellensä. Jaana, Jaana. Kato nyt, enkö saanutkin punaista väriäkin naamaa, siellä olisit tuonut mulle, mutta minäpä sain sitä. No jo nyt on näky. Eikä ookin. Halloweenina saapi vähän leikitelläkin. Ei elämän tarvii olla niin totista milloinkaan, perhana. Kyllä. Elävää elämää. Kyllä minäkin olen sitä ajatellut sillä tavalla, että tämä on elävätä elämää. Rööki, kyllä. Aivan. Pasi Kangasniemeltä Peräseinäjoelta varmaankin. Eiku Pasi Kangasniemi Peräseinäjoelta. Morjens. Joo, näkyy pikkuukkona oikeassa nurkassa. Ahaa, pikkuukkona. Mut mitä lähtee niitä naapureita säikyttelemään ihan hetkeksi aikaa, niin minä laitan niitä ruokavideoita teille ja koitan muistaa laittaa tuon mikin heti päälle, kun tulen takaisin, ettei käy niin kuin yhtä köpelesti kuin äskettä. Mitäs mulla muuten tuolla on? Tuo saapi olla päällä. Otetaan tuo pois päältä, niin. Silloin meillä siellä aukkee nuo oikein aukkee. En osaa suurentaa. Ja Jeesuskin viiniä, kyllä. Jeesushan muutti jopa veden viiniksi, mutta minä olen kysynyt uskovaisilta ystäviltäni, jotka ovat kovastikin Raamattua tutkineet, että millä sivulla se siellä opetetaan se veden muuttaminen viiniksi, mutta ei nekään tiedä. Nähtävästi niissä kirjoituksissa, joita ei ole julkaistu. Näin minä vähän luulisin. Mutta tuo piti ottaa pois. Emme tuota halunnut. Tuohan onkin päällä tuo oikein. Joo, eli live on alkanut tosiaan, että ei ala kello 17. Se on paras video, kun oli darrassa ja naapuritkin koputteli. Tuo on varmaankin ollut niitä Huhtilamme aikuisia videoita. Joo. Laittakaa viestejä sinne tulemaan. Mie lähden käymään niin pistetään tuo vanhoja filmiä viiksekkäitä tulemaan sillä välin. Kinkkua, emmentaljuustoa ja sitten mulla on tämmöistä kermajuustoa. Katsotaan käytänkö sitä sitten siihen ollenkaan, mutta pohjan on tehnyt tuossa 2 tuntia sitten 3 tuntia sitten jo valmiiksi, eli leipäsenpä tuossa sen taikinan lätyksi.
on se pyhä kolminaisuus. Tapaskoa vihreänä, siratsaa punaisena. Ja nyt ei ole tällä kertaa sitten tuoretta valkosipulia, niin on tuommoista roasted garlickia. Se on kyllä hyvää sekin, mutta eihän se vedä vertoja tuommoiselle ihan tuoreelle. Ei vedä tuoreelle vertoja. Jaha, minkälaista tästä tuli? Otetaanpa tuosta nyt ihan ensiksi tuosta kebabimaistiainen. Kyllä tää on hyvä kebabbi. Erinomaisen hyvä. En tiedä, onko se parasta. Monesti pizzaan käy vähän paksumpi. Nämä on hirmu ohuita. Ihan tämmöisiä niin kuin kebab-ateriaan kuuluvia kebabbeja. Että monesti se on paksumpi pizzassa, mutta tällaisen ainakin kun juuston alle laittaa, niin ihan ok. Oi, tuo kastikekin onnistui kohtalaisen hyvin. Pohja tuli vähän liian, pikkusen liian kova pohja. Raastetaan valkosipulia siihen. Tämä saa olla sen verran, että tuntuu. Tapaskoa. Noin. Ja pikkusen siratsaa. Muutama piste sinne tänne. No. Katsokaa miten se on nätti. Onko kärpäs sieni? Mitäs se nyt maistuu? Nyt se maistuu Jonetsin pizzalta. Tämmöinen pizza pitää olla. Tulista. Ja hyvät maut tuossa täytteessä. Joo. Jörnsin kebabbipizza kinkulla ja omalla jauhelihakastikkeella, tuplajuustolla. Joo, kyllä tää on kepeästi se 4,5 kautta 5. Nähtä 4. Tuo pohja ei ole paras mahdollinen. 4/5. Syökääpäs työkin hyvin. Bon appetit vaan kaikille. Happy Halloween! Happy Halloween! Täältä taas tultiin. Tää kävi itse asiassa paremmin tää päähinen minun mielestä. Tää Halloween-teema. Miksi me ei muistanut tätä? Yhtä suuri salaisuus kuin linnanpooli, moni asia on. Salaisuus se, että Jenni on Saulin kummityttö. Niinhän se on. Niinhän se on. Nesteralli, sun eka video, minkä näin, oli yksi parasta. Siinä kuvasit sun kämppää ja se oli ihan sekaisin. Haikailit videolla, mistä löytyi sellainen nöyrä naispuolinen siivoja katta pyykkäri, katta piikatyttö, katta kuppari avuksi. Kyllä, semmoista etsitään edelleen. Mie en nyt rupea näyttämään tätä kaaosta, kun tää on niin kesken mulla, kun pari viikkoa sitten mietään pöydän sain tähän laitettua. Ja sitten minä olen odottanut sitä inspiraatiota, että milloin me saisin nuo laatikot tyhjennettyä. Ensinnäkin tyhjennettyä tuon kirjahyllyn tuosta vielä laatikkoon. Kaikki paikat tässä siivottuu kunnolla. Ne on ne nyt suurin piirtein niin kuin siistejä sillä tavalla. Mutta sitten nämä hyllyt laitettu, että siellä olisi kaikki kameratarvikkeet, mitä mulla on, vanhoja kameroita ja
muita tämmöistä ja ne laitettu ja kaiken muunkin täällä kasaan. Tää on vaan niin kuin jääpi. Näitä projekteja on ihan liikaa meikäläisellä, että niistä tulisi milloinkaan selvää. Hyvät sisukset, kun pystyy Jonet sanoen mausteista ruokaa. No kyllä me pystyy, ei ole niin kuin, eikä se, mulle se ei tee sitäkään edes, että olisi sitten tuliset paskat seuraavana päivänä paskan latvat ole mitään tulista. Monet sanoo, että Sriracha vie maut ruuasta, olen eri mieltä. Kyllä minäkin olen se, siis eihän mitään käytetä sitten niin kuin liikaa. Ja, no jokainen tekee sillä niin kuin oman maun kanssa, että mikä ei saa tulla. Yksi mauste, millä kaikista helpoiten saa pilattua, mikä on hirmu hyvä mauste, on semmoinen kuin valkopippuri. Älyttömän hyvä mauste. Tuossa tytär teki valkokananmunakastiketta. Ja sinne sitten sitä valkopippuria just oikea määrä. Vitsi, se oli niin täsmälleen oikein. Eli se maistui se valkopippuri sieltä, mutta sitä jos olisi mennyt hyppysellinen enempi sinne, niin se olisi ollut sitten niin kaiken muun peittävä maku, että sen kanssa varovainen, mutta sillä saa älyttömän hyviä makuja. Näiden mausteiden tehtävähän on oikeastaan vaan niin kuin voimistaa ja antaa sille pääraaka-aineelle, on se sitten liha, kala, kasvikset, mikä tahansa, niin antaa sitä tukea siihen makuelämykseen. Pikkis God, moikka. Saan kysyä, mikä striimin aihe kautta idea on. Halloween Special, tuossahan se lukee. Eli tämä nyt on tämmöinen vähän kauhunomainen lähetys. Tarkoitus tässä pitää, että täällä kaikennäköistä kauhua saattaa tulla esiintymään. Teidän pitää varautua vähän kaikkeen. Eli semmoisen. Joo, tää on kanssa näitä kokkihattuja. Tilasin Kiinasta varmaan eurohintaa tai jotain semmoista. Kaikki ne kuluineen. Kaalikeitto varsinkin on herkkä, chili vie herkästi maun. Joo, no kaalikeittoon mie en laita kuin maustepippuria, suolaa, laakerin lehteen. Eli siellä on niin paljon jo niitä makuja, mutta sitten kaalilaatikko, se vaatii taas sitten minun mielestä makeutta, eli sinne kaalilaatikkolla ja kaalikeittokin kyllä saattaa mennä sitten joku jauhelihakuutio. Mutta kaalilaatikko sitten vaatii makeutta minun mielestä ja sinne minä laitan sitten siirappia. Käy oikein hyvin. Mutta nämä pitää osata tasapainottaa nämä. Niin kuin varmaan olette huomannut, minä en ole semmoinen kokki, joka katsoo paperista, että 30 grammaa voita. Okei, 30 grammaa voita. Vaan miten sillä fiiliksellä. Ja täytyy sanoa, että se auttaa, kun lähtee sille tielle, niin se auttaa just siinä, että sitten niin kun tulee semmoinen harkintakyky ja se osaa tietää, että mitä sillä voi laittaa ja minkä verran. Ja hieno ruoanlaitto on. Mie varmasti puhuisin siitä vaikka koko illan teidän kanssa, pelkästään ruoanlaitosta. Se on niin älyttömän hienoa ja terapeuttista hommaa, että 2 peukkua. Ja toisessa kädessä on sitten edelleen tämä kumihanska, että tervetuloa ruumiin tarkastukseen Jonetsille. Joo, älkää tulko. Jauhelihan keittoon, kun aivan päätteeksi lyö suorakurkkuparo ja
suolakurkkupaloja, nielorkku, nielorkku. Mikä kurkkuorgasmi tulee siitä. Nielorkku. Ja kalakeitto, ai. Juu, ei mitään selvennyksiä. Me koitan niin kuin kaikkeen vastata ja välillä liiankin perusteellisesti, mutta mitenkäs työ teette kalakeiton? Teettekö kirkkaaseen liemeen vai onko se sitten maito kautta kermapohjainen se, tai suurustettu, ei suurustettu? Mikä on teidän mielipide? Siinäkin on koulukuntia aika monta. Itse voin kertoa, että mullahan se on niin, että se tehdään punaiseen maitoon ja voita. Ja vieläpä teen sitten vehnäjauho suurusteikin kalakeittoon. Me haluan semmosena niin kuin pikkusen paksuna sen liemen ja ai. Kaalilaatikko siirappi ehdottomasti. Mikä pingviini oli ennen kuin tapasi Jeesuksen? Pingvesi. Vesi muuttui viiniksi. Kaaliruokaa sopii siirapivoi ja lihalimikuutu. Joo, voi ehdottomasti. Se mulla unohtui siitä kaalilaatikosta. Huihai, nautimme täällä rommia. Jonets ampi hyvää. Ilman kolloa. Tänään barra, huomenna darra. Mitä rommia teillä on? Itse tykkään rommista. Isän peruja on oikeastaan se rommista tykkääminen. Isällä aina oli kaapissa pekule rommia. 56% muistaakseni on pekule. Ja eihän se raakana sitä, vaan rommitotia nimenomaan. Ja sitten me muistan ihan penskana varmaan 4-5 vanhana, kun isä sitä rommitotia teki. Ja se on niin upea tuoksu, mikä siitä tulee. Niin meille sanoi sitten meitä 3 poikaa, siinä Ville ja juoksentelee jaloissa, niin että no, käykäähän se lusikka hakemassa. Niin käytiin sitten lusikka hakemassa ja yhden kerran tuottiin se semmoinen jälkiruokalusikka, tai mikä tämä on niinku tämmöinen isoin lusikka, mitä löytyy talosta. Ei se jälkiruokalusikka ole, vaan se semmoinen niin kuin tarjoilulusikka, millä tarjotaan, annetaan lautaselle, tiedätte mistä me ei tarkoita, niin hyvä, ettei saatu selkäsaunaa silloin. Silloin vielä selkäsaunoja saatti, kun Jonetsi oli pieni. Alporosina pitää Jonetsi kyllä nostaa hattua, hän näet vaivaa striimiä eteen. Visuaalisesti näyttäviä lähetyksiä muutenkin hyvä meininki. Yes. Kyllä näitä on niin kiva tehdä. Teidän kanssa on hauskaa täällä. Ja olen tähän oikeasti niin kuin sitä visuaalisuutta koittanut hakea monelta eri taholta. Hui helekatti. Mistä tuo tuli tuo? Iik. Molemmat versiot hyviä, kyllä. Näin on. Täällä ollaan kauniin kekrin kunniaksi. On meille talvi tuli. Joko Jalmari oot käynyt hiihtämässä? Se oot innokas hiihtämään. Joko on sukset terotettu? Barrarommia. Barra. Ihan tuntematonta mulle. Varmaan ei huonoa ollenkaan. No, tuo jotta olla kiinni. Varmaan ei huonoa ollenkaan barrarommi. 37 volttista, okei. Paras rommi, mitä olen juonut, on Teneriffalla paikallista versiota, kirkasta ja tummaa. Molemmat hyviä. Joo. Hakke sanoo huomenna kirjolahikeitto. Kokonainen 5 € kilo mukaan.
No ei ole kyllä hinnalla pilattu kirjolohi. 4 desiä kermaa ja koskenlaskija. Koskenlaskija on se huippukokkien salaisuus. Siellä menit nyt paljastamaan sen tässä, kun me halusin pitää sen vielä piilossa, että mikä se on se lopullinen ainesosa, millä tehdään kalakeitosta kalakuningaskeittoon, miten tämä nyt sanoisi. Koskenlaskijalla sen saa. Silloin ei mitään muita suurusteita tarvii sinne. Se paksuntaa sen pikkusen. Ja maito, niin minä suosittelen punaista maitoa, tai siis oliko se kerma, mitä siihen meni? Joo, kermaa, eli okei, silloin ei maitoa tarvii, kun laittaa kermaa, mutta joko kerma tai punainen maito, kyllä. Litran rommipullo 5,19 € se. Voi hyvänä aikaa. Kyllä meillä Suomessa ollaan pilattu. Kaikki alkoholi on pilattu hinnalla, paitsi kotiviini. Tämmöinen kannullinen, mikä on niin kuin 1,5 litran kannu. Niin ottakaapas nyt, kun minä lasken. Minäpä lasken ihan laskimella. Niin lasketaan se pullohinta. Eli se pullo on 0,75. Tämä viini, marjat ei maksanut mitään. Sokerit oli 59 senttiä. Laittaapas 0,59 kertaa 6. Sokerit, eli 3,54 €. Turpohiiva, mitähän minä sanoisin, että se oli hintaa? No, laitetaan 5 €. Normaali viinihiivoja mulla olisi kaapista löytynyt vaikka kuinka paljon. Muutapa siihen ei mennytkään sitten niin kuin ostettua tuotetta. Toki minä ostin nyt ostin semmoisen tämän marjapussin, mikä oli itse asiassa aika kallis, mutta kun se on niin monikäyttöinen, että sitä pystytään käyttämään kerta toisensa jälkeen, niin sille ei sillä tavalla osaa laskea arvoa tähän satsiin. Ja teholta 25 litraa nestettä, sieltä kun sanotaan, että sieltä tulee 20 litraa tuo jaetaan 20, niin litrahinnaksi tulee 4,27. Tuo kerrotaan 1,5 saadaan tämä 1,5 litran, eli 64 senttiä on tämmöinen kannullinen kotiviiniä. Kalliimpaa on laittaa siihen tätä limonadia sekaan, kun että juo ilman limonadia. Eli tämäkin kun jakaa sitten vielä 2, niin saadaan se yhden pullon hinta 32 senttiä on yhden pullon hinta omista marjoista tehtynä. Tiedättekö työttömänkin perse kestää tätä juo, vaikka jos sisukset vaan kestää. Joo, sukset varastossa Jalmarilla, okei. Nehän laittoi jo ennen lumien tuloa tuohon Kontiolahteen hiihtoladun pystyyn, että siellä hiihtämään taitaa päästä täällä seudulla aika hyvästi. YouTuben Jani sammuu tänä yönä, sillä karva kahtelee YouTuben Jania kanssa samalla. Paukkuranta tein myös kerran viiniä ja maksoi 50 senttiä per litra kaikkineen. Eli joo, 15% tämäkin on. Minä mittasin sen viime lähetyksessä. Hakke sanoo, mulla maksaa kalja about 8 € kautta 20 litraa, kun kehittelee maltaista itse. Joo. Ja siinä kun oluen kun tekee, kalja ja orut on kuitenkin eri asioita.
jos tekee olutta, niin siinä voi itse määritellä vielä sitten sen makeusasteen. Siinä voi itse määritellä sitten myöskin sen voimakkuuden, että tekeekö 5,5% vai 12% vai mitä olutta tekee, mistä kukakin tykkää. Mikä on krapulan hinta? Se on niin kuin Visan mainoksesta, että sille ei ole hintaa. Laita sekamoihin ja sehän maksaakin aika lailla. Ok. Hakke. Toinen salainen resepti on kanakeittoon, kanafondu ja koskenlaskija paprika. Joo, nämä on kyllä semmosia älyttömän hienoja. Ja nyt on kyllä siis niin paljon tarjontaa eri mausta näissäkin tuorejuustoissa, että siellä on siis pelkästään on mielikuvitus rajana. Hyvin pienellä vaivalla voi tehdä sillä tavalla, että ikinä ei syö kahta samanlaista ruokaa 2 päivänä koko elämänsä aikana. Kyllä niihin saa variaatiota niin helposti. Huihaa sanoi, että en kerran kalja ja pullotin YMS yöllä heräsimme, kun korkit pamahtivat yöllä kaapissa. Oli kyllä säikkyjen yö, kyllä varmasti. Viime lähetyksessä mietitään, vaan oliko edellisessä kerroinkin, kun mulla on, se oli tehty itse asiassa koivun mahlasta, semmoista niinku siman tapasta. Ja sitten se oli tuossa velipojan luona muovipullossa, Venäjän 2 litran pullo, isoja pulloja. Siinä oli tiukasti kiinni se korkki ja oliko sitten jälkimakeutettu sitä tai mikä oli, mutta aurinko paistoi suoraan siihen partsille, siinä oli lämmintä. Me retkottelin siinä, pein yläkarmista kiinni ja siinä ovessa selkääni nitkuttelin, niin perkele, kun tämä paukahti sitten, se räjähti siinä takana. Me on tykistössä ollut, käynyt armeijan ja kertausharjoitukset kaikki, niin se oli ihan yhtä kova kuin tykin pamaus se, kun se pullohan jos niin kuin, se meni katki 2 osaan. Aivan käsittämätön. Siinä oli kyllä lähellä, ettei huonot mennyt housuun. Taitaa olla sokerivero, joka kanssa myös vaikuttaa. Kyllä varmaan. Jani sammuu joka yö. Jaa. Hybridikeskustalainen, täällä joku ruutulippupäinen valkoparta höpöttänyt. Taitaa se Huhtilammen Adonis olla kuitenkin kyllä Huhtilammelta lähtö. Tai eihän minä ole lähtöisin kuin Joensuun Niinivaaralta. Sitä Huhtilammelta. Otetaan lisää verta näin kauhujen yönä. Joo, Kontiolahden ei ole voinut 2 viikkoa hiidellä. Jalmari vahvistaa sen minun muistin, että näin se on. Biggest God, jotka kaupan olutta, jos juot, niin mikä on mielestäsi paras tuontimerkki? En hirveästi oluesta tykkää. Olut tekee, etenkin 3. olut, pelkästään semmoisen pöhnän. Ja se pitää olla vahvaa olutta sitten, mitä jos me rupean juomaan yleensä olutta. Niin kaljalla tarvitset olutta, kyllä, aivan sitä me arvasinkin, kun sitten kalja taas on sitten eri, että sitten on jo kalja ja sahti, että ne on sitten jo menneet vähän samaa, mutta sahdista kai puhutaan sitten, kun siinä on vähän enemmän sitä prosenttia, että joo, mutta periaatteessa samoja tuotteita. Paukkurauta. Mitä minä olen kokenut, niin olut on vielä hyvä 7%, mutta jos menee yli, niin maku tulee kitkerämässä kyllä.
Venäjällä aika paljon kävin yhteen aikaan, niin siellä oksota, eli ohota, eli metsästäjä olutta 8,5% monestikin otettiin, niin eihän sitä niin oikeasti enää olueksi tunnista, että se on vaan semmoista hyvin vahvaa, no. Miksi sokerinen versio maksaa paljon enempi? No, siinä on näissä näin makeutusverot ja kaikki tämmöiset. Kyllä Suomen valtio osaa. Eikö ole sokeriveroa ollut sitten vuoden 1994? Jaa. No en minä tiedä sitten. Niinivaaran naisten kaateja. Itse asiassa silloin niitä aikoja, kun siellä ja vielä pitkälle tuonne nuoruusikään asti, niin me oli hirveä ujo. Emme ollut mikään naisten kaateja. Se tuli sitten myöhemmässä vaiheessa, mutta nythän sekin on loppunut sitten. En minä enää. Jaffe Joffer Jokela on kyllä bueno. Siellä on nähty, mutta ei tunnettu. Varmaan on nähty. Mie kävin siellä nimittäin usein. Olin vanhan Jokelan tikkaklubissakin. Me olin siinä jo 16-vuotiaana jäsenenä ja olen käynyt SM-kisoissakin heittämässä tikkaa, mutta ei merkittävää menestystä. Joitakin kisoja voittanutkin. Paras ilta, mitä takataskussa pelattiin. Siellä oli kaverin kanssa nelinpeliä, niin kuin neljästään pari peliä heitettiin tikkaa, niin markka-aikaa 500 markkaa voitettiin sinä iltana niiltä kahdelta muulta tyypiltä. Niillä oli rahat, kun aloitettiin, meillä oli kokemus, niillä oli kokemus sitten, kun lopetettiin, mutta meillä oli rahat onneksi. Se oli pari viikkoa juottiin sitten niillä, tai viikonloppuun. Kaljaa voi tehdä 5,25 €, kyllä varmasti. Joo, eli pikkiskin tuohon kalja kautta olut määritelmään, mutta tiesittekö työ sen, että vielä edelleen pitää paikkansa tuo, eli siellä pikkis sanoi, että kaljahan alun perin meinaa kotikaljan tapaista juomaa, jota juotettiin jo kauan sitten esim. Lapsille sen ravintosisällön takia, kun leipä oli vähissä ja muukin ruoka. Tutkimusten mukaan olut on ainut ruoka-aine tai raaka-aine, tai no juomaahan se on, mutta sitä voisi kutsua myöskin ruoka-aineeksi, koska se olut on ainut aine, missä on kaikki ihmisen tarvitsemat vitamiinit, hivenaineet, kivennäiset, mitä tahansa, siis tämmöiset, ja energiaa myöskin. Eli pelkästään oluella voi elää, ja ei tule riisitautiseksi. Mutta en suosittele, että kukaan kokeilee. Siinä voi kuitenkin käydä köpsästi. Älkää luottako minun sanaan, koska tämä on vahvistamattomista lähteistä on tämäkin tieto mulle tullut. Niin, joo. Tunnet varmaan myös Tapani Tavin. Tavin Tapani. En kyllä osaa sanoa Tapani Tavia. Saukkosen Kari oli kovin tikaheittäjä. Sehän itse asiassa Joensuussa heitti 9 tikalla 501-kin. En Tapani Tavia kyllä muista. Saako kertoa? No kerron silti. Sahtia kun väsättiin, niin iso sankko oli kyseessä. No erät, joita se ennakkoon siihen loppu saati. Hyvä raudanlähde. Kyllä siis oluessa on todella paljon kaikkea. Paukkuraato joskus oli Savonlinnassa, niin amanuenssi kertoi, että ennen juotiin vain olutta, kun ei uskottu juoda vettä Saimaasta. Luulin, että vedessä olisi ollut jotain, mitä aiheuttaa sairauksia.
Siis Olavinlinnassa. No niin, no, mutta niin. Tapani on runoilija. Luulin nuorena Heikiksi. Onko paljon sieniä pakkasessa? Ei ensimmäistäkään sientä ole pakkasessa. Tattimehtään en päässyt, kun oli se selkäkipu. Tatteja minä olisin halunnut. Totta kai, jos tatit pakastaa, eihän niitä pakasteta niin kuin tatteina sinne, vaan käytetään pannun kautta, kuivatetaan siinä ja sitten laitetaan, niin tulee aivan yhtä hyvä tattikastike. Suolasienistä minä en välitä, enkä siis näistä metsäsekasienistä niin paljon. Minä olen saanut niitä niin paljon, että mulle riittää se kerran vuoteen joulupöydässä, kun on suolasieniä, jotka entinen anoppi, tyttöjen mummo tekee. Niin olen varmasti nähnyt, ihan varmasti. Suppiksia vieläkin olisi tuolla. Meillä täällä tosin on jo, alkaa olla semmoinen 4-5 senttiä lunta, että sieltä suppiksien ehtiminen on toki vähän työn alla, mutta kyllähän niitä voisi sieltä löytyä. Perhana, mitäs nyt tapahtuu? Oh no. Oh snit. Täällähän ollaan nyt kohta verenpeitossa. Hui. Mutta niinhän Halloweenina saattaa tapahtua vaikka ja mitä. Sitä ei koskaan tiedä, että mitä täällä tapahtuu. Mikä on äärimmäisen hieno asia. Joo. Ei ole vielä lunta täällä etelärannikolla. Janetski iltaa, olisiko se tosiaan Tapiosotti ja verenkaa. No mulla on verta veren kanssa tässä, että Tapiokin käy varmasti hyvin. Biggiskad, onko sulla minkälaista virallista koulutusta kokkina? Sillä voisi luulla, niin kuin maistelee sinun reseptiesi mukaan tehtyä safkaa. Ei ole ihan itse opiskellut. Ja toki mulla on elämän varrella tässä nyt useampikin kokki ollut völjyssä, niin onhan niitä niin kuin saanut niitä ihan virallisiakin neuvoja ja oppeja ja tietoja, että miten mikäkin tehdään, mutta kyllä me on täysin itse oppinut. Kotoa lähtenyt ja ihan harrastuspohjalta. Vaikka Jeffiä käytänkin monesti noissa videoissa, että Jeff Jonetsi. No saahan sitä itsensä ylentää. En tiedä, onko se ylentämistä Master of the Universe. Perskutaralla. No niin, joo, siellä tuli itse asiassa, minä luin, että kysymyksenä tulee, että mitä mieltä olet sitten, mutta Huihaa sanoi, että mä oon sitä mieltä, että ruoho lainausmerkissä pitäisi laillistaa, kuten Kanadassakin. Kanadahan on se yleisvastaus aina kaikkiin kysymyksiin. No eläinkolokki tulee siihen. Perhana lentää suoraan ruutuun. Nyt oli kyllä lähellä. Nyt oli muuten lähellä, pojat. Pojat ja tytöt. Niin.
me tuon ennenkin sanonut ainut nämä muut huumeet kuin alkoholi, niin kokeilu on kannabiksesta, onko 3 kertaa, ja se ei tee mulle semmoista, se ei ole mikään naurunortti, ei se ole itkunorttikaan, mutta siis mulla tulee pakonomainen tarve saada vaatteet pois. Vaatteet pitää saada veke, että se pitää olla aika suljettu tilaisuus, missä meikäläinen, jos ottaisin vielä kannabistuotteita, niin mutta kun nämä on niin yksilöllisiä. Toiselle tekee tuon, jollekin se tekee jotain muuta. Niin. Olen jossain videossa näistä puhunut enempikin, en nyt ala sitten yhtä enempää, mutta tosiaan henkilökohtaiset kokemukset on äärimmäisen rajallisia, eikä yhtään harmita. Ei ole niin kuin minun elämä ollut kiinni siitä, että pääsin kokeilemaan. Hautaja Reijo, terve vaan. Satakunnassakaan ei ole lumesta tietoakaan. Reijo on kanssa semmonen fakiiri noiden ruokien kanssa, että on kyllä ilo katsoa sitä ruoanlaittoa. Paukkuraatto Tapiosta on hyvä versio. Sysi 32 konjakilla maustettu viina. Ahoo, enpä ole hoksinutkaan tuommoista. On kuin jallua, mutta parempaa. Voiko olla? Jallukinhan on leikattua konjakkia, eli konjakkipohjasta. Pitääpä tuo katella nyt seuraavan kerran, kun ostan ruskeaa juomaa, niin sysi. Joo. Saanko kysyä, että mihin ja miksi se vaimoke meni? Ei ole pakko vastata. Minä olen ollut 7 kertaa kihloissa ja sen lisäksi 2 kertaa naimisissa, että niitä on mennyt vähän joka suuntaan. Syystä tai toisesta. Ehkä niin. Emme rupea hirveästi analysoimaan tuota, koska pointti on kuitenkin se, että niin kun tähän elämäntilanteeseen, mikä mulla nyt on, niin on nimenomaan just johtanut se, että ei niistä loppupelissä sitten saa kuin sitä sydänsurua, itkua ja hammasten kiritystä ja vitutusta niistä naisista. Onhan se hauskaa. Kyllä siis jos se rakastumisen vaihe pystyisi pitämään sen kaiken aikaa lopuikään, niin ihan yhden kanssa varmasti pärjäisi, mutta kyllä se vaan loppuu jossain vaiheessa. Mie eläisin sitä arkeekin, mutta monelle se arki ei pelkästään riitä. Vikahan ei ole minussa. Kyllä se on ollut näissä naisissa. Eikö näin? Erittäin vakuuttava, kun Pelle sanoo tuolla tavalla. Minäkin uskoisin jopa. Niin. Hui hai. Auttaa kipuihin. Janeski sanoo kanssa, että juups, eli se sysi olisi parempaa mukaan kuin jallu. Tuo pitää kyllä ihan testata. Paukkurata, no yksikään ihminen ei ole kuollut suoraan kannabiksesta. Alkoholista kuolee tuhansia ihmisiä vuosittain Suomessa. Kyllä, siis minä tiedän siis nämä ihan faktat, mitkä on. Ja onhan Jenkeissäkin moni osavaltio on laillistanut kannabiksen, että sitä saa pitää mukana, saa käyttää. Myyntiähän ei ole laillistanut yksikään, että sitä nyt saisi kuka tahansa myydä kadulla milloin tahansa.
Siis mulla ei ole mitään sitä vastaan. Mutta mulla ei ole niin kuin henkilökohtaista tarvetta ruveta sitä asiaa ajamaan. Sekin on ihan varmasti, kun niitä laatujakinhan on sitten 10 000 eri sorttia, niin ehkä vain olen sitten niitä semmosia, ne on itse asiassa ollut ihan samaa erää kaikki kerrat, mitä on maistellut. Se vaan ei ole niin kuin mulle käynyt. Who knows? Onhan se silläkin tavalla, että alkoholissakin on, että joillekin ei käy esimerkiksi kirkkaat viinat ollenkaan. Että ne on semmoisia räyhäviinoja niillä, että pitää olla sitten jotain laimeita juomaa. Mitäs näitä hanskoja? Nämä on niin kivat hanskat. Kattokaa näitä käsiä. Nämä alkaa, kun nämä on tässä muutaman tunnin täällä hanskojen sisässä, niin sitten tulee ne semmoiset oikein kunnon mummon sormet. Siis oikeasti hyvä lääke. Kyllä, joo. Hakki kysyy, etkö hommata vielä koiraa joskus. Älyttömästi tekisi mieli. Mutta katsotaan. On hienoa, että osaat tunnustaa kannabiksen kokemukset tälle. No mikäpä siinä. Nekin on vanhentuneita rikoksia. Miksi en? Siis mehän on tunnustanut kaiken suurin piirtein näissä videoissa ja liveissä. Kunnia on mennyt jo kauan aikaa sitten. Maine kasvaa. Hehe. Eiks niin? Maine kasvaa. Hauskoja nuo kaikki liuut tuolla. Ootko MC-miehiä? Kyllä mehän ostin jo Harley Davidson nahkaliivit oikein semmoisilla nahkarimpsuilla tästä kyljistä olevilla nahkarimpsuilla, mutta jo hävinnyt jonnekin se. Eli josta piti aloittaa se moottoripyörä. Eli kyllä me vielä moottoripyörän hommaan. Paukkurata ei ole itse kokeillut, mutta on lukenut asiasta paljonkin. Ne kun on subjektiivisia kokemuksia aina kaikki ja kaikilla näistä huumeista, huumaavista aineista, alkoholista, mistä tahansa, niin jokainen kertoo vain ja ainoastaan sen oman subjektiivisen näkemyksen. Ei siinä, kun niitä ei voi yleistää. Ehkä joku LSD voi olla semmoinen, että siellä voi tiettyjä asioita yleistä, että ne hallusinaatiot, mitä se aiheuttaa, että ne on hyvin semmoisia väripohjaisia, geometriapohjaisia ja tämmöisiä. Mutta voiko siitäkään sitten yhtään mitään muuta yleistää, kun ne on kaikki kuitenkin niin omakohtaisia kokemuksia jokaiselle. Hata ja Reija sanoo naisten kanssa hiukka sama juttu kuin kaljan kanssa. Loppupuolelle jää paskanmaku suu. Kyllä näin. Mikko sanoo, että jallukola 5/5. Joo. Ja kolan kanssa on myöskin hyvää jallu, mutta itse tykkään mieluummin raakana. Huihaa, sä oot kyllä best sanoa täälläkin, porukka. Joo, maine kasvaa, kyllä, maine kasvaa. Kunniahan on mennyt oikeasti jo kauan aikaa sitten. Mitä väliä sillä on? Me on ihan niin kuin, siis ennen kuin me läksin tähän YouTubeen,
ja omalla naamalla 10 vuotta sitten esiintymään, niin kyllä minä mietin sitä ja tiedostin oikeastaan ne kaikki riskit ja kaikki muut tekijät, mitä siinä nyt voi olla, mutta 99% on pelkästään positiivista, mitä tämä on tuonut mulle tähän minun elämään. Että se negatiivinen puoli on onneksi jäänyt sitten, tai sitten minä osaan ne ohittaa sitten omassa mielessäni ja riittävän hyvin. Kyllä kai sieltä, jos joka paskan nakkeluun rupeisi miettimään, että tuo nyt on henkilökohtaisesti minulle tarkoitettua ja mulle tulee tosi paha mieli, niin kyllä silloin tuntuu, että ne on henkilökohtaisesti tarkoitettu mulle ja tulee tosi paha mieli. Älkää vaan mulle menkö sanomaan mitään. En tiedä, miten nyt YouTube suhtautuu tähän, pitää ihan seurata. Eli tämän kaupallistamiseen, kun tässä nyt on puhuttu näistä kannabisasiasta. Yksi hyvä esimerkki on miesten huone. Ketkä teistä oli Facebookin miesten huoneessa, niin sinne kun tuli sitten tähän niin kuin ryhmän kuvakkeeksi ja linkki oli sitten siihen kannabis lailliseksi, mikä aloite tämä on niin siihen oli linkit, niin ei mennyt pitkään, kun YouTube poisti koko ryhmän. Ei kun siis Facebookki. Kyllä minä sanoin, että tämä on niin aika herkkä. Pikkiskous kannabisista puheelle itse asiassa OG Gus tai Gorilla Glue-lajikkeita itselle tuovat iloa ja rentoa tunnelmaa ilman mitään huoneen vaikutusta. Seuraavana aamuna kyllä rennompi olo. Orat ei jää mieleen eikä Joo, katsellaan. Ei tarvitse laitella henkilökohtaista viestiä näistä asioista. Kun on lätkä jostain Marokosta, niin ymmärrät, mitä hauskampi tuo on. Nämä ruohot on, kun no olisi liian karvasta pillua. Aivan voi olla. Oletteko muuten pojat nuollut? Minäpä se on 60-luvulla syntynyt, voin sanoa, että on näitäkin karvasiakin sattunut vastaan siellä. Se pitää vaan osata se on siis tämmönen liike, otetaan peukaloilla näin ja siis tämmönen liike, niin ei ne siinä häirihe ollenkaan ne karvat sitten. Vahukkurata kannabis on hyvä lääke syöpäkipuihin ja syövän aiheuttamaan ruokahaluttaminen, joka on vaarallista. Kyllä, siihen se on todettu ihan. Ja sitähän käyttää Alzheimerinkin hoidossa ja vaikka missä, mutta tuo syöpä taitaa olla se yleisin, ainakin mistä eniten puhutaan. Huihaalla indiaani, siis moottoripyöräkö, minkälainen indiaani, vai ei, siis ei. Kannabis live olisi 5/5. Se olisi Jonetsin kanava pannissa aika pitkään sitten sen jälkeen. Joo, se kielikierri. Ei voi olla liian karvasti, jos ei kiinnosta. Nyt mentiin jo sitten. Huomasitteko, miten helposti tämä pystyy aiheen tässä vaihtamaan keskustelussa kannabiksesta johonkin vielä järkevämpään. Rudolfi, moro, happy Halloween, häppiä vaan sullekin. Jonetsi on täällä verta juonut perhana, mulla on jo valunut täältä niinku suupielistäkin aika pahasti. Silmäthän mulla vuottaa ylös ja alas sitä verta.
No, ja sitten nämä rekvisiitat täällä, nämä on ihan aitoja. Tämä on aito ilmapallo ja täällä on pari näitä ihan aitoja luurankoja. Ai. Pistin haisemaan tuossa meidän lähikaupassa ja ostin palloja. No, sen me voin näyttää. Näitä palloja on kyllä vielä niin kuin 5 seuraavaksi vuodeksi. Halloween palloja. Pumpkin balloons. Joo. Kivaa on kyllä. No jos mietitään esimerkiksi niin tähän, eihän tässä nyt paljon tämmöistä Halloween sisältöä ihan oikeasti ole tässä lähetyksessä. Jotain tämmöistä vähän pientä ja tuo tunnelma tuolla tausta äänien YMS muodossa. Mutta kyllä me oikeasti näitä on rakentanut tosi pitkään. Tai siis tosi paljon tässä. Emme nyt pitkään, sanotaan pari viikkoa sitten vajaa 2 viikkoa sitten eka kerran tuli mieleen, että jotain voisi tehdä vähän semmoista erikoisempaa. Ja on kyllä ollut niin mukava tehdä, että joo. K8. Sulla on metallitapahtuman Nummiruk-luukki. Tää on itse asiassa kokin hattuna ostettu tuolta eBaystä. Kiitoksia vaan. Joo. Otan sen kohteliaisuutena. Vihtori Lettunen, heippa, täällähän on syvälliset keskustelut menossa. Kerjäsimme vielä kahtaman Junetsin liveä risteilyn jälkeen. Millä risteilyllä siellä kävit? Jutellaan PPstä. Ei muuten jutella PPstä. Googletaan numerokin, sitä tiedän vähän niin kuin tuska, mutta kyllä me numerokin tiedän. Noita aikamoisia tihekköjä, että päivikkää selattu, sanoo Reijokin. Ja Hakke antaa lisää tulta munille. Mikä oot koulutukseltasi? Minä oon aliupseeri, tarkemmin sanottuna kersantti, tarkemmin sanottuna tykistön kersantti. Ja sitten on tämä elämänkoulu. Mutta tokihan mulla on muutakin, eli ylioppilas, sitten automatiikka-asente, joka oli tai on ylioppilaspohjainen ammattikoululinja. Ja sitten on alempi korkeakoulututkinto, eli datanomin tutkinto. Että nämä on koulutukset. Sitten kaikennäköistä muuta tuommoista kurssia kautta koulua kautta muuta. Mutta nuo on ne viralliset koulutukset. Mulla on datanomi ja automatiikka-asentaja. On näitä koulujakin tullut käyttöön. On kinkku muuten herun valmis, voi että. Huihailla isä majuri. Oliko missä päin Suomeen? No, jos olet, niin veikkaan näin, että kun olet upseerin lapsi, niin olet joutunut varmaan muuttamaan aika useasti elämäsi aikana silloin nuoruudessa. Karsee pomotteja. En kyllä epäile pätkääkään. Rudolfi, lupasin tulla käymään keskiviikko myöhäisellä livessä sulla käymään tässä Halloween livessä. Nyt on popparit ja alueet. Välilläkään kuunteles musaa. Joo. Hienova. Niin lupasit. Sulla on monta koulutusta. Miten et ole ikinä asettanut yhteen ammattiin? No siis minähän on suurimman osan ammatillisesta työstäni, mitä on tehnyt työtä, niin tehnyt ATK:n parissa. Et sieltä on parikymmentä vuotta sitä 85, no reilu 20 vuotta, 25 vuotta on ATK-puolen
töitä monella eri saralla siinä. Siinä on ollut ATK-myyntifirmassa myyjänä, myyntipäällikkönä. On kasannut koneita siellä. Siellä sitten on ollut ohjelmoinnissa, on ollut yrittäjänä, on kouluttanut, on ollut järjestelmäasiantuntijana, teknisenä asiantuntijana, että kyllä niin kuin ATK on se tai IT-ala, niin kuin nykyisin taitaa pitää sanoa, niin se on se, mikä on niin kuin minun vahvinta osaamista. Automatiikka-asentaja ei ole niin kaukana siitä, koska silloin jo 80-luvulla, kun sinne siihen automatiikka-asentajakoulutukseen lukion jälkeen ja armeijan jälkeen meni, niin siellä kuitenkin jo niin kuin tietokonepohjaisesti opiskeltiin osittain näitä. Toki siellä oli ihan analogisia mittareita ja säätimiä ja tämmöisiä myöskin, mutta myöskin tietokonepohjaisesti alettiin jo siinä, että se ollaan tavallaan kehitetty sitä koulutusta myöskin siinä. Näin. Joo, muistin, kyllä me. Ei tupakkatuotteita, kyllä, tiedän sen, ei niille, mutta kyllä se vaan näin menee mulla, että hyvät editit, hieno homma. Et ole pudonnut kelkasta. Minä olen koittanut pitää itteni vähän ainakin tässä niin kuin, ainakin siinä reunalla jo sen ihan nyt hakke ala lopettaa jo tuo, otahan vielä luen kohta. Koska olit viimeksi töissä, itsellä välilevyn pullistaminen vähän jännittää. Kyllä mulla edellisestä työkokemusta on lähes 10 vuotta nytten. Et mulla on ollut nyt syvät masennuskaudet ja muut, mitkä on niin kuin kaikki kumuloitunut siihen, niiden kanssa on 5 vuoden selvittelyt, niin aika kevyttä kamaa, jos sieltä selviää hengissä. Ja minä selvisin hengissä ja nyt onkin sitten sen jälkiseurauksena sitten taas tullut se, että kun on ollut niin pitkään poissa työelämästä, niin eipä sitten enää minnekään kelepaakaan. Ja sehän tässä nyt on ollut sitten näiden kuntoutustarvekartoitusten ynnä muiden perimmäinen tarkoitus, että koetettaisiin saada mies vielä työkykyiseksi, mutta joko ne vervenveikeät jutustelutukeet loppu? Joo, ne loppu kyllä. Sinne ei tarvitse kyllä enää mennä. Rudolfi, kiitoksia komppaan masennuksesta. No ketä Rudolfi? Me laitan hei nyt niitä hienoja vanhoja videoita tulemaan ja katsotaan mihin tää johtaa. Minun pitää käydä tuossa pihalla säikyttelemässä naapureita, niin. Hyvältä näyttää. Erittäin hyvältä näyttää. Minä jatkan tuosta, koska se jäi niin jännään vaiheeseen tuo ruoanlaitto, niin pääsette kahtomaan, että mitäs te pääsette kahtomaan. Katsotaanpas. Pippurikastike. Tää on yksi minun lempivideoista. Kattokaapas miten tehdään pippurikastike. Pippurikastike. Mulla on paisti tuolla uunissa. Tässä on kattila alkaa kuumua. Laitetaan tuonne jauhoja. 1, 2.
3 ruokalusikallista ja paahdetaan pikkusen noita jauhoja. Ja tietenkään eihän pidä unohtaa ruoantekojuomaa tällä kertaa. Noin. Joo, eli tuossa on levy aika kuumana ja teflon kattila. Tässä on hyvä pyöritellä näitä jauhoja. Antaa niiden paahtua hiukkasen. Tulee hyvää makua, kun tekee näin päin tämän kastikkeen. Eli normaalistihan tai monesti tehdään sillä tavalla, että ensin laitetaan voi tai rasva, mitä rasvaa sitten käytetään. Ja sen jälkeen sitten, kun se on kuuma, niin laitetaan jauhot sinne. Tämä on toinen tapa tehdä tämä kastike. Että paahdetaan ensin jauhot. Tässä pitää vaan olla aika tarkkana tuon lämmön kanssa, että ne ei palaa. Koska palaneitahan me emme halua. Pistin 5 tuon levyn, että ei ihan täyttä kuutta. Siellä alkaa jo pikkusen näkyä, että se tummentuu tuo tavara. Eli tätä saa kyllä tässä nyt liikutella sitten ihan huolella. Tulee tosi hieno semmonen pähkinäinen tuoksu tuosta jauhosta, kun sen paahtaa. Pistän vielä pienemmälle, eli 4 tuon levyn. Ja välillä kun nostaa tällaisen ylös levyltä, niin ei pääse palaamaan. Kattilan tai paistinpannon tai missä sitten teettekin, niin antaa pikkusen jäähtyä. Melkoista kärryttämistähän tää on, eli no palovarottimet kannattaa tämän ajaksi kyllä ottaa pois, patterit pois sieltä. Voi olla, että tulee muuten hälytys. Joo, sehän alkaa tummua. Alkaa tummua. Laitan tässä vaiheessa pikkusen kajannepippuria tuonne jo sekaan. Niin se alkaa sieltä jo antaa makua irti itsestään. Periaatteessa mausteet vois laittaa jo nytten kaikki. Kaikki nuo pippurit, mitä meinaa laittaa, niin ainakin puolet tänne ja puolet sitten maistamisen jälkeen. Nyt tuo väri on tosi hyvä. Pistetään voita. Enempää mulla ei voita ole tällä kertaa, niin laitetaan kaikki. Kaikki tuo voi tuonne sekaan. Ai kun näyttää hyvältä. Ei olisi tarvinnut kaikkea laittaa, mutta siinä nyt meni. Näette miten upea väri on. Hieno ruskea väri.
Ja tuo on sitten kuumaa, eli mänkös sormineen sinne sörkkimään. Sormineen sörkkimään. Sitten meillä on tämmöstä pippurisekoitusta. Santa Maria tällä kertaa. Sitten nämä on ärsyttäviä nämä paketit. Pistän tästä nää pippurisekoitusta tänne tuon verran aluksi ja pikkusen laitan chilijauhetta. Eli tässä vaiheessa kun tuo on aika kuumana, tai siis tosi kuumana, niin no pippurit ne aukeaa se maku sinne kaikista hienoiten. No niin, sitten kuumaa vettä tuosta vedenkeitikosta paikallaan. Happy Halloween. Siinähän on kaikki nyt päällekkäin. Joo. Mutta tuomosta mälliä. Kastiketta sitä tehdään aina silloin tällä. Tämmöistä missähän mulla on tuo. No. Tuossa. Sitten tähän nukkea vähän pois tieltä. Tuosta pitää vielä tuo laittaa ja nyt se tänne mä roikkumaan vaikka tuohon. Siinä se roikkuu aika hyvin. Noin. Niin meillä on nyt tuplajonetsit täällä. On sinisenä ja punaisena. Eikö se aika hyvä? On se aika hyvä. On tuosta tulleet siis niin hieno kastike tuosta. Aivan älyttömän hieno, hyvä, herkullinen, mahtava, maittava. Ihan oikeasti hyvä kastike. Eikä valkoinen ja vihreä. No valkoinen ja vihreä. Tarkoitin vaan noita niinku punaista, mitä tuossa, että toissa on punainen ja toissa sininen. Mutta joo, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Tämmöistä tää Halloweenina saattaa olla. Loiskattanut punkut näytölle. Se oli verta. Siis mullahan ei punkkua nyt ole lasissa, mulla on verta. Täällä lasin syövereissä. Halloweenina juodaan verta. Mieluitenkin tietysti neitseen verta, mutta kyllä ne neitseet on nykyisin niin vähissä, että superionetsiä tuo hapitas. No joo, okei, tää antaa. Mietin sitä superionetsin päähinettä liekeillä olevaa, että se olisi ollut tänä iltana. Sitten se on muuttunut. Aika häiritsevää on muuten tuo vihreän taustan poisto tuolta. Pitäisikö se ottaa pois? Pitäisikö se ottaa kokonaan pois? Näitähän voi. Oho, ei mulla ollut tarkoitus ottaa tällä. Tuossa näkyy niinku tää
tämänhetkinen ympäristö, mikä on, niin paljastetaanpa sieltä nyt, että mitenkä tää nyt on rakennettu. Eli tuolta suodattimet otetaan näitä väriavaimia pois. Eli siinä on tuo vihreä tausta mulla nytten taustana. Ja niin kuin näette, se on tuommoinen aika epätasaisen vihreä. Minun pitää hommata semmoinen kirkkaampi vihreä tuohon kankaaksi. Tuo tumma tahtoo olla niin, että siinä tulee niitä läpipalamisia ja sitten kun laittaa näitä suodattimia tänne, niin väriavaimia, niin siellä osa vaan peittyy tietyillä väreillä, toisilla väreillä, että näitä pitää tehdä sitten niin monta tänne, että eikä siltikään tule hyvää. No otetaan tuokin väriavain tuosta pois ja mites tuo saa olla. Mutta jätetään tällä tavalla ja antaa olla tuo vihreä tuossa takana. No nyt nämä kaikki taas hyökkäs sieltä. Kissat ja muut koirinne. Veret tulee. Ei ollut tarkoitus. Ei mulla ole tarkoitus noin paljon teitä säikytellä, mutta kyllä mulla on tarkoitus säikyttääkin teitä. Siellä on nyt 41 katsojaa, tai 40, koska minäkin olen katsojana, niin ymmärtäkää se, että tänään, mitä näette, niin mikään asia ei tule olemaan niin kuin se oikeasti on. Yhtään mikään asia ei ole. Että siitä rupeatte miettimään sitten koska ei tässä, sen verran voin sanoa, että eikä tässä vielä kaikki. Nämä on hienoja. Mutta hei, siellä on, niin, Superjonetsi. Superjonetsi on ollut poissa aika monesta, itse asiassa aika pitkään. Mulla on ikävä Superjonetsi ja hieno tyyppi. Sekin on vähän, kun tuommoista puhutaan, niin se menee niin siitä fiiliksestä. Pitää olla se oikea fiilis, että saa Superjonetsi esille. Ei se ihan pelkästään tule kutsumalla. Joo, okei, mutta kyllä te tiedätte, mitä minä tarkoitan. Vihreä Hulk 63. Oh, Hulk 63. Erkin pikaveri. Erkin pikakivääri. Kyllä on tullut sitäkin juotua. Eli unkarilainen laadukas täyspaska. Semmoinen laadukas täyspaska. Unkarilainen laadukas täyspaska. Valkoviini. Mutta niin kuin minä olen niin monta kertaa sanonut, että lempijuomaani, alkoholia. Kohta voisi maistaa lasillisen viiniä, hyvä juttu. Nyt miellyttää silmään, että black metal tai sitten vähän joker-teemaa. Täällä on teemat vähän sieltä tänne päin. Paukkurauta, joo, tuli Suomesta kieltä, että ei saa pukeutua jokeriksi, jos menee sitä leffaa katsomaan. Niinkö? Ai jaa, että siinäkö on ihan niin jyrkästi ovat suhtautuneet asiaan. Jaffa Joffer, pitäisi olla 4000. Mikä pitäisi olla 4000? Okei, joku pitäisi olla. Ihmiset kuulemma pelkää, Joo, siinä on oikeasti
ollut otsikoita, että sieltä on jopa kesken lähetty pois ja oksenneltu pitkin permantoa ja en tiedä. Kai jotkut ottaa niin tosissaan nämä asiat. Meille, kun katsottiin telkkaria, tämä on hieno muuten tämä käsi, kun tässä on tämä hanska. Kattokaa nyt tuota. Käypä kyllä niin teemaan hyvin. Meille isä muistuttaa aina, kun jotain katsottiin, jos niin kun saatiin katsoa jotain Twilight Zonea, mitä silloinkin tuli, kun minä olin pieni, niin isä sanoi aina, että ohjaaja on ohjannut ja käsikirjoittaja on kirjoittanut tämän ja näyttelijät näyttelevät, että siinä ei ole mikään ei ole totta tuossa, että koettakaa muistaa se. Niin tuolla kontentilla katsojia pitäisi olla, kyllä, niin pitäisi olla. Siellä jo prosentti siitä. Jonetsossa vaikutti, että Jopetsosta selvästi. No, kyllä Ruonansuu on äärimmäisen lahjakas ihminen monessa suhteessa. Älyttömän hyvä koomikko. Sen elämähän ei ole ollut komikkaa, Ruonansuun, vaan aivan jotain muuta. No tulee verta nenästä, ettäpä työ näe sitä. Näettehän työ tuossa toista kamerasta. Mistä sitä verta tulee sitä? Tuleeko sitä verta? Varmaan. Niin. Ruonansuun elämä ei ole ollut komikkaa, vaan aika tragediaa. Rudolfin polta pihalla tupakin, kuuntelen pari biisiä, tuntakas liveen sitten kun kerkiän. Tervetuloa sitten kun kerkiän. Onko se Erkin pikakivääri valkkaria? Kyllä. Nimi käsittääkseni unkariksi häränverit. Sitä en tiedä. Sitä en ole koskaan suomentanut. Niin punkuksi on olettanut omakatsojen kokemusta, ei ole juomasta. Kyllä valkkaria se on Erkin pikakivääri. Mieli kun vitutus on totta. Mieli kun vitusta. Mielikuvitusta. Mielikuvitusta. Ihmisellä pitää olla mielikuvitusta. Mielikuvitusta. Ei pidä olla mielikuvitusta. Eikä se mitään sainkaan käydä. Pitää saattaa enempää, mutta minä pääsen tähän. No niin. Saadaan dramaattinen valo. Dramatiikka. Oi, räpsätin sinappihunnun pian. 3 pistettä. Sinappihuntu on sijalla yllä. Ei minun saisi kyllä oikeasti kiusata tällä tavalla, että siellä syödään jo joulukinkkua, tai siis kinkkua, eihän se vielä joulua. Ei ole joulukinkkua, ei voi vielä syödä. Paukkuraalta Suomessahan kiellettiin myös taannoin pukeutumasta klouniksi, kun jotkut pellelijät säikyttelivät ihmisiä. Arvatkaa, tekisikö mieli lähteä tällaisen Halloween paita päälle ja kalsareissaan tuohon ulos hyppimeen. No voin sanoa, että tekisi mieli lähteä. Nämä nyt kyllä naapurit tässä, nämä on niin hyviä naapureita, nämä ymmärtäisi kyllä tilanteen varmasti ihan täysin. Ei ne olisi kauhistuneita asiasta.
Bitsa Goblin sanoo, voitko kertoa joku kauhutarinan? Voin kertoa kauhutarinan ja niitä minä olisin kertonut paljonkin niitä kauhutarinoita, kun teiltä vaan olisi tullut niitä. Kun te onnettomat ette laittanut niitä tulemaan, niitä kauhutarinoita, niin mien itse en ole niin virtuoosi siinä tarinan kerronnassa, että siitä tulisi hyvää. Ja kun minun kanavassa pitää olla hyvä se tarina, mitä kerrotaan, että sitä kerrottaisiin yleensä, niin minä jätän sen tekemättä nytten. Myös mulla oli tarkoitus itse asiassa kirjoittaa ja sitten lukea se, mutta se vain jäi tekemättä. Mutta jos teillä on joku linkki johonkin kauhukertomukseen, jostain netistä jos löydätte, perhana, oliko mulla muuten semmosia? Mulla joku, nyt jos, muistanko me täysin väärin? Katsotaanpas laitan, teinkö me tuolla jonkun muun kuin tuon Korpin. Tuossa on korppi.teksti. Ei mulla oo. Mutta jos teillä on, löydätte jonkun, kaivelkaapa sieltä netistä joku semmonen, niin kyllähän mie sen luen tässä. Osaan mie nyt lukea kuitenkin. Ja ehkä jopa eläytyä siihen lukemaani. Saatais pikkusen vähän semmoistakin kauhua. Mullakin tätä katsojakuntaa on ja yleisöä on. Eihän sitä teaseriäkään moni käynyt kahtomassa. Ja kun siellä oli sitten description-osiossa oli se, että laittakaa, ja taisi olla siinä videollakin, että laittakaa tulemaan omia kertomuksianne. Niin ei yhden yhtä, ei ainuttakaan, ei ensimmäistäkään. Siitä minä pikkusen niin kun annan semmoista huomautusta teille, että olisitte voinut olla siinä mielessä aktiivisempia. Niin, ja olisi se mukava ollut varmasti saada kuulla Jonetsin kertomana oma tarina. Tai enkä tiedä. Ehkä siksi kukaan ei niitä tarinoita laittanut, koska se ei olisi mukavaa. Niin. Eikö Superjonetten pikapaluu viime jussana oli joo, kyllä se vähän tuossa Lupinimäellä näyttäytyi. Lucky Strike vai Marlboro? Lucky Strike oli aika lailla semmonen kovasti mainostettu. Totta kai Marlboro on kautta aikaa ollut mainostettu tupakka, Marlboro mies ja kaikki. Mutta Lucky Strike oli pentuna semmonen tupakka, joka oli niin kuin ylpeyden aihe, kun oli Lucky Strikea. Että on se hyvä, ettei tupakoita mainosteta. Koska niistä ei oikeasti tarvii olla ylpeä mistä tupakoinnista. Kerro joku hyvä juttu omasta elämästäsi. Kyllähän ne saisi olla semmosia, niin joo, varmasti mulla löytyy niitä kauhujuttuja tästä omasta elämästäkin. Ja Halloweenihan ne sopii kauhujutut aika hyvin. Minkähän minä teille kertoisin, pistetäänpäs tuosta kaikuja vähän. Vähän pitäisikö minun kuunnella nuo kaiut, että ne menee nyt, ettei ne mene ihan överiksi. Tuolta kun katsotaan, otetaan monitorointi tuohon mikkiin. Noin, monitorointi. Nyt on aika paljon. Eikö nyt ole hyvä kaiku semmoiseen tarinan kerrontaan? Vähän tämmönen aavemainen. Todella aavemainen.
Joo. Karmea tarina. No, tämä oli itse asiassa, me on niin huono keksimään tarinoita, niin kerrotaan tosi tarina. Tämä oli, laitan tuolta vaan tuon monitoroinnin pois. Olisiko se tässä? Näin. Noin. Niin ei kierrä korviin tuo oma puhe. Hyvä, tästä tulee. Tämä on ihan tosi tarina. Minä olin 13 vanha velipoika oli 15 ja nuorempi veli sitten 10, niin me oltiin isän ja äidin veljien kanssa tuolla Lapissa. Lähdettiin Taivalkoskelta pohjoiseen. Siellä oli tarkoitus sitten pitää niin kuin käy kalastusreissulle ja tällä tavalla oikein mukavalla reissulla. Ja päästiin Taivalkoskelta Kuusamon yläpuolelle, ehkä jonnekin, saattoi olla jo jopa Ivalon yläpuolellekin, eli melko pohjoiseen. Minun mielestä se oli niin kuin Ivalon ja Inarin välimaastossa siinä oltiin ja siellä sitten mentiin semmoiseen, siellä on näitä vieläkin käsittääkseni on näitä autiotupia, eli missä pystyy yöpymään, olemaan yötä ja majoittumaan, on hellat tai tuommoiset kaminat, missä pystyy ruokaa laittamaan ja tämmöiset, kaikki löytyy, tykötarpeet siihen. Pientä tihkusadetta oli, kun mentiin sinne ja alkoi ilta jo hämärtää. Laitettiin kaasukeittimille, sen muistan, kaasukeittimille sitten kiehumaan tätä hernekeittoa, purkkihерnekeittoa. Kesken sen purkkihernekeiton keittämisen alkoi oikein älytön rankka sade yltyi ja jouttiin menemään autoon. Meillä oli semmoinen Land Cruiseri, iso, pitkä, 9 hengen Land Cruiseri, millä kuljettiin. Autoon mentiin sitten kaikki ja autosta kun sitten tultiin, kun sade alkoi vähän laantua. Ja tämä oli avonaisessa kattilassa sitten kiehumassa siinä tähän hernekeitto. Se oli kuulkaa niin täynnä hyttysiä, että sen kerran on Jonetsi syönyt sitten tätä luonnon antia, ötököitä. Mutta siis hyvähän se oli, eihän se ole kuin proteiinia siihen lisäksi. Tämä ei ole se pointti tässä jutussa, vaan mentiin sitten siihen autiotupaan, mikä oli vähän matkan päässä, löydettiin lopulta sitten se. Siellä oltiin yötä ja niin kuin kerroin jo tuossa aikaisemmin, meillä monesti saattiin ihan pentuna myöskin alkoholia. Siinä oli myöskin yksi meidän ystävä, eli 4 oli meitä nuorisoa. Saatiin banaanilikööripullo, mikä sitten siinä ringissä kiersi. Meillä eihän sitä nyt humalaan tullut kukaan meistä eikä muuta, mutta näyteltiin sitäkin. Ja äijät oli niin kuin isä ja äitin 2 velipoikaa, minun eno ja vainajia molemmat jo. Ne oli siinä ja ne tappeli sitten siellä pitkin sitä Kuusamon tietä, tai Ivalo, Inari, mikä tiedä, onko se vitostie. Siellä pyörivät siellä tiellä, painivat. En tiedä, mistä niitä tuli riitaa, mutta kaikki oli mustelmilla ja verillä. Ja
aika karmeita katsottavaa sinänsä. Siinä sitten yövyttiin se yö ja seuraavana päivänä krapulasta huolimatta kalapaikkoja lähdettiin ehtimään sitten niitä lähialueilta ja mentiin sitten jotain sivutietä ja sieltä löytyi sitten asumus ja täällä asumuksen päässä tai siinä tien päässä asuu semmoinen henkilö kuin Tauno Käppi. Varmasti Tauno on jo vainaa ja Taunon luokse sitten majoituttiin ja asui sillä tavalla vesistön äärellä. Taunolla oli pystykorvakoira siellä ja sitten siellä oli turvemajoja. Turvemajoihin majoituttiin. Meillä oli myös mukana armeijan puolijoukkue teltta. Se pystytettiin siihen pihalle. Iso semmoinen niin kuin niittypiha oli Taunolla ja se pystytettiin pihalle ja Tauno toimi sitten meillä oppaana. Siellä kulettiin kalapaikoilla, vei harripaikoille ja vei tonkopaikoille ja veneellä. Ja sitten aina kun sieltä tultiin, äijäthän otti aika tanakasti viinaa sitten siinä. Ja aina kun Tauno otti viinaa, niin sillä oli tapana sitten mennä sen koiransa luokse, joka oli kytketty sinne jokirantaan ja potki sitä koiraa, jumalauta, se oli siis niin hirveätä katsottavaa. Ja tämä tarina on täysin tosi ja yksi kerta sitten äijät lähti, eli nämä isä ja äitin 2 velipoikaa lähtivät 3 veneellä sitten sinne kalapaikoille päiväksi ja Taunolle jättivät Pekulle rommipullo ja Taunohan sitä tissutteli sitten päivän siinä ja Tauno Käppi, hieno mies. Semmoinen oikein vanha, tiedätte niitä Lapin äijiä, mitkä on oikein vanha äijä, uurteiset kasvot ja ikähän siitä on vaikea arvioida, jotain yli 50 ja ehkä alle 200. Mutta jotain sille välille se asettuu se ikä, tai asettui silloin. Niin Tauno tuli sitten sinne turvemajaan, missä me oltiin pojat. Nuoriso oltiin siellä, kun oltiin käyty virveliä heittämässä rannassa ja tulee sitten siinä ja rupeaa meitä tenttaamaan. Semmoinen pimeä turvemaja, siellä ei ollut mitään, niissä ei ole ikkunoita. Se oli kynttilävalastus, eli se niin kuin me tähän nyt tehtyä sen valastuksen. Vähän tämmöinen valastus oli siellä pelkässä kynttilän valossa oltiin, tai vielä puolet tuosta pois, niin nyt aletaan olla siinä mitä se oli silloin. Ei kun nämä antaa niin paljon valoa nämä koneet täällä. Niin kynttilän valossa Tauno Käppi, siinä rupeaa meitä poikia tenttaamaan. Semmoinen Lapin äijä, jota on katsottu monta päivää, kun se on potkinut sitä koiraansa ja väkivaltainen. Ja, siis meillä oli pojilla, vanhempi velipoika oli 15 ja minä 13 ja isokokoisiahan me oltiin, mutta kuitenkin niin tää tulee, että ootteko te jotain armeijahenkilöitä? Mitä te ootte täällä? Mitä ne äijät täällä ne kyselee kaiken näköisiä? Miten ne tenttaa minua? Meillä oli se puolijoukkue teltta, armeijan puolijoukkue teltta, joka oli pystytetty, missä oli sitten meidän leirikamat ja kaikki siellä, niin oli aivan hirvittävä tilanne semmoiselle 13-vuotiaalle nuorukaiselle. Kuset housussa ja välillä paskatkin oli.
Tauno Käppi. Me aika paljon luulen, että Tauno Käppi tällä hetkelläkin on vielä tästä aikaa, jos meillä oli 13, 23, 33, 43, 53, 43 vuotta. Ja Tauno oli silloin lähempänä 200, niin ne veikkaa, että Tauno on edelleen siellä. Ja se pystykorvakin on edelleen siellä, reppana. Saanut potkuja kylkeensä pitkin ikää. Tai sitten se on valkoisena peurana kulkee jossain siellä Lapin perukoilla. Tauno Käppi. Mutta tämä tarina on kyllä, siis tämä on täysin tosi. Älkää yhtään epäröikö uskoa tämmöistä tarinaa. Once a year, on a dark night, we return. We will not sleep. We will not die. This is Halloween. This is Halloween. Joo. Se oli siis, se oli ihan oikeasti pelottavaa. Miten se tarina loppuu sitten, niin totta kai siinä verta tulee sitten suoli ja aukinaiset vatsat ja halottuja pääkalloja aivot siellä pitkin sitä peltoa. Jumalauta, että se oli siis niin kuvottavaa hommaa, että ei voi kyllä käsittää. Joo. Tapahtui kadonneen sytkärin kirous. Käytä kaikista helpoa on käyttää leivän paahdinta. Se on muuten iso ero siinä, tekeekö striimiä maistissa vaiko selvempäin parempissa maistissa. Voi olla. Tauno Käppy oli oikeasti humanoidi. Ei ollut. Tauno Käppy oli ihan oikeasti, se oli Lapin äijä. Kyllä en minä sitä humanoidiksi pistäisi vielä näillä puheilla. Se oli aivan virallisesti oikea Lapin äijä. Ihan Tauno Käppy. Kyllä olisi tänne potkia se Tauno Käppy hyvin, saakelin kusipäin koiraa potki. Näin myöskin ajateltiin asiaa silloin, mutta me oltiin vieraana siinä Tauno Käpin luona. Toki siitä maksettiin siitä, mutta se koiran potkiminen on oikeasti jäänyt niin kuin nuoren kundin mieleen semmosena, että se oli oikeasti jotain karmeita katsottavaa. Koira on liekassa ja yksi vetää lapikasta kylkeen sille ja tää uikuttaa ja menee sitten, mutta kun eihän se pääse perkele semmonen 3-4 metrin riimu, kun on koiralla, niin aika pahasisuinen päissä oli Tauno Käppy. On näitä. Mutta toisaalta minä veikkaan, että jos ei sitä koiran potkimista siinä olisi tapahtunut, niin eipä olisi minun nuoreen mieleen ehkä niin kuin jäänytkään, siis painautunut tämä koko kokemus.
siellä tapahtui sitten paljon iloisia asioita. Me lähdettiin Norjaan ja siinä oltiin varmaan 3-4 päivää siinä Taunokäpin luona, niin sitten lähdettiin Norjaan. Niistä me voin kertoa sitten jatkokertomuksen kakkososassa, kun ei ole enää kauhukertomuksista kyse. Joo, näin tämmösiä täällä meillä. Näin Halloweenina. Pistäpäs kaiut pois. En tiedä, mitä liet Taunokäppi kokenut. Niin. Arvatkaa, mikä oli 13-vuotiaan lapsen mielessä siinä, kun se tulee tenttaamaan meitä siitä, että mitä te ootte. Ootteko te armeijahenkilöitä? Ootteko te vakoilemassa täällä mikä on tuo, kun äijät oli isä ja enot oli poissa siitä, niin kyllä minun mielestä se, kaikki nyt tarttunut siihen koiran potkimiseen, kun se, no totta kai se tapahtui fyysisesti ja ihan oikeasti. Mutta mulla oli niin kuin ihan selkeä tieto siitä silloin, että kohta on Lapikasta kylässä ja meitä potkitaan myös tässä ja pahoinpidellä, että sitä nyt ei onneksi tullut sitten tapahtumaan sitä. When the devil's in the mood, nightmares come pouring out of hell. Joo. Te saatte nyt taas pikkusen noita. Hei, se kastikkeen tekeminen. Lähdetään nyt aiheesta ihan moodista toiseen moodiin, niin kastike jäi nyt semmoiseen vaiheeseen, että pääsitte jatkamaan sitä kastikkeen valmistusta. Nyt tehdään se pippurikastike, työhän muistatte kaikki. Ja ne löytyy tuolta. Jotkut sanoo, että siinä on bakteereita, basilleja tuossa kuumassa veessä, mutta käännetään tätä kiehuttaa kehittää, niin mikähän näitä bakteereita häviää aika tavalla. No. Ja se perus juttu tehty. Perusjuttu tehty. Pystytäänpäs tuolta pois noita. Ja nyt tässä on sitten tämän kastikkeen koko heittämistä, suolava maustamista ja vähän makeutettavaa sokerista laitan nyt jo. Sokeri täällä. Laitan tällaiselle puolitoista sokeria. Makeutuksen voisi hoitaa vaikka jollain marmelaadilla, hyytelöllä, tämmöisellä tuotteella. Vallan mainiosti. Noin. Sitten kun se on siinä vaiheessa, että on koko jonkun verran tai paljon jo kiehunut, niin voimme laittaa sinne kerman, joka sitten antaa ne hyvät maut vielä sitten tuolla voin lisäksi tähän kastikkeeseen. Sieltä ihan pikkuisen maistan. Paprikajauhetta.
Särkistänyt tuolla kanssa. Tuon verran. Käännetään vielä tuolla. Ajankaa laita pikkusen lisää. Tuon verran. Joo, keritään tästä tässä kasaan koko. Eli kun se on noin puoleen väliin vajun, niin silloin veikkasin, että se on aika optimaalisesti. Laitetaan sitten vielä rosé-pippuria. Ja vielä sitten viherpippuria. Suurin piirtein samalla verran. Tuon verran rosé- ja viherpippuria tässä ja murskataan ne tänne kuppin tänne. Kun olisi tämmönen oikea huumari, niin kylläpä olisi hyvä murskata. Minäpä tuo viherpunapippuri murska. Kaadetaan nämä tänne sekaan. Noin. Tuosta vilkaistaan sitten tuo paissi. Tämä kyllä lämpöä näkyvyydessä siinä. Tekolla tuolla. Menen reeriksi 62 astetta. Ehkä jopa pikkusen päälle. Niin siihen tähtäinen. Joo. Ja naudanpaistista on kyse. Okei. Tää alkaa jo pikkusen salastua täällä. Oi, pohjan näköistä. Tässä vaiheessa voi lisätä suolaa. Suola on semmoinen, että se sitten myöskin tekee Lätä sinä nyt sinne huumaan. Suola on semmoinen, että se sitten ainakin puurossa kun suola lisää, niin tuolla vähän suolaa. Niin puuro alkaa sitten saastua. Niin se saattaa tehdä tämäkin kastike. Tai se suola sitten sitoo siellä jotenkin noita. En minä tiedä. Mennään jo molekyylibiologian puolelle sitten. Semmoiset jutut. Otetaan tossa se maustiaista. Noin. Happy Halloween! I'm back. Olen selkä. Nimittäin tuossa tuli toinenkin tarina mieleen nuoruusajolta, kun kävin sauhuilla, niin mikä voisin tässä teillekin kertoa? Ei ole niin kuin, siitä ei ole kiinni ollenkaan, että kun sitä ei voisi kertoa. Tämä tapahtuu aikaisemmin. Tämä oli, mitähän minä olisin ollut silloin kolme, mutta alle 10-vuotias kuitenkin. Ja taas tapahtuu Taivalkoskella. Äitini oli Taivalkoskelta kotoisin ja siellä oli mummola sitten, jossa oltiin yleensä aina kesät oltiin siellä mummolassa. Melkeinpä niin kuin koko kesät. Siellä oli serkut ja kaikki ja helkatin hienoa, hauskaa, älyttömän hyviä muistoja, mutta tämä muisto ei ole hyvä eikä kiva eikä mukava. Ukki oli voittanut ei lotossa, vaan veikkauksessa joskus.
Ja niillä veikkausvoittorahoilla oli sitten ostanut tuolta Tyräjärven seudulta Männikkö-Kangas-nimisen maatilan, mikä oli niin kuin se itse talo sieltä oli jo ränsistynyt ja siinä oli niin kuin semmoinen iso niitty, 100 metriä kertaa 50 metriä se niitty. Sieltä talo oli ränsistynyt aikojen saatossa. Sitten siinä oli semmoinen niin kuin navetan tapainen, missä oli poroja pidetty. Ja sitten semmoinen riihi, vanha riihi, mikä oli tehty sitten semmoiseksi niin kuin majoitustilaksi. Eli siellä oli iso, itse asiassa siellä oli veljekset Peltosen tekemä kiuas silloin eka kerran, kun mie kävin. Isäni nimittäin oli aika kuuluisa kiukkaan tekijä. Veljekset Peltosen tekemä kiuas oli siellä tulisijana ja siellä sitten oli veet, eli saatiin lämpöä sen avulla sinne. Mutta semmoinen riihi, missä oli lavereita, tai ei ne ole edes lavereita, vaan ne oli näitä hetekoita. Yhdellä seinällä oli tämmöinen niin kuin siskonpetityylinen, tiedätte mikä se on, eli laudoista tehty, missä oli patjat päällä ja sitten oli näitä hetekoita muutama siellä Helsingin HTK. Mistä se nyt tulikaan lyhennys? Okei, no oli mistä oli. Joku voi sen googlata vaikka. No, joo. Minä en ollut päässyt käymään vielä kertaakaan. Sinne mentiin sillä tavalla, että mentiin niin kuin Tyräjärven pohjoispuolelle maantietä pitkin. Se oli semmoinen 45-50 kilometriä Taivalkoskelta. Ja sitten Tyräjärven yli reilu 5 kilometriä sitten tuommoisella joko soutuveneellä tai sitten myöhemmin peräprutkulla työnnettiin se yli. Ja se oli niin kuin 5 kilometriä oli siinä kapeammassa suunnassa ja varmaan 10 kilometriä pitkä se Tyräjärvi, niin siellä pääsi aallotkin tulemaan joskus aika mittaviksi. Että ihan joskus oikeasti pelotti se reissu, mutta se ei ole kans tää pointti. Vaan me oli alle 10-vuotias. En ollut koskaan käynyt siellä. Vanhempi veli ja serkku, ne oli siellä useammin käynyt ja sitten ne siellä mummolassa, siellä oli yläkerrassa oli semmoinen 2 huonetta, nukkumahuoneita. Ja siellä kun sitten yön pimeänä nämä piirtää ruutupaperille sen, että mitenkä tässä on tämä talo, tuossa on navetta, tässä on riihi, sinne piirtävät kaikki ne paikat, mitä siellä on. Ja sitten siellä talossa, siellä oli kaappi yhdessä nurkassa. Ja sitten kun nämä oli menneet seuraavana päivänä sinne taloon, niin se kaappi oli siirtynyt toiseen nurkkaan. Siellä ei ollut kukaan käynyt siellä talossa, vaan se on täytynyt tapahtua sitten henkien avustuksella. Miettikääpä sitä. Tämmöistä on oikeasti, mutta siis nämä on pohjoisessa tapahtunut, Taivalkoskikin on tuolla Koillismaassa, niin
Ei täällä tapahdu, sanotaan meillä Itä-Suomessa tämmöisiä. Itä-Suomessa ei tapahdu tämmöisiä. Kyllä Jonetsva on karmiva, kyllä. On tänne viestejäkin tullut. Kinkkua suussa. Jaffa Jofferi. Ja tätä viestiä ei ole edes määrätty tarkastettavaksi, että sen voisi sieltä hävittää. Helsingin teräshuonekalutehdas, joo, eli HTK. Kyllä. Siellä oli hetekat oli hyvin suosittuja, aivan hirvittävä nukkua pitempiä aikoja hetekassa, kun siinä on semmoinen rautaristikko, tai semmoinen niin kuin säikeistä punottu se pohja, joka antaa periksi tällä tavalla. Aika hienolta näyttää tuossa. Tällä tavalla näin. Antaa periksi. Niin, ja natisee ja nitisee ja kirskuu aivan hirvittävästi. Mikä meininki? Täällä on Halloween-meininki. Tietenkin. Smith sanoi, isä kertoi, että kun oli ollut hänen isänsä perunkirjoitustilaisuus, niin mummo oli keittänyt lihakeiton koko väelle. Perunkirjoittajana oli ensin sinne, kun seurannut ottamaan, niin koko keitto oli muuttunut karvapuuroksi. Kukaan ei vieläkään tiedä, mitä oli tapahtunut. Myöskään perunkirjoittaja ei ole asiasta mitään maininnut. No tässä on melko varmasti ollut siis tämähän on niin yleinen perunkirjoituksiin, miten tämä tapahtui, niin se tehdään vainajan lihasta se lihakeitto. Siksi se muuttuu semmoiseksi. Lordiko se siellä? Ei, mulla on mitään kuminaamaa päällä. Joo. Ne on, siis on todella karmivia asioita. Ja siis kun näistä suuri osa on vielä totta. Että ei ne ole mitään huhupuhetta tai semmoista jaskaa, mitä täällä monikin, itse asiassa aika moni viljelee semmoista jaskapuhetta. Otetaanpa verta välillä. No niin. Joo. Tämmöistä sattuu. Onko kellä teillä nyt mitä kertomuksia? Teille varmasti on tullut näistä mieleen, kun minä olen näitä omia muistojani avannut. Vielä sen verran voin kertoa pistämässä tuosta tehostetta, niin asuttiin Haapaniemessä tuolla Reijolassa, eli Joensuun kupeessa Pyhäselän rannalla. Ja sinne oli valtatieltä kilometrin matka sitten tähän meidän kotiin. Siinä oli semmoinen 100 metrin pätkä, aika jyrkkä mäki, joka oli molemmin puolin reunustettu helvetin isoilla kuusilla. Ja ne kuuset oli niin kuin näin lähellä tietä. Semmoinen aivan älyttömän synkkä paikka. Ja tietysti syrjässä eihän siellä mitään valoja ole eikä semmosia, niin se on semmoinen paikka, missä minä olen nähnyt siellä pimeällä, kun on kulkenut. Minä olen nähnyt sieltä silmiä loistavan sieltä
kuusikon seasta. Me on kuullut sieltä ääniä, sieltä kuusikon seasta. Tuossa, kun me näitä ääninäytteitä tänne otin, niin se oli hyvin lähelle tätä, oli ne äänet siellä, mitä kuului. Jos ei jopa tää ole sieltä äänitetty. Mulla on semmoinen pikkunen havina, että tää saattaa jopa olla suoraan sieltä. Aika pitkään minä sitä kuuntelin siellä, mutta en ole ihan 100 varma, en ole asiasta. Ihan 100 varma en ole asiasta, mutta jotain tuommoista se oli. No, mutta semmosia. Näitä on. Konkelan Vesa sanoo, Hietikolle taisi olla myös kiristitäjät, mutta äänettämisessä semmoisella kyennet parittelee. Hetekoille taisi olla myös semmoiset kiristäjät, mutta äänettämisessä semmoisella kyennet parittelee. Joo, tästä mulla on kyllä siis noloja kertomuksia olisi, mutta nolot kertomukset ei taas kuulu Halloweeniin. No onko nyt hyvä, Jep, minun kesämökissä kummittelee kaverin selkäpiitä karmi ja joi viinaa entistä enemmän. No, kaverini kuolikin sinne tapaturmaisesti. Karmiminen on ennaltaehkäisy tuleva. Joku usein hakkaa sankoa. Onko Jones lahdannut jonkun siniverisen, kun äsken läsissä näyttää olevan sinistä verta? Voi olla. En tiedä. Kaikkea ei voi kertoa teillekään, vaikka työhän olette minun ainoita ystäviä siellä. Ei mulla ole muita kuin te. Ihmissusia. Takana loistaa juuri nyt silmät. Katsotaan se. Niin muuten loistaa. Silmät piillä. Siellä ne on. Siellä ne on. Täällä on luurankojakin. Jouni Peltonen ja Lapin kesä. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho, ohraa, vaivaiskoivutkin. Tuon usein tuntenut on katkerasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Jaffa Joffer sanoo, kinkku epäonnistui. Kiitoksia tästä tiedosta. Nyt minun sieluni saa levätä rauhassa, ei tarvii olla katkera sen puolesta, vaikkakin tiedän, että valehtelet, mutta kyllä se vaan tuo hyvää mieltä, tuo, että
että kukaan muukaan ei pääse herkuttelemaan, kun minä en kerta pääse. Kyllä me tiedän, että siitä tuli hyvä ja Ravitsatsi sen sanoo ihan oikeasti. Liian jäisenä uuneen vittu. No siis jäisenähän se opetetaan nykyisin laittamaan sinne uuniin. Sinun pitää laittaa se nyt takaisin sinne uuniin, anna olla, tee siitä ylikypsä. Tämmönen on Jonetsin neuvo. Et se voi, ei se makua se ei voi pilata. Se voi liian lyhyellä paistoajalla se voi jäädä raaksi sieltä keskeltä. Niin suosittelen laittamaan takaisin uuniin. Annat olla, se oli 3 kilon kinkku. Anna olla 1,5 tuntia, 110 astetta, niin kyllä se siitä. Spooky live stream right here. Yes, this is very, very spooky. When in Finland we have Halloween all year long, so we don't have to do it last of September. Montako kuollutta olette löytäneet, kysyy Vesa. Minä olen ollut äitini, en ollut aivan rinnalla. Äitiä pidin kädestä kiinni, juttelin äidille, menin siskoni luona oltiin silloin, menin sitten keittiön puolelle ja noin 15 minuuttia meni sitten sisko äitini luokse ja tuli sanomaan, että ei äiti enää hengitä. Että siinä on ollut lähimpänä niin kuin kuollutta. En ole kuolleita löytänyt minä, mutta miten teillä on porukat? Ei huono tuo ääni, no otetaanpa nuo kaiut pois tuolta, ei niin tarvitse olla koko ajan. Se mitä osaa ihan paska. Älä etsi, on menettänyt vielä peliä tuon. Uskottu Jumslaan. Mitähän tuo Jumslan kanssa on? Now I need is drink. Ilto ukko hyvää kekriä. Oikein hyvää kekriä sinullekin, Antti Niskanen. Tuomas sanoi kerran olevaan kuolleen nähnyt, käytiin ennen hautajaisia katsomassa vainajaa. Joo. Mie on säästynyt kanssa, siis niin oikeasti mie on säästynyt kuolleilta ihmisiltä. En ole ollut missään näissä etes niin kuin onnettomuustilanteissa, että olisi kuolleita ollut siinä. Nee. Ei ole ollut. Eikä Vesaa. No. Nyt mennään niin kuin semmoiselle alueelle, ettei niin kuin huumorikaan enää auta tuohon. Sulla nyt on hymiö siinä perässä, mutta me on tosi pahoillani, Vesa. JHPPL näin kuolleen viimeksi, kun käytiin laittamassa ukkiarkkuun. Sehän se yleensä on se hieno homma, että annoit itsellesi sen
viimeisen mahdollisuuden nähdä ukki. Monika ei tee sitä, että vilkaisee, katsoo, antaa vielä ne viimeiset ajatukset sinne matkalle. Mikä matka se sitten onkaan? Niin. Joo, Vesa, aika paha. Mutta hei, nyt ollaan Halloween, että nyt saa kyllä olla pahojakin. Mutta tuo nyt oikeasti on kyllä aika paha. Antti Niskanen, se muuten lapset, että tuo Jonets on vaan vapaalla oleva joulupukki, että olkee kiltisti. Minä on tällä hetkellä syyslomalla oleva joulupukki. Mullahan kesäloma meni jo että ei kesälomaa enää pysty pitämään. Jaffe, kyllä Kinko voi laittaa uuniin. Sisu jäisinä, nyt pistin liian aikaisen superpettymys vittu. Me on pahoillani tuosta. Vesa Konkila sanoi, kyllä se opetti elon katsomusta. Joo. Yhden ainoan tuosta pahemman asian voisin vielä ajatella. Siis, että Vesalla tämä karmea kokemus, yksi ainut pahempi olisi, että oma lapsi on siinä. Kyllä en mie tiedä, miten minä selviäisin, jos... No, mutta ei manata, vaikka on manajien yö. Tämä on yö, jolloin Once a year, on a dark night, we return. We will not sleep. We will not die. This is Halloween. tämä on Halloween, mutta... Tiedättekö tuo kuulukaa, minä nyt voin teille paljastaa tämän. Tämä ei kuulu mitenkään tähän teemaan, mutta me on oikeasti niin hyvä ja kiltti ihminen, että minä haluaisin vain ja ainoastaan ja pelkästään kaikille aina hyvää. Että sitä pahaa en kellekään. Sitä vaan sattuu elämä kauhalla antamaan toisille tai jollekin se sitten ripottelee tällä tavalla vaan niin kuin hyppysellisen kerrallaan. Tasan ei käy onnenlahja. Tämä on niin todettu tämä asia. Ja sen verran voin sanoa, että Konkelon Vesan tiedän ihmisen ja mie osaan kyllä melkein veikata, että paskaa se ei rupea täällä kirjoittelemaan, vaikka on Halloweeni. Joo, kyllä näin on. Jones, onko viinaa? Kyllä siis verta olen täällä koittanut juoda. Tämä nyt näyttää tuossa punaiselta tuossa toisessa ruudussa ja toisessa ruudussa se näyttää siniseltä. Että juonko minä sitten siniveristä vai punaveristä? Mutta eihän tuo alkoholia ole. Ei. Joulupukki Honningon ryyppyreissulla. Onko tämä niinku samalla sävellä menee kuin vanhanainen Honningolla? Herään vieraasta sängystä, enkä tiedä kuinka selvittää tuolle. Jaffe, nälkä. No, määt nyt syömään sitä kinkkua. Ei kukaan voi huihaa kertoa, mikä on pahempaa kuin lasten menetys. Pistäs Jones Trubaduri vähän Halloween-musiikkinäytettä. Olet hyvä ihminen, kiitoksia, kiitos. Vai kellekä sinä sanoit, en tiedä.
No onko nyt hyvä Jeppe? Lenkillä ollessa näin karhunpojan jalkakäytöllä käännyn takaisin, pelkäsimme äitikarhua. Totta kai sinä pelkkää äitikarhua. Myöhemmin juna ajoi karhunpoikien yli Lieksassa. Oi voi. Susia täällä jo onkin, hirvi on juossut pellolla, kyllä. Älä juo mun verta, puolen ihan sininen. Sauhut kysyy, mikä on mielipiteesi kannabiksen käytön dekriminalisoimisesta. Me käytiin tämä kannabiskeskustelu jo läpi. Se on jos se sitä kai pystyy selaamaan, jos se haluat selata, niin minä sain sitten keskustelun kuitenkin tulemaan tänne takaisin turvallisemmille linjoille, että ei YouTube laita koko minun saatanan kanavaa nurin. Kyllä minä siellä omat mielipiteeni kerroin, en rupea niitä toistamaan tässä. Ei mitään. Mutta siitä oli oikeasti, varmaan on siitä 1,5 tuntia aikaa. Jonas oli kyllä perkeleen kunnon äijä, näitä lisää maapallolle. Sitä mieltä minäkin olen. Mutta toisaalta ei ihan samanlaisia. Koska sitten on taas tämä kysynnän ja tarjonnan laki. Että jos tarjontaa on paljon, niin sitten taas tulee se, että se kysyntä kyllästyy siihen, että kun näitä on niin paljon. Mitään ei saa olla paljon, tai mitään ei saa olla liikaa. Ja mikä meissä ihmisissä hienoa on se, että me ollaan kaikki niin erilaisia ihmisiä. Yksi tykkää äitistä ja toinen tyttärestä ja 3 tykkää molemmista ja 4 ottaa vielä isänkin siihen mukaan. Että kyllä siis meitä on niin moneksi, meitä äijiä täällä ja neitoja ja kaikkia, että mikäpäs tässä on ollessa. Siellä on ihmisiä ihan varmasti, jotka sanoo, että Jonet, se on täys paska. Ja ne on yhtä oikeassa kuin sinäkin. Se on heidän oma mielipide siihen, että millä tavalla he katsovat asiaa. Tämmöistä vaan on. Kanabitsa, viina, deal with it. Näin pitää tehdä. Tässä striimissä nimenomaan, varmaan 1,5 tuntia sitten käytiin tämä asia läpi. Grillausvideot, käydään vielä se nyt äkkiä, että en halua sitä dekriminalisoida sen enempää, siis nythän se on kriminalisoitu tuo kannabistuotteet, niin siis dekriminalisoitu. Eli että haluanko sen, että se vapautetaan Suomessa. Mulla on ihan sama, tilastot kertoo sen, että kannabistuotteita nautittaessa väkivaltatilanteita sattuu äärimmäisen harvoin. Alkoholia nautittaessa sattuu äärimmäisen usein. Onko kannabis sitten se portti siihen vahvempiin huumeisiin, niin siihen keskusteluun mie en nyt tässä halua ottaa minkäännäköistä kantaa. Mutta mie en näe mitään syytä, että minkä takia sitä ei voisi laillistaa Suomessa. Mulle se ei käy. Kattele sitten vaikka huomenna tämä video uudestaan sieltä niiltä osin. Mutta niin, okei. Eikö tuossa tullut suhteellisen selventävä noin niin kuin äkikseltä? Paukkuraata grillausvideoissa savustukset, rosvoiset yömän varsinkin hauskoja videoita. Onko 1 vai 2 grillannut tänä vuonna? Savustuksia en ole yhtä tainnut tehdä videoita tälle videolle asti.
rosvapaistia, mulla on aivan helvetinmoinen ikävä. Mie haluaisin niin tehdä rosvapaistia, en pelkästään sen videon takia, totta kai mie videon tekisin, mutta kaupunkiolosuhteissa aika hankalaa. Toki se voisi onnistua, kun tuossa naapureiden kanssa sopisi asioista, mutta okei. Katsotaan jos ensi kesänä. Mulla oli viime kesänä oli tarkoitus, mutta sitten minä olin niiden älyttömien helteiden aikaa, olin tuolla velipojan Dachalla asuntoa pitämässä, niin ei silloin ei jaksanut mitään tehdä. Hui hai, kuules. Huomio, seisomaan käy. Okei, ainakin selkä oikeni. Jonetsi voisi kloonata tuleville sukupolville, sen verran hyvä äijä on. Jonetsi armeija. Ja ilman muuta näillä naamavärjäyksillä. Eikö se olisi niinku aika bueno? Siinä saattaisi jopa leuka loksahtaa jostain. Minun pitää käydä kuseella, ottakaa pikkuhetki. Mä jätän tuon mikinkin auki, niin kuulette kun lorisutaan. Noin. Pääsitte Jonetsin kanssa pissille. Tai pinnekkä pissille, kun me on senkin miettinyt, että kyllä tämän ikäinen äijä ja tämän kokoinen äijä, niin siis miekään kuseella enkä missä pissillä. Vaikka useimmiten tein kyllä istumapissit. Te kuset. Saitko kessujäävät ja palveluksen aikana, vaatko kertauksessa käynyt? Alikessuna tulin pois, sain ihan viimeisten joukossa ne alikessun jämät. Säälistä varmaan sekin. Minä olin varusmiestoimikunnan puheenjohtajana, olin ryhmänjohtajakauden, eli en johtanut mitään ryhmää, vaan hoisin niitä kaikkien yhteisiä asioita. Ja mulla oli 3 kertausharjoituksessa, on käynyt 2 kertaa tuolla Niinisalossa. Siellä opiskeltiin näitä tykistöasioita lisää ja sitten 1 kerran kävin Lapin leirillä, kesäleirillä. Helkatin mukava leiri kaiken kaikkiaan. Minä kysyin siinä Vääpeliltä itse asiassa, kysyin, että mikä tämä on sitten, niin onko meillä joku semmoinen agenda tässä, että se sanoi, että siis se vähän salaperäisesti, että tässä nyt olisi varmasti, niin kuin sullekin voin sanoa sen, että nuku silloin, kun aina voit. Eli siellä testattiin semmoista sietokykyä siihen univajeeseen. 5 päivää myö vaihdettiin asemia. Mie nukuin siinä 5 päivässä, kun olin niin kuin tykin johtajana. Niin mie nukuin korkeintaan 10 tuntia. Ja kertaakaan mie en käynyt teltassa nukkumassa. Vaan mie jää aina siihen tykille ja
pistin jätkät nukkumaan. Että ajattelin, että annetaan niille sitä unta, koska se on se minun voimavara. Mie tarviin ne miehet semmosena hyvänä porukkana. Ja perhana nämä oli niin kuin loppuun asti niin hyviä porukoita, että sieltä vaan Peltonen huuettiin sitten ei Misin asemalla, vaan siellä leiripaikassa, mikä se nyt onkaan se, en minä muista nimeä sille, mutta siellä leiripaikassa sitten huuettiin rivistä esille, että kersantiksi on ylennetty alikersantti. Se ja se ja se ja se ja alikersantti Peltonen. Kyllä. Isänmaallisena ihmisenä helkatin hieno hetki. Mutta hei, tää ei ole mikään kauhutarina. Ja kauhutarinoita pitäisi olla tälle iltaan. Eli tääkinhän itse asiassa ei loppunut suinkaan siihen, vaan sen jälkeen minä pistin sen oman tykkiryhmäni komentoon siitä rivistä ja juottiin sen kapteenin veret, joka huuteli nämä asiat. Käytiin kurkkuun kiinni ja juotiin ne veret sieltä, perkele. Uskotteko? Uskokaa vaan, koska tämä asia on totta. Huiha ja kannabislailleksi se on lääkettä kipuihin, ei huume. Joo, siitä on niin monta asiaa. Rosvo paisti metsässä kunnon kuopassa. Kyllä siis niin aivan. Paukkuraata. Taisit paistaa jotain muikkuja, et savustanut. Ei voi muistaa niin tarkasti. Oon me savusta. Emme muista mistä nyt oli puhekkaan. No onko nyt hyvä? Jep. Lehmiä ja härkiä on teurastettu meillä ja verta laskettu kauhan välityksellä veriletun tekoon. Isäni oli taitava teurastaja. Lehmä nostettiin traktorin peräköllä ylös roikkumaan. Siitä oli helppo. Joo. Mie on kaupunkilaispoika. Eli Joensuussa Niinivaaralla yrittäjäperheeseen syntynyt ja aina on ollut yllin kyllin kaikkea, ei ole niin mistään ollut pulaa eikä puute. Olen äärimmäisen onnellinen siitä asiasta. Mutta sitten totta kai mulla on maaseutuunkin kosketusta aika paljonkin. Mutta ei tämmöistä esimerkiksi teurastuksista. En ole koskaan kanan päällä. Minä itse asiassa, mitäs eläimiä minä olen tappanut? Minä olen tappanut kaloja. Minä olen tappanut kärpäsiä, itikoita, vaaksiaisia, varmaan muurahaisia. Minä olen nylkenyt jäniksiä, mutta en ole tappanut. Nyt en ota niinku kantaa puoleen enkä toiseen. En ole ylpeä enkä ole katkera. Elikää nyt millä tavalla tällä tavalla ottako asiaa, mutta siis kun nämä on niin luonnollisia asioita. Hienoja kommentteja on nämä, että miksi vitussa pitää tällä syksyllä tappaa eläimiä, mennä ja niissä tehdä ruokaa, että ettekö te voi mennä kauppaan ja ostaa sitä lihaa, että ei tarvitse tappaa eläimiä. Tämä kävisi kyllä semmoisen kauhukertomuksena myöskin että ei tarvitse tappaa niitä eläimiä, kun voi lihan ostaa kaupasta. Voi hyvänen aika. No nyt on rock. Pesitkö kädet? Mulla on tää kumihanska käissä. Minun ei tarvii nyt pestä käsiä. Me tällä käydä. Otapa nyt.
Joo, tällä käillä pitelee. Mulla on kumihanska tässä näin. Ei silloin tarvii pestä käsiä. Helvetti. Mä vaan tämmönen majurin kauhea lapsuus, sen voi kertoa vitun upseerit. Vesa Konkelo, mitäs kaikkea armeijan palveluksessa oli paloaukella? Minun aikaa oli puisto, sissit, kuskit ja auk. PST, KRH, sissit ja kiväärimiehet. Elikkä sä oot ollut tuossa Kontiorannassa varmaankin, Vesa. Meillä oli niinku autopuoli, tykkipuoli. Oliko sillä muuta? Ja sitten autopuolella oli sitten siis tämä kumipääkomppania. Eli vittu, siitä on niin pitkä aika. Ykköspatteri ja kakkospatteri. Ykköspatterissa oli nämä mitkä määritti asemat, eli tuliasema miehet. Kakkospatterissa, missä minä olin, siellä oli tykistö, eli nämä itse tykkiryhmän miehet. Ei siellä muuta. Meillä ei granaatinheittimiä eikä tämmöisiä tietysti meillä ollut, eikä sissejä, eikä panssarin torjuntaa. Rovajärven leirillä ylennys, kyllä. Siellä tuli ylennys. Onnittelut ylennys, mutta se tarvii sen johtajakin takia. Ja pantiin sillä hommat lopulta ojennuksen. Kyllä, siis se oli niin onnistunut leiri minulla. Yksi ainut moka. Ja tää moka tuli viimeisissä ammunnoissa. Toisiksi viimeinen tykin laukaus. Ammuttiin siis nämä patruunat, kartussit ladataan siellä joka tykillä. Eli siellä annetaan aina tieto, että mihinkä ollaan antamassa, annetaan suuntimat ja kaikki nämä ja siitä sitten tulee sieltä pääkorsusta tieto, että paljonko laitetaan, ne on 100 gramman vai 200 gramman jööteissä on nuo panostukset aina sinne, että paljonko laitetaan montako pussia sinne laitetaan, ruutia, minkälainen nalli laitetaan ja ne kartussit, eli kartussi on se tykin hylsy, niin ne täytetään sitten siellä ennen ammuntien alkamista. Toisiksi viimeinen laaki. Mie olin siinä mie halusin itse tämän viimeisen ammunnan, kun tiesin, että se on viimeinen ammunta, niin halusin itse laukkoon ne vetää sitä narusta ne tykin ammukset matkaan ja toisiksi viimeinen, niin jumalauta se jyrähti kovasti. Se siis tuntui, että maa tärähti 3 kertaa enemmän kuin mitä aikana ja sitten lyödä viimeinen latinki. Ja sitten tulee se, mitä niin kuin pelätään tuolla yli kaiken. Tuli seis. Se on se komento. Kaikki oli ammuttu jo. Sen jälkeen ei tule komentoa tuli seis. Koska ei ole enää mitä ampua. Mutta tuli komento, että tuli seis. Minä tiesin sen, että jaha, okei. Nyt meni vähän pieleen. Jumalauta, tää vääpeli
se, miltä me kyselin justiinsa silloin leirin alussa, että minkälainen leiri tässä tulee olemaan, se tuli sitten, se oli minun niin kuin 25 senttiä lyhyempi vanha no, ehkä niin kuin tällä hetkellä minun ikäinen kundi. Hyppii tasajalkaa siinä ja sanoo, että perkele Peltonen saatana, että sinne oli mennyt 2 pussia liikaa. Se oli mennyt kilometrin yli siitä ampuma-alueesta. Tää sanoi, että sinä perkele ammuit siellä oli tää maalijoukkue. No eihän ne ole siellä suoraan yli, ne on sivussa, mitkä kahtoo sitä ja antaa ne maalialueet sitten. Se oli kyllä, toisaalta se oli huvittava tilanne, mutta toisaalta se käy tämmöiseen niin kuin Halloween juttu, että oli vähän pelottavakin, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ei mitään, siis sitten siinä ylennysten jaossa minä tajusin sen, että minkä takia sitä vitutti niin paljon. Sitä vitutti niin paljon se, koska se oli kerinyt jo antaa tiedon eteenpäin, että Peltoselle pistetään kessun paperit, kessun jämät. Ja sen viimeisen aamunnan perusteella ne jämät ei olisi kuulunut mulle, vaikka eihän mulla ollut mitään tekemistä sen asian kanssa, koska siellä on ei se Tykin päällikkö ole mukana siinä lataamassa niitä kartusseja, vaan siinä on ne kaikki hommat on jaettu keskenään. Totta kai minun pitäisi Tykin johtajana pitää huoli koko porukasta. No perkele, mie pein kyllä huolen sen viikon ajan sitä porukasta ja hienoa leikkiä. Mie kyllä nautin siitä leiristä, se oli älyttömän hieno. Mulla oli mä otin ensinnäkin mä otin perhovehkeet mukaan. Siis en mitään vapoja enkä muuta, vaan otin siimaa ja otin sitten perhoja ja muita. Ja yksissä asemissa kun oltiin, tiedettiin, että tulee semmoinen 5 tunnin tauko, niin istuttiin notskilla sitten makkaranpaistossa siinä tai jotain, mitä nyt paskaa haastettiin. Ja siinä sitten kysyin siltä tältä samalta vääpeliltä. Että tuossa karttaa kattelee, että tässä menee 300 metrin päässä tuommoinen pikkunen puro. Että olisiko mitään mahdollisuutta, että minä lähtisin käymään siinä vähän onkimassa. Katsotaan, että jos saisi vaikka tammukkaa sieltä. Oi Jessus, sitäkin reissua. Sain luvan. Niin, siis kämmenellä, kun läppäs maastohousuun, niin oli niinku mustanaan itikkaa. Aivan uskomaton määrä itikkaa kyllä ja ötökkää siellä. Onneksi me en ole herkimmästä päästä. En saanut kalaa silloin, että mutta oli mukava. Me otin sen ihan oikeasti lomana. Mulla oli vanhempi tyttö, oli syntynyt justiinsa, olisiko vuoden vanha taisi olla, ja seuraava oli jo sitten tulossa, niin kyllä se oli niinku oikeasti semmoista lomaa. Ja se oli yrittäjälle, silloin oli yrittäjä. Se oli yrittäjälle semmoista varmaa tuloa. Että ei tarvinnut huolehtia siitä, että onko mulla töitä. Kyllä. Hei, täällä on tullut tosi paljon taas viestejä. Tosi paljon viestejä. Siis tosi paljon viestejä. Miten minä näin pitkään puhuin? Joo. Onnittelut, tuo tuli siis jotakin unta. Okei, kauhutarina en saa nukuttua. Se on pääasia. Siis nyt ollaan päästy siihen tavoitteeseen,
Ei tämän yön jälkeen kenenkään pian nukkukka puoleen vuoteen. Riitti, että veti hanskaan vaan. Saatko se, onko jauhomakkara paremmin kuin lihasemakkara? Molemmilla on tilauksensa. Lihaisaa makkaraa pidän parempana, no niin kuin yleismakkarana, mutta jauhomakkarakin käy tiettyihin juttuihin. Seuraava kysymys sulla on tietysti, että no mihin se jauhomakkara käy, mutta kysy sitä sitten seuraavaksi. JRE 4101 kysyy, että jos ei niitä hirviä ja peuroja ihan vaan ammuttaisi siellä mettässä, niin ne hirviä ja peurokolarit räjähtäisi käsiin. Se on kannanhoitoa tuo metsästys, ei siinä siellä nukutakaan voida. Kyllä, näin on. Kannanhoidosta siinä niin kuin puhutaan, ja sen takia onkin myös kannan laskennat ja kaikki nämä, mihin ne perustuu sitten, että paljonko tulee lupia ja näin päin pois. Hui hai, on, voi herra mun, hirveää kun hirveä tapette, jos haluamme luomulihaa, tappakaa karhuja, hirviä, peuroja, älkää valittiko. Aivan. Tarkennuksena itse en ole metästäjä. En minäkään. Mutta siis nämä kommentit, mitä oikeasti on ollut että älkää nyt hyvät ihmiset ostako kaupasta sitä lihaa. Ei kun siis älkää hyvät ihmiset tappako elukoita, koska sen lihan saa kaupasta ostettua. Niin se on se pointti tuossa, että on niin kuin älyhoi, älä jätä. Joo. Reino Hata ja Terveyskeskuksen naistentautien osaston roskiksista saa kuulemma hyviä värikkäitä, vähän käytettyjä kumihanskeja, joissa on kuulemma mukana myös tosi griippihaju. Hieno homma. Pitää pistää mieleen. Itse asiassa pitäisi tutustuttaa itsensä jonkun naistentautien osaston hoitajan kanssa, joka toisi niitä hanskoja käsi tänne näin. Meillä 2 kaljaa sitten elämä ohi. Jos se on siitä ohi, niin oliko se sen arvostakaan? Olisikohan EU-alueella luomun lihakasvatusta porotalous? Luomuin lihakasvatusta porotalous? En tiedä. Hui hai. Voisi kuvaan lähettää poikani itse tekemät asut ja kaipparuntut kurpitset, hyvää happu Halloween ja oolte. Kyllä kuvaan voi lähettää. Mitä sulla on lähetyskanavia? Skype, YouTube, V-Transfer. Eli 2ve transfer.com. Pistä tulemaan. Jos sinä haluat oikeasti, että ne tulee ne kuvat tähän niin minä laitan ilman muuta. vtransfer.com ja minun sähköposti, eli jonez.fin@gmail.com. Pat tulemaan. Kyllä mielellään kuvia näytellään. Vesa sanoi, hitto, että vähän varusmiehiä kuolee. Hitto, että vähän varusmiehiä kuolee armeijassa, kun niin paljon vaan tapahtuu mokia. Joo. Velipojalla sattui aika karmea juttu. Sen paras kaveri siellä tuossa Kontiorannassa Väijyssä vetäisi sarjalla päälle ja tik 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 tik. Joo. Kotona sai kuulla armeijan juttuja, pitääkö täälläkin?
Sinä olet määrännyt ne kartussit sinne. Minä olen määrännyt ne kartussin sisälle tulevat tavarat sinne. Ja jos porukka ei ole totellut määräyksiä, niin kai se on sekin on minun vika, eikö olekin? Mutta hei, ei ruveta tästä nyt kinastelemaan. Mulle tuli ne kessun paperit kuitenkin, kessun jämät, ja olen tyytyväinen asiaan. Tänään en nukuta pyhänpäivä 2. marraskuuta. Okei, helvetin vegaanit. No minkään tuo oli sitten. Kasvi on myös elävä olento, kyllä vegaanit tappaa kanssa aivan. Eli miksi vegaaneitten pitää syödä saatana meidän lihansyöjien ruokaa? Miksi pitää Olkiluotoon tehdä ylivoimalla? Meillähän on sähköä käyttää sitä. Pikkuspedelainaus, niin. Entäs aikanaan Neuvostoliiton armeijan varusmiesten palvelusaika oli 4 vuotta, repikää siitä huumoria. Ja varusmiehet joutuivat esimerkiksi Afganistanin sotaan. Kyllä, siis edelleenkin, niin monesti aikaisemminkin on sanonut, että myö eletään, kulkaa pojat ja tytöt, niin hienossa, upeassa maassa, että ei meillä ole valittamista. Mistä meillä olisi valittamista? Eihän täällä on itse asiassa hirveästi valitettukaan. Ainakaan minun kanavilla. On siellä joku Jonne aina joskus yrittänyt valitella, mutta ei sekään onnistunut. Vaikka täällä on talvella perkeleen kylmä, vaikka kesät on mennyt semmosiksi, että niistä kun ei tiedä, että onko ne kuumia vai kylmiä, vai mitä ne on, sateisia, vai mitä ihmeitä ne on, no eihän niitä ole koskaan tiennyt ennenkään. Ja vaikka tämä on politiikaltaan mitä on, niin kyllä me eletään oikeasti niin hyvässä maassa, että ei tässä hirveästi valittamista ole. Noin. Tulihan se sieltä, kun vähän potki. Minun pitää käydä. Mie en pelkästään lähde tupakalle, vaan minulla on kannu tyhjä. Minun pitää käydä kannuni täyttämässä. Paljonko lappalaiset syövät härkistä YMS hummusta vegaanikakka? Anteeksi, mä repeän. Härkistä. Siellä pistää 40 asteen pakkasessa kodan pystyyn ja sinne rikittävät tuleen. On 5 tuntia mennyt siitä, kun nämä on tullut poroajosta. Ja sitten ottaa härkispurkia tai jotain soijarouhetta ja kehtaatko pistää sitä tulta tänne päin, että saan tämän soijarouheeni tästä lämpimäksi. Voi hyvät hyttyset sentään. Tämä ajatus jäi nyt päähän, minä en saa sitä pois sieltä. Mutta ei siinä mitään, ei siinä mitään. Vesa-konkelo kysyi, mikä lapsena pelottelin TV-ahan. Mulla oli Kasper Käsinukke, itkettäville heikko peikko. Mie en pelännyt Kasperia kyllä. Hui me laulettiin se sun biisisi. Blague Doktor iltaa Jone, terve sinulle. Lauloitteko sen, siis ihan oikeasti kun lauloitte sen Hectorin, kuinka voit väittää? Suomeksi vai englanniksi? Streets of London on englanniksi. How can you tell me you're lonely?
Niin, ja niin edelleen. Mie lähden käymään täyttämään tämän mukiini. Halloween mukiin. Ja tulen ihan pian takaisin. Pitäisikö teille laittaa jotain videoa sinne? Varmaan pitäisi. Suomeksi laulatte. Hienoa, se on uskomattoman hieno biisi. Hectorin Kuinka voit väittää. Kuinka siis voit edes väittää, sä että yksinäinen oot. Ja niin päin pois. Mut, minun pitää tuolta laittaa ja... vieläkö te haluatte työ? En mä edes kysy, koska kyllähän me tiedän. Laitetaan tuolta... Tuo kastikkeen teko jatkuu, kun se vaan jatkuu ja jatkuu. Se on niin hyvä video, että sitä kannattaa katsoa loppuun asti, niin tulen kohta takaisin. Pikkusen laitan sokeria lisää. Makeutta saa olla. Tämmönen peruskastike, niin minun mielestä se ei vaadi sitten että siellä olisi mitään tämmöistä happamuutta, eli esimerkiksi etikkaa tai vaikka viiniä, valkoviiniä, oikein hapokasta valkoviiniä. Minun makuun ei vaadi semmosia. Tai sitten sinne kävisi tietysti, jos kuka haluaa, niin vaikka suolakurkkupurkin lientä, sitähän voi heittää kanssa. Joo, annetaanpa sen vielä siinä kiehua itseänsä kokoon. Eikö olekin upea väri? No niin, nyt tää alkaa olla aika lailla sakeampaa tuo. Pistetään vähän pötyä. Sinne kerma menee luikahtaa. Semmoista sakeutta kuin mitä se pitää olla. Eli tää on hyvä testi. Lusikalla testaa, niin siihen pitää jäädä semmoinen kunnon kalvo tuohon lusikkaan. Sanokaa mitä sanotte näistä rose- ja tuosta viherpippurista, niin että nämä olisi leikkipippureita. Minä aina sanon niitä leikkipippureiksi, mutta kyllä ne antaa hyvän maun tuolla. Chili antaa just sen sopivan takapotkun tuonne kurkkuun, niin kuin tuo kajannepippurikin. Sanotaan nyt kajannepippuri, koska sitä pippuriksi tuossa sanotaan purkissakin. Eli sitten meillä on vuorossa aateloida tämä koko komeus kermalla. Kermahan me ei säästetä. Koko kurkki sinne vaan. Noin. Ja tää on nyt periaatteessa jo täysin valmista. Itse tykkään, että se saa olla sakeampaa, eli annan sen kiehua nyt kokoon vielä tovin ajan. Minkä verran aikaa se sitten tarkoittaa, niin sen näkee sitten, kun se alkaa sitten kiehua ja alkaa saastua. Ja tuossahan on moneksi kertaa, eli yksinäiselle ihmiselle niin kuin minä, niin laitan sitten pakasterasiaan kastiketta tai pakastepussiin ja pakkaseen semmoisen mukavan parinlautasellisen annoksen. Sieltäpä on kiva ottaa sitten älyttömän hyvää pippurikastiketta. Joo, se on liian juoksevaa. Tähän ei jää riittävän paksua kalvoa tuohon lusikkaan. Oi, mutta maku meni niin pehmeäksi, että voi hyvänä aika. Ja siitä kun se vielä kiehuu kasaan pikkusen tuo koko
hoito, niin vot et on hyvä. Ihan 5/5 tuli taas tälläkin kertaa, mutta oliko se yllätys? Mulle ei ainakaan. Ei mulle ainakaan. Ja sitten näissä kermoissa, jos teette kastikkeita, niin käyttäkää ihan kuohukermaa. Tokihan niitä voi niitä 5% ja 15% kerman korvikkeita käyttää, että se ei ole sama. Ne olisi semmoisen arkikäyttöön, mutta sitten tällaisen viikonloppu- ja pyhäruokkaan, niin pistäkää ihan kuohukermaa. Niin. Once a year, Joo. on a dark night, we return. We will not sleep. On se vaan niin We paljon will parempi. not die. Ja This voita is sitten myöskin. Halloween. Älkää nuukaako niissä asioissa, jos haluatte hyvää. Jos teille maku ei ole pääasia, niin tehkää niin kuin haluatte, älkää tehkö niin kuin minä ne. Koska näin tulee hyvää. 5/5. Liha näyttää kyllä hyvältä. Huhuu. Täälläpä muuten ollaan. Taitaa olla mikkikin auki nyt. Yllätys, yllätys. Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa tuon surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. Se on laulu Jonets Rosvosta Roope nimeltään. Kyllä. Oli ihana, kuinka voit edes väittää, kyllä. Kari ja Hektorin yhteisviritäminen on niin pirun hyvä. Ai saatana näitä aikoja. Se on Kajanne, eikä Kaijanne. Se on Kauanne, eikä Kajanne pippuri. Purkissa lukee Kajanne pippuri. Sehän ei ole pippuria, vaan Kajanne on chilimauste. Mutta siellä kyllä lukee Kajanne pippuri. Ja se on estabilisoitunut Suomen kulinaristiseen keittokirjaan, että se olisi Kajanne pippuri. No niin, kyllä Kari Tapiakin perkeleen hyvä laulaja oli. Hitto kun piti kuolla, no onneksi meillä on vielä Hector. Pappinakin kuinka kustaan. Lumi teki enkeli eteiseen. Puli teki enkeli eteiseen, niin. Eka kertaa kuuntelin tuon Ralph MC Streets of London, hito hyvä biisi. Se on kyllä hito hyvä biisi, se on siis... Se on minun bravureita tuolla. Me muistan tuolla Kajaanissa pubissa, mikä se oli, mikä siinä on en muista sitä pubin nimeä nyt, mutta siellä lauloin, tuli niin kuin sillä tavalla, että siinä oli englannin ja suomenkieliset tekstit. 2 ensimmäistä säkeistä jo lauloi englanniksi ja sitten vaihoin ne 2 viimeistä suomenkieliseksi. Siinä vaiheessa, kun tuli sitten, siis koko perkeleen yleisö siellä aplodeerasi sitten, kun me vaihoin suomenkielisesti, niin, siis niin kylmät väreet menee itsellä siinä että yes. Siis,
Hitsi viekköön. Hienoja elämyksiä. Älyttömästi harmittaa se, että kun meidän ravintoloissa enää käy, niin kun me mielellään kävisin tuon karaoken takia, mutta kun me tiedän, mitä siinä tapahtuu, kun me lähden ravintolaan, me tuun muijan kanssa takaisin ja sitten me on taas liimatunut siihen kiinni ja sitten menee taas 3 vuotta elämästä ja sitten itketään ja nämä on niin monta kertaa koettu nämä hommat. En minä lähde enää laulamaan etes sinne. Niin. Eikä kannata teidänkään mennä. Äläkää menkö. Ihan ei ole ensin reseptit laula. Okei. Kajaanin pippuri ja Kainoista estabilisoitunut. Eikö se ole hienoja sanoja? Minä olen varta vasten, teitä vasten näitä opetellut päivät pitkät tuossa sanakirjasta. Suomi, hieno Suomi sanakirjasta. Estabilisoitunut. Niin se siis lausutaan kajanne, eikä kajenne, eikä kajanne. Kajenne. Otapas. Kajenne, eikä kajänne. Siinäkin se ero oli. Kajenne, eikä kajanne. No, ei puhuta isosta virheestä. Kajannepippuria se on mulle. Kajannepippuria. Kajannepippurista minä olen aina puhunut. Kajannemausteesta. Yksi minun perusmausteesta muuten antaa just sen hienon takapotkun sinne ilman, että se pilaa sitä tai tekee liian ylivoimaiseksi sitä makua. Mitenkä näitä nyt sanottaisiin? Onks kunnossa? Kiitos. Nyt on selkäkin kunnossa ja äijä on kunnossa. Pää on suurin piirtein kunnossa ja muutenkin tässä ei ole kunnossa. Nyt me on kunnossa. Laula meille, saadaan kauhua. Ei voi pitkiä pätkiä aina laulaa, kun se on kuitenkin jonkun toisen omistama se biisi. Johan nyt kauhuja puhut. Pitää jatkaa karaoke-uraa. Siis pitää jatkaa, kyllä. Minä olen aivan samaa mieltä. Minä olen voittanut karaoke-kilpailuita useamminkin kuin kerran, useamminkin kuin 2 kertaa. Ja on ollut enempi laulajia kuin 1. Kyllä minä tiedän, että minä on hyvä laulaja, hyvä lauluääni. Mutta se, siis näitä pitäisi vaan niin kuin harjoitella ja laulaa enempi. Joo. Kajenne. Okei. Me koitan muistaa tuon kajennen, eikä kajanne. Kun kajanne tulee kyllä, siis se tulee niin luonnostaan. Kajannepippuri. Kajenne. Me koitan muistaa tuo, mutta tällaisen kun, miksi te silloin sanotte, kun me on jo niin kuin kohtalaisessa nousuhumalassa, ja sitten oletatte tietysti, että kyllähän tuo nyt muistaa sen, kun muisti on jo harventunut muutenkin niin pahasti, että antakaa anteeksi mulle kaikki. Chidiä se kumminkin on lopulta. Jep. Minäkin, no laulan nyt. Ei sillä ole väliä, mutta särähtää korvaan. Joo, ei silloin niin väliä. Moni asia särähtää korvaan ja tiedättekö te, kun oikeasti nämä tämmöiset pienet asiat voi oikeasti muodostua niin isoiksi asioiksi. Esimerkiksi, että jonkun tuommoisen takia
joku voi tosissaan hylätä vaikka niin kuin minun kanavan katselun. Tämän nyt otan vain esimerkkinä. Te tiedätte kyllä monta semmoista kanavaa, jota työkin olette kattonut, ja siellä on tullut joku semmoinen pieni asia, siis tosi pieni asia, joka vaan on alkanut särähtämään sinne korvaan. Mulla on niitä. Ja sitten on hirveän vaikea taas niin kuin uudestaan aloittaa sitä kanavan katselua sillä, että olisiko siellä nyt jotain uutta. Ja sitten kun se tulee ensimmäisen kerran, se mikä on särähtänyt korvaan, joku ihan siis todella pieni asia, niin silloin lentää luurit päästä pois ja aha, antaapa olla, otetaan seuraava. Eikä näin muuten ole. Näin se menee. Ja siksi niin kun minä olen pyrkinyt koittamaan esimerkiksi tuommoisiin maneereihin kiinnittää huomiota. Aloitetaan video, että no joo, okei. Näillä tietyillä pienillä sanoilla, niin ne me on koittanut leikata pois sieltä sitten. Se on oikeasti niin pienestä kiinni. Ja siksi pitäisikin niin kuin, tämmöisenä sisällön tuottajana, niin kuin minä olen, mikä tuottaa sisältöä YouTubeen, niin minun pitäisi koko ajan itse olla hereillä siinä ja itse olla varpaillaan siinä ja itse koittaa se niin kuin oma käyttäytyminen pitää niin vaihtelevana, että se ei aiheuta noita, vittu kun mie tiedän, miten vaikeeta on oikeasti semmoista kuunnella, joka esimerkiksi aloittaa aina samalla tavalla, jolla on se ihan tietty maneeri siinä, siis samaa asiaa tehdään joka kerta, joka on joku justiinsa, että no niin on ehkä se yleisin, tai itsekin syyllistyn siihen. Myönnän sen. Se tulee niin helposti. Kun se kuvaustilanne on semmoinen, että siellä nyt pitää jotenkin aloittaa. No niin, katsotaanpa nyt tämä homma tästä vielä läpi. No niin, nyt sitten siirrytään tähän. No niin, nyt kun on tehty nämä kaikki tässä, niin katsotaanpas tämä vielä täältä, että tämä nyt on ihan erilainen homma kuin mitä tuo äskeinen oli. Eikä ookin. Varmasti tunnette tämän tutuksi hirveän monien kanssa. No, niin. Mutta kun niistä on niin älyttömän vaikea päästä irti. Ne vaan yksinkertaisesti tulee ja se pitäisi sitten siinä leikkausvaiheessa osata, kun se kuitenkin niin kuin kahtoo ja kuuntelee, niin heittää helvettiin nämä noniin alut sieltä ja okei ja kaikki tämä, vaikka siinä tulisi semmoinen jump cutti, että liikutaan tällä tavalla, niin pitäisi sieltä kuitenkin ottaa ne pois. Se on vähemmän häiritsevä se jump cutti kuin se jatkuva ainainen sama. Me on hirveän kriittinen monessa suhteessa. Minun täytyy sanoa, että minä on niin kuin enempi ja enempi tulossa itteeni ärsyttäväksi perfektionistiksi noissa videoiden tekemisessä. Saatana, kun semmoisessa 5 minuutin videossa menee 4 tuntia
editoidessa sitä ja miettiessä, että onko tämä nyt järjestys oikein ja niin onko siinä enää mitään järkeä. En laula nyt. Nyt ei laulata. Ei laulata. Jep, hauska tapata. Vanha tuttu, sanoo Mamu. No, mut sä oot ihku kaahistus. Tosi mukava, Joonas, kun pidät niitä livejä ja teet videoita sen, minkä jaksat ja pystyt pikkuasioiden takia. Ei kannata tilausta peruttaa, mutta voi kai huomauttaa ilman muuta ja pitääkin huomauttaa, koska kaikkea ei itse kuitenkaan pysty, vaikka sen niin kuin raakavedoksenkin katsoisi vaikka miten monta kertaa läpi, niin ei silti pysty niin kuin näkemään muilla kuin niillä omilla silmillä. Ja kun sen on kerran tehnyt itselle hyväksi, niin silloinhan se on hyvä, eikö niin? Niin se menee. Mutta siis ilman muuta pitää sanoa asiasta, jos on jotakin sanottavaa, koska sehän menee tällä tavalla, että no voi vittu, on silläkin otsaa sitten saatana ruveta tuommoisesta pikkuasiasta sanomaan. Tämä on se ensireaktio. Mutta totta kai se jääpi sitten päähän ja takaraivoon. Ei sitä, siis tuommoista ei niin kuin heti heitetä pois sieltä päästä, vaikka sen itse hylkääkin siinä heti käsittelyvaiheessa. Se jää sinne pyörimään ja seuraavan kerran katsoo sitten kriittisemmin just niiltä kohin niitä asioita. Ja sehän on pelkästään vain ja ainoastaan yhden ihmisen subjektiivinen näkemys asiaan, millä hän näkisi, että voisi olla parempi, mutta itsekin sitä katsoo sitten niiltä osin kriittisemmin. Ja toivottavasti, siis, tämä on semmoinen kehityskäyrä kuitenkin koko ajan. Ne. Ilman muuta pitää sanoa, pitää uskoa, että jos ei siihen kehtaa sanoa siihen kommenttilistaan, niin mulla on joka ainussa videossa on kanavat, mihin ne voi sanoa. Siellä on sähköpostit, siellä on Skypet, siellä on monet muut, millä niitä voi sanoa niitä asioita. Että pystyy niin kuin henkilökohtaisesti laittamaan sen viestin. Niin. Eiks niin? Jaa, täällä on viestiä tullut tosi paljon. Höpö saatana. Joo, tuo oli hyvin sanottu. Online TV-kokki J. Pekkala sanoo Notta. Kaijanne. Kaija Janne. Adottotta se on päin seiniä ihan. Kaija Janne. Pekkala Janne on, Jannehan se on. Niin, ja sitten mikä se toinen kaveri siinä oli? Mut niillä oli tää telkkarishow. Oliko se Potut pottuina sitten nimeltään se show? Nimittäin. Minä olen vastannut sitten asiakaskyselyyn sinne Kajaanissa ollessa. Tämä tapahtui, eli se on 2000-luvun 4-5, jotain semmoista. Niin sieltä sitten tuli Essu. Ja minut mainittiin sitten seuraavassa lähetyksessä. Kyllä. Aivan mahtavia videoita, mahtavia
pätkiä kyllä teki pojat, että se oli niin maanläheistä ruoantekoa kuin vaan voi olla. Paitsi mullahan on vielä maanläheisempää. Hui haisee, hei sä oot äijä. Kontenttia. Mä nyt päläpätä, oot huikee. No hyvä, hieno juttu. Minusta leikataan liikaa videoita. Joo, tuo on kun siinäkin siis se leikkauspöytä ja värimäärittelyt ja kaikki tämmöinen, se on se viimeinen, missä niinku tehdään se video. Sitä ei tehdä siinä kuvausvaiheessa, jos ei sitten tehdä jotain nopeata pikasta höpöttelyä, tuommoista mitä tahansa, mutta leikkausvaiheessahan se tehdään. Mutta sitten me veikkaan, että sinä tarkoitat sitä, et suinkaan sitä leikkausta, että liikaa leikataan videota, vaan se, että liikaa editoidaan videota, että siellä tulee sitä että niinku, kuvaus on, kamera on tässä ja sitten on niinku, joka sanan väliin se otetaan niinku, hyppy lähemmäs. Niitäkin voi käyttää, mutta niissä pitää olla tosi varovainen näissä että ne ei tustaa sitten maneereiksi, eli semmosiksi niin kuin, no katsokaa joku, mikä se maneeri on suomeksi. Kyllä te tiedätte suuri osa ainakin. Videot pitäisi tulla sellaisena, kun ne on luonnostaan. Joo. Siinäkin oot ihan oikeassa. Mie tänään päivitin läppärin. Eli mulle tuli, nyt tää puhutaan munille meni. Nyt mentiin munille muuten. Niin mulle tänään tuli SSD-levy ja päivitin läppärin, mikä on saanut lahjoituksena. Ne laitoin jo aikaisemmin 4 gigaa muistia 2 gigan lisäksi, tai 2 gigan sijaan. Ja laitoin nyt SSD-levyn ja SSD-levylle sitten laitoin ihan uunituoreen Windows 10 ja siitä tein videon. Niin. Jos se olisi tullut sellaisenaan kuin se on, niin siitä olisi tullut 1,5 tuntia pitkä video. Että kyllä sieltä niinku piti pätkiä sitten niitä pätkiä pois. Ja, että on siinä leikkauksessa on ihan asia. Siitä tuli sittenkin, taisi tulla yli 20-minuuttinen video. En vielä ole laittanut sitä tuonne tulemaan. Älä mieti. Joo, kyllä minä mietin niin paljon asioita. Älä mieti liikoja, sanotaan. Minä mietin siis tosi paljon asioita just sen takia, koska minä en halua taas sitten jumia siihen mihinkään pelkästään yhteen ja ainoastaan tiettyyn. Yksi asia muuten, mikä on hirveän ärsyttävää monella, on just tämä käsien heiluttaminen. Niitä heilutetaan ihan täysin liikaa. Et kyllä oikeasti pitää miettiäkin asioita, mutta no niin, taas se nousee. Silloin kun innostuu asiasta, niin älyttömän vaikea on pidätellä itteensä siinä kameraeessä. Ja kun minä en oikeastaan tee videoita muuten kuin, että minä on niin kuin saanut tosi kipinän siihen sen videon tekoon. On se sitten ruokavideo tai höpöttely tai joku muu ihan asiasta puhuttu video. Ja sitten nämä livethän on niin kuin asia erikseen. Että täällä niin kuin huomaatte, niin minä innostun
niin näistä asioista, että Hohohoho. Mulla unohtuu ne kauhut edes näyttää kaikki teille, mitä on. Joo. Ari-Pekka Laakso, miksi pitää miettiä? Siellä nyt tosi moni on sanonut sitä miettimisestä. Me on eri mieltä. Pikkusen ainakin niin kuin pitää pohtia ja etenkin pitää pohtia ja miettiä sitä, että millä tavalla tämän asian haluaa esittää. Niin kuin esimerkiksi näissä jokapäiväisissä videoissa, mitä nyt en joka päivä suitkaan tule, mutta näissä arkivideoissa, niin minä olen miettinyt asian niin, että kirosanoja siellä ei esiinny, jos se ei niin kuin todella kuulu siihen hetkeen ja siihen paikkaan. Täällä livessä niitä nyt luiskahtelee enempikin, mutta kun se katsojakunta on kuitenkin sieltä sanotaan 12–95, niin nimenomaan tämä nuorin pää pitää silleen, että niiden vanhemmatkin hyväksyy, että ne katsoo Jonetsin videoita. Joitakin tämmöisiä asioita, niin kun, kyllä nämä pitää niin kun oikeasti miettiä nämä asiat ja käydä läpi ja iskostaa itselle ja tehdä selväksi, että näin tehdään tämä asia. Kyllä te ymmärrätte, mitä minä tarkoitan. Luultavasti. Osa siellä on luultavasti aika tyhmäkin porukkaa, mutta me veikkaan, että osa on jopa fiksuakin. Ja osa on samanlaista kuin minä. Eli sitä tyhmempää porukkaa. Mutta siis näin tämä asia vaan menee. Nyt päläpätään. Hyvänä aikateekaan. On taas vääritetty tarkistettavaksi. Aha, jaa. Herranen aika, täällä on tullut näin paljon. Tuo on pakko laittaa julki. Kulli lentää taivaalta, huudahti Viron kaunotar. Suomalainen poikaystävä ihmetteli, onpa munan puutteessa hänen tuleva akkansa, kun näkee kullin lentävän taivaalla. Suomeksi kotka lentää taivaalla. Okei. Ja maitohan siellä piim. Ollaanko ammattikallo? Ammattikallo. Makupalat, joo. Makupalat oli se niitten. Timo Nykyri oli se toinen. Aivan oikein. Nyt ollaan asian ytimessä. No se siitä. Meillä sanottiin aina, että nyt tulee voi kokit. Siis se Nykyrien ja Pekkalan kokkiohjelma, kun usein homma alkoi, että siivu voita pannulle ja siitä lähetään aivan voikokit. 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 Siivu voita pannulle. Ne ei kyllä turhaan voita ujostelun laittaa. Toisin kuin nämä meidän alkuperäiset TV-kokit. Mitä Jaffa Jofferi? Maneeri, ratsasta ja patsas. Joo, siinä tuli aika monta kertaa sanottu se maneeri. Jaffa Jofferilla viimeinen olut. Se on kyllä synti. Huihai, muistatko ne keuhkojen, miten se sanotaan suomeksi, poisto ja vaihto, siirto, siinä kauhua. Keuhkojen. Miten se sanotaan suomeksi, poisto ja vaihto? En tuommoista kyllä mene muista. Makupalat ohjelmaa tuli perskantainen katsottua. Kyllä, että se oli hieno ohjelma. Minä olen miettinyt sinua paljon.
niin paljon enemmän kuin ketään muuta. Oi oikein Oda Plus perään. Flydaune lipsahdus. Jonets, sinä tykkäät puhua vain itsestäsi. Voi olla. Siis siihen tämä perustuu, tämä koko interaktiivinen systeemi tässä, että puhutaan myös teistä. Me voisin heittää tuohon myöskin sen, että hei, sinä katsoja siellä, sinä haluat katsoa ja kuunnella minua ja minun juttuja. Eiks niin? Totta kai täällä jutellaan. Mie laitoin teaseriin, että laita sinun oma Halloween-tarinasi. Minä luen sen sitten. Siinä ei olisi puhuttu minusta pätkääkään. Mulla ei hirveästi ole tarinoista monista muista ihmisistä kuin itsestäni, niin aika vaikea on lähteä taas sille linjalle, että... Mutta hieno huomio. Ei siinä mitään. Puidaan peistä. Terveellinen itsekkyys antaa viimeisenkin vaatteen. Nyt mennään Juise Leskiseen. Voi Jeesus, että mulla on ikävä Juisen sanallista arkkua. Sieltä kyllä löytyy just kaikkea tämmöistä. Miten paljon olemme menettäneetkään siinä, kun semmoinen verbaalikoomikko kuoli. Mikä biisi se muuten oli? Tarinoita riittää. Mikä sinun horoskooppi? Uskotko siihen, miten se liittyy Halloweeniin? En minä usko, että se liittyy Halloweeniin hirveästi. Se liittyy moniin muihin asioihin varmaan aika paljon enempi. Horoskoopitani olen leijona, eli heinäkuun lopussa syntynyt. Alkupään leijonia olen. Eli niitä parhaita leijonia totta kai. Mitä voi ollakaan. Joo, jatkan nyt sun liveä, kiitos. Pöllö. Ja tasoissa ollaan, ei hätää. Joona Mononen. Niin. Ollaan tasoissa. Ei siinä mitään. Tarko. No niin, siellä tulee JRE 410. Kyllä kolmosen Jaska ja Vanaman Veksin vanhoja juttuja tulee katsottua aina kun niitä näkee. 80-luvulta muistan Pata Kakkosen alkuviisin. Siitä juottaa oma kokkailuinnostus. Kyllä. Niitähän on Areenassa ja tuolla, mikä se on, tää Ylen elävässä arkistossa. Sieltä löytyy niitä aika paljonkin. Kannattaa katsella, jos tulee semmosia puuskia, että pitäisi saada vähän vanhaa tänne elämään, omaa elämään. Rakkauden ammattilainen, joo, siinähän se on tosiaan tuo värssy. Vanhat Vanaman videot on hauskoja, varsinkin niiden juhannusjutut on, ja sitten siellä on aivan siis niin mainioita joulujuttuja ja kaikkea tämmöisiä, ja se niiden sanailu, mitä on semmoista pikkusta piilovittuilua keskenään, että no sinä voita laitat sinne sitten ihan reilummasti, niin
No en laittanut kuin 2 lusikasta, mutta pitäähän voita tässä ollakin. Aivan mielettömän hienoja. Onko nyt ihan varma, että oot kunnossa? Ei oo, ei. Vähän itse asiassa siis mulla on ollut flunssan tunnetta nyt tänään ja pientä puristusta ollut nyt tässä keskellä rintakehää. En minä sitä halua nyt teille tuoda tähän. Mutta kyllä tässä nyt suunnilleen kunnossa on. Aika paljon vaan nielettää. Näitä tulee sylkkeä, en tiedä mikä on. Mutta melko varmasti ihan ohimenevää on se. Moniko osaa tuon lukee ilman, että sen laulaa mielessään. Pikku kakkosen posti lokero 347 00101 Tampere 3301. Varasun takana on tumma ihonen. Ei oo, nämä on vaaleaihoiset täällä takana. Täällä on tuo on tumma ihonen tuossa. On täällä on vaikka mitä. Mutta vähän puristaa oikeasti. Kun on fiksu, niin sanon 3 hyvää elokuvaa, mitkä on tehnyt sinun vaikutuksen. Me olin varmaan toisella 10, kun näin ensimmäisen kerran tämä It, vai oliko se, The Thing, suomeksi Se toisesta maailmasta, mustavalkoinen leffa. Plotti on semmoinen, että ollaan varmaan Etelämantereella tai Pohjoisnavalla tai jompikumpi, mutta kuitenkin siellä niinku tämä tutkijaryhmä näkee tutkasta, kun tulee objekti jäähän ja lähtevät tutkimaan sitä. Sieltä leikkaavat sitten jotenkin jääkimpalleen sieltä irti siitä jäästä ja tuovat sen sitten sinne beissiin ja siellä sitten pääsee sulamaan ja sitten nämä koittaa tappaa sitä. Tämä oli pentuna semmonen niin järkyttävä, että mulla jäi seuraava yö nukkumatta. Mitä ei tapahdu mulla monesti. Ei ole tapahtunut edes pentuna monesti, niin se oli semmonen. Mutta toinen, mikä oli hohto, se on, ja sitten mitä useimmin sen on kahtonut sen hohton, siitä on päässyt niinku, ja sitten etenkin kun on lukenut taustoja ja kaikkia tuommoisia, että miten se yhteys sieltä siihen neekeri tummaihoiseen patuun on niin se on ollut semmoinen järkyttävä leffa.
Ja kyllä sitten niin kuin Manaja ykkönen nimenomaan. Se oli semmoinen, mikä kanssa, mihin ihan liikaa samaistui. No, mutta mahtako Mervi Tapala kummittelee jossain? Mervikin sitten. Onko Mervitty kuollut? Onko se lähtenyt Matin mukaan? Milloin Mervi on kuollut? Hauskoja on myös Aake Kallio ja Sakari Kuosmasen videot, kyllä. Mie tykkään molemmista tosi paljon. Varsinkin ruoanlaitto sellaiset. Ootko jättänyt ne kuva-arvotukset kokonaan pois? En oo jättänyt. Tässä vaan on ollut kaikkea teidän kanssa. Ei nyt, jos puristaa, niin huolissani olen Kingin leffat, kirjat parempia. Kyllä on kirjat lukenut. No en kaikkia Kingejä ole lukenut kyllä, mutta aika monta on. Tykkään lukea. Ei, älkää nyt ambulanssi tilaamaan. Me käyn pikkusen kävelemässä tuossa ulkona. Laitan noita No nyt on se on. Me laitan tuon pyörimään nyt. Pikkusen tuosta. Pippuria laitoin pintaan, sisälle musta pippuri ja suola nestettä ruutalla. Sitä pippuriseosta laitoin tuon pintaan. Kahtotke miten hyvän näköinen. Joo. Siitäpä tehdään annos. Noin, siinä on salatit ja lihat. Tuosta nuo ranskan perunat. Vähän laittoin KGM:n grillimaustetta siihen sekaan. Ja sitten tätä upeaa ruskea kastiketta täältä. Oi, kahtokkeen nyt miten hyvän näköistä. Pikkusen laitan tuohon perunoillekin. No me tosiaan ihan kattilassa keitin rasvassa, öljyssä. No perunat ja suolaa ja grillimaustetta. Voi että taivaisen hyvää. 5/5. Kyllä nyt kelepaa. Kiitos kun katsoit. Thank you for watching. Vilkaisepas sitten seuraavaksi vaikka jompikumpi näistä. Karjalanpaistilihat oli ja siitähän se ajatus sitten läksi, kun oli tuommoiset uunijuurekset. Niin teinpä sitten tämmöisen, ruskistelin nuo karjalanpaistilihat, pistin uunijuureksi ja siinä on lanttua, porkkanaa, selleriä, taisi olla ei artisokkaa, vaan jotakin kuitenkin vielä. Ja sitten laitoin paseerattua tomaattia, purkillisen sinne ja lihaliemikuution ja mitäs me laitoin?
mustapippuri ja chili, ei chiliä vaan kajannea ja valkosipulin rouhetta. Nyt tää saa muhia sitten. Tai itse asiassa me tyrkkää sen uuniin muhimaan. Saamme muhia siellä muutaman tunnin. Niin sitten tulee tuommoinen, ei karjalanpaisti, vaan juures lihaa. Mikä tuo nyt on? Tuommoinen sekoitus. Niin, ja paprikaa laitetaan sitten, suippupaprikkaa. Ja varmasti tulee hyvää. Helppoa, nopeata, tai pitkä aikahan siinä menee, kun tää valmistuu, mutta tosi helppo valmistaa. Suosittelen. Happy Halloween. I'm back. Olen selkä. Me on ihan kunnossa. Ei mitään hätää. Minkäännäköistä hätää ei oo. Otetaanpa nyt ihan alusta. Mistähän me keskusteltiin äsken? Mulla on tuokin tuolla. Ei kun tuo pitää olla. Jostain me keskusteltiin äsken. Eikä Hohdosta tullut joku uusi versio? Hohdosta taisi tulla se kissaversio. Missä on kissan kanssa. Kissa on siellä niinku. Joo. Joo. Ei, Matti ei päässyt Merviä karkkuun kuitenkin. Hyvästihän Jonetsi tikittäkään. Kyllä. Se on mie veikkaan, että nyt on veren puutetta. Otetaanhan taas vähän verta, niin päästään tästäkin. Entäs tuo kylmäsavustus, onko Jonets kokeillut? Jonetsi ei ole kokeillut koskaan kylmäsavustusta itse, ja se minua harmittaa aivan hirveästi. Mulla oli niin hienot suunnitelmat siellä Kiihtelysvaarassa asuessa, että rakentelen kylmäsavustuslaitteet sinne itselle, ja niitä tullut koskaan rakennettua sitten ei ollut mistään kiinni niin kuin edes rahasta tai muusta, vaan ihan omasta laiskuudesta. Perkele, kun puuttuu tuo vasen käsi. No. Otetaan sitten oikealla. Eikä siinä sen kummempaa oo. Oikeakätinen minä muutenkin on, että ei siinä oo.
on vaikka se vasen tikuttelee, niin antaa vasemman tikutella. Eiks niin? Mitä oven takana on? Aivan. Oven takana on kauhua. Älkää menkö oven taakse. Oo. Mistä me puhuttiin äsken? Kylmäsavustuksessa. Lanssi paikalessa. Mikä on lanssi? No tuossa no. Kammi pikkusen tuossa kävelen. Emme uskalla jättää teitä enempää. Vittu, tilatta sen lanssin muuten tänne ihan väkisellä. Jonetsi on kunnossa. Tää on Halloween. Mie sanoin teille ihan alussa ja minä olen sanonut 2 kertaa senkin jälkeen, että mikään, mikä täällä tapahtuu tänään, ei ole totta. Mutta minun rupesi jo itteeni pelottamaan, että työ oikeasti tilata lanssin. Jäittepäs kiinni. Joo. Ei, minä tiedän, että tämmöistä ei saisi tehdä, mutta hei, nyt on Halloween-yö. Me oli ihan pakko tehdä tämä. Mulla oli oikeasti tarkoitus, että minä rojahan tuohon lattialle, mutta näistä viesteistä, mitä teiltä tuli, niin minä en enää uskaltanut tehdä sitä, kun välittömästi olisi tullut soitto sitten, että antakaa anteeksi, mutta hei, tää on kauhujen yö. Koittakaa muistaa se. Anteeksi. Ei ole puutunut kumpikaan käsi. Joo. Joo. Anteeksi hirveästi. Selvinkin päin tuo oli hirveän hyvä idea. Ja kyllä täytyy sanoa, että näin pienessä nousuhumalassa, niin
Tää muuten osui ja uppos. Ihan selkeästi. Meinas tulla paskat housuun. Omissa kuvitelmissani mie vielä pitemmälle tuon tein. Ja mie lupaan sen, että ikinä koskaan tästä eteenpäin en tuu näyttelemään tämmöistä. Puhutaan vakavista asioista. Mutta nyt sattuu olemaan tämä Halloween yö, niin voi vittu Jonet. Minusta se oli kyllä hyvä. Ja paljon parempi kuin mikään näistä nukeista tai muista, mitkä siellä roikkuu. Vittuksina mäyrä. Hyvää iltaa, Janttu kysyy, mitä Jonetsen ukolle kuuluu. Jonetsen ukolle kuuluu tosi hyvää. Minä olen juuri palannut suurin piirtein kuolleista. Joo. Onnistut pelottelemaan. Hyvä! Niin pitikin. Kiitos. Siis työ pettää huolta minusta. Tämä piti mennä vähän pitemmälle vielä, mutta mie en enää uskaltanut, jos sitten saanut sydänkohtauksen kohta itsekin. Tai työ on sitten saanut sydänkohtauksen, eihän minä saa. Saatana, onko nyt hyvä? No nyt on itse asiassa nyt on tosi hyvää. Mie on oikeasti pahoillani, vaikka naurankin tässä. Anteeksi. Aika paljon joutu käyttämättä ihan kaikkea tässä. Pasmat housussa. Luulin, että viinikin lähti päähän. Joo, okei, niin. Ei hullu tarvii usuttaa. Lanssi vaan, no ei laisinkaan. Ei minä lanssia soita, vaikka masentunut oli. Eihän nämä muuten ylikomissaariksi pääsiskään. Luuli. Joo. Toivottavasti ei nyt tule oikeasti jotain sydäriä. Vittu, että usko sitä kuitenkaan sitten, jos tulee. Huh. Oi, mennäänkö niitä kuva-arvoituksia pitää? Nauru, niin minäkin. Totta kai kuva-arvoituksia pidetään. Hui kauheeta. Et ole ainut, joka tukahtuu nauru. Huh. Nyt tekisi mieli sanoa, että olisitpa nähnyt ilmeenne. En minäkään niitä nähnyt, mutta siis, vilpitön kiitos kaikille, jotka oli huolissaan. Koska niin pitää ollakin. Ihan oikeasti ei tuommoista pidä jättää huomioimatta.
Ja vilpitön anteeksi pyytö ihan kaikilta. Mie en pyytele tää enempää anteeksi nyt tästä asiasta. Tää oli täysin harkittu teko. Ja ihan selvimpää harkittu tää asia. Minun piti vielä romahtaa lattialle, mutta minä en oikeasti uskaltanut tehdä sitä. Te olisitte saanut saatana sydänkohtauksen siellä puoleen. Ei tuu pulukkistakaan kyllä nyt. Hybridikeskustelainen voi heti, jos joku nyt se lanssisoiti ja nämet tuon. No, tiedätte, siis minä ajattelin sitä asiaa tuossa, kun kävin röökillä, että kun tulevat tämän näköisen äijän täältä hakemaan, niin mihinkä ne viepi? Ei varmasti mihinkään arvauskeskukseen, vaan kyllä ne suoraan viepi johonkin. Ei saatana, tää menee kyllä sitten tuonne psykiatriselle osastolle nyt. Ai hyvänen aika. Otan vielä lasit pois, että näette silmäni kunnolla. Minä lupaan, että ei tule toistumaan Jonetsin lähetyksessä. Ei arkilähetyksessä ainakaan ei saa tehdä tämmöistä. Kyllä se on nämä tämmöiset kauhulähetykset korkeintaan. Ja sittenkin onneksi pein Jären tuossa, että ei tuskin kukaan sitä lanssia. Kehtakin nauraa perskeles. Kehtake. Mitä savolaisukko sanoo, kun muijaukko ei paljon naarata. Nee. Ja sitten kun pintapelastajat soittaa, että rouva löydetty, otettu irti 3 kiloa nahkiaisia, niin isäntä sanoo siihen, asia selvä, laittakaa pyytö takaisin järveen. Vittu. Minä sanoin ainakin 2 kertaa tässä videossa, että mikään mitä tänään tulee tapahtumaan ei ole totta, että myöskään tuo ei ollut totta. Hei, eikä tääkään ei ole totta. Nyt nimittäin ollaan jännän äärellä, siellä ollaan jo 2 reikää paljastettu piilokuvasta. Ruvetaanpas menemään takaisin tähän arkirytmiin. Paljastetaan 3. kuva sieltä. Ei, tuo nyt meni liian helpoksi. Paljonhan ambulanssi vienyt suoraan, jos olisi tullut. Paihola. No Paiholahan ei enää ole, niin kun, sehän on vastaanottokeskus, että toivottavasti ei sinne olisi vienyt. Sinne, mutta Paihola tai yläjuoksu, nämä sanottiin aikaisemmin, että kun ne oli mielenterveyspotilaille varattuja paikkoja. En kahtanut alusta. Mikä vittu piilokuva. No tässä on tämä seuraava piilokuva. Tähän minä en anna mitään vinkkejä. Kyllä te joudutte noista kuvista ihan gatselemaan. Gommista ja bommista se kissa. Voisi olla, mutta ei ole. Minun mielestä tämä on, nyt on jo ihan liian helppo. Lepakko. Lepakko. Anteeksi minua naurattaa, kun minä tiedän mikä siinä on. Totta kai minä tiedän. Tykylevitsi. No itse asiassa aika hyvä arvaus.
Mutta eihän me laita ketään niin tunnettua tuohon, koska Kekkonen arvattiin toisesta kuvasta. Mitäs mulla oli ne? Siellä arvattiin niinku toisesta kuvasta, toisesta reijestä jo kaikki. Kaikki, niin totta kai me laita vaikeamman sinne nytten. Ei tää oo tykylevitsi. Mutta tää on semmonen, että minä en anna mitään vinkkejä. Koska Reino hautaa jo. Blackjack kondomi. Tämänkin YouTube määräsi tarkistettavaksi. Kun siellä on kondoomi. Voi hyvänen aika, tää on kyllä niin tarkkaa ja kello on kuitenkin 0:31. Niin Spede arvattiin toista kolmesta kuvasta. Mikä on tykylevitsi? Maisi sanoi, että seksipaari, hybridikeskustelujen se onkin Jouni. Ei ole Jouni. Tarkemmin pitää osata määritellä. Jouni on esimerkiksi tällä hetkellä aika lähellä teitä tässä. Jouni on kaikkien näiden maskien alla ja kaiken muun. Nyt teillä on esimerkiksi Jonetsi tässä kuvassa. Mulla on, jos niin kuin Jounilla tarkoitat minua, niin mulla on kyllä niin monta persoonaa, että se olet si. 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 Hui hai. Tuo on tosi lähellä tuo Jouni. Jouni kyllä. Si. Jouni on tosi lähellä, mutta se ei ole oikea vastaus. Ennen kuin vastaatte yhtään mitään, niin otetaan vielä. Minä laitan 3 lisäreikkää tuohon, eli 6 reikkää. Eli se on silloin tuo noin tuosta pitää avata. Ja pam. Se ei antanut paljon. No antoi se kyllä itse asiassa aika paljon. Aika paljon joulupukki. Joulupukki on tosi lähellä kanssa. Itse asiassa me on pakko hyväksyä tuo joulupukki. Koska me on tätä kuvaa käyttänyt semmoiset joulupukki kesälomalla. Tää on tuosta, kun me pistän riittävästi reikiä, niin tässähän se niin on heti vieressä tuo Super Jonets. Jones olisi myöskin kelvannut vastaukseksi. Michael Myers Halloween-elokuvasta on puukon kanssa kuvassa. Michael Myers. Olit siinä pahapukki. Tää on tää joulupukki kesälomalla. Jeff Jonets. Jeff Jonetskin olisi käynyt mutta Jouni ei käynyt tuohon, koska tuo ei ole Jouni. Tuo on se minun alter ego. Eli Jonetsi, mikä on kuvassa. Kyllä mulla saa olla alter ego. Kellä tahansa saa olla. Siis, se ei tarkoita yhtään mitään.
niin kuin mielenterveyden kannalta muuta kuin, että sehän alkaa pikkuhiljaa parantua se mielenterveys, että jumalauta, äijiä on siellä enemmän kuin mitä tupaan mahtuukaan. No joo, mutta ei liian liki, ei kukaan tuommoista arvaa. Pizza Coupling arvas, ei tuu huihaa ja sulle ei tuu palkintoa. Pizza Coupling, joulupukki hyväksytään nimittäin. Ja Pizza Coupling, olet juuri ansainnut Jonetsin papukajan merkin, että jos laitat mulle mailiosoitteen, tai laita mailia mulle jonets.fin@gmail.com, niin minä laitan sulle tulemaan Jonetsin papukajan merkin. Ne on erittäin harvinaisia merkkejä, niitä ei ole paljonkaan jaettu vielä. Tuleehan ne olemaan tosi yleisiä merkkejä, kun niitä jaetaan vähän niin kuin kaksin käsin, mutta vielä toistaiseksi ne on semmosia, että voi olla myyntiarvoakin. Tosi vähän. Tuskin ollenkaan, mutta ei se ole se arvo, vaan se, että se on tullut minulta ja suoraan minun postista ja allekirjoituksellani. Joo. No saat siekin huihaisen papukajamerkin ihan jo pelkästään hyvästä yrityksestä. Laita mulle mailia tulemaan samaan osoitteeseen jonets.fin@gmail.com, niin ja kuka tahansa, kuka siellä nyt kuuntelee tällä hetkellä, niin pankaa mailia, saatte postissa nytten takaisin postissa sitten huomenna tai ylihuomenna, kunhan selviin tästä joskus, niin papukajan merkki. Ei näillä pihtailla. Tehdään heti ne niin arvottomaksi ne merkit, että ne. Kiihtelysvara-uutisten toimituksesta Kiihtelysvara-uutisista hyvää iltaa. Olen pitänyt Kiihtelysvara-uutisiakin. Joo, mutta huihaa ja laita ihmeessä se maili myös tulemaan, että osaan sulle laittaa sitten. Äläkä vaan sanoa. Ja äläkä vaan itke siellä. Tämmöistä tää on. Me on vielä onnellinen siitä, että källi meni läpi. Ja pikkusen on nyt ruvennut harmittamaan, että en vetänyt vähän pitemmälle. Koska siinä olisi ollut täys mahdollisuus ihan jopa siihenkin asti, että se lanssi olisi oikeasti tullut. Mutta niillä voi olla oikeasti jotain tärkeää tehtävää tänään, niin sen takia en jättänyt sitten niin pitkälle. Ja alkoi näyttää jo siltä, että ollaan jo sormiliipasimella, että 1, mikä se oli, 3, 4 vai 5? Ei, 2, 1, no niin, uudestaan, 1, 2. Huhhuh. Vittu kun unohtu osoite. Pahus viekköön. Se on kyllä paha homma. Joo. Voisi tulla vielä uusi kysely, uusi tuommoinen arvotus tähän. Laitapa Halloweenit tuolta päälle. Montako siinä taas on noita? Siellä on tosi monta. Me kaivelen kuvaan ja.
Tää on mulle joku tosi tärkeä henkilö, mikä nyt on kuvassa seuraavaksi. Se en ole minä eikä mikään minun sukulainen, vaan ihan oikeasti tunnettu henkilö. Tuosta otetaan ja me on pakko ottaa semmonen kuva, joka ei ole ihan keskellä siinä kuva-alassa. Tuolta otetaan koko suuret koot. Itse asiassa tuossa on muuten aika hyvää kuvaa, koska minä en tunnista henkilöä tästä. Minä en tunnista henkilöä tästä. Tallenna kuva nimellä ja pistetään se Pekka Puupää. Ei kun tää WebPPP. Ei tuo ei oo. Nyt ei oteta Pekka Puupäätä tähän. Tuosta tunnistaa tosi helposti, mutta tää onneksi lähtee tällä tavalla väärin. Tallenna kuva nimellä. Pekka Puupää. Noin. Tuleeko se? Se ei tule tuonne. Minkäs vielä laitan? Tuonne. Ja tuonne piilokuvat. Tallenna. Noin. Nyt minä olen sen tallentanut sinne. Mennään tuohon Tietovisa-kissaan. Otetaan studiotila ensin päälle ja Tietovisa-kissaan. Ja täällä otetaan sitten piilokuvaa. Ei, kun pitää meidän vaihtaa tuo piilokuva. Täältä ja otetaan tuo Pekka Puupää tuolta. Ei se ole Pekka Puupää. Otetaan tämä kuva. Täältä näin. Sitten laitetaan. Ai jaa, se on noin iso. Minun pitää se kuvan koko muuttaa tähän. Tähän niin kuin näin ja laittaa tuosta kiinni ja tuolta tänne ja joo, tää on itse asiassa tää on tosi hyvä, kun tästä 19 ruutua, kunhan tässä on, niin tästä en välttämättä vielä tunnista tätä. Sitten laitetaan täältä nytten yksi reikä vaan näkyväksi. OK. Ja häivytetään tuohon ja okei. Kuka kautta mikä on kuvassa? Ja sen verran voin vinkkiä antaa, että se on kuka. Eli ei ole mikä, vaan kuka. Tuolta noin. Joo. Kuka on kuvassa? Ja en tarkoita tätä alareunassa olevaa, siis tätä kuvaa, joka tässä on. Koska sinä olen minä taas. Vähän erilaisena. Mutta tuo kuva, mistä on yksi reikä. Hyvä, että Länsirannan soittaa ampumaklanssia. Nyt on Joensuussa ja on yhdellä ukolla tilanne päällä. Aivan. Mutta hei, siis mulla on joka ainuussa videossa, mitä mulla on tuolla YouTubessa, ainakin sanotaan
5 vuotta nuoremmat videot. Jokaisessa niissä on minun osoitetiedot, minun kaikki tiedot, kaikki paitsi sosiaaliturvatunnuksen loppuosa ja pankkiyhteystunnukset, ne ei ole siellä, mutta kaikki muu mulla on, minä olen itteni pistänyt niin julkiseksi kaikkeen. Sitten multa kuitenkin kysytään onko sulla salainen osoite vai voisiko johonkin lähettää jotakin. Ei sinne mitään. En miekään katso kaikkien niitä tarkkoja tietoja sieltä. Hyviä, täällä alkaa tulla Jorma. Onko tuo Jorman alapää vai yläpää? Vähän tarkennusta vaatii kyllä tuo Patting. Tosi hyvä, siis todella hyvä, koska nyt puhutaan kuitenkin esiintyvästä taiteilijasta. Tässäkin tapauksessa ei ole Patting. Nyt tulee kuva vähän jäljessä. Marion Rung. Marion Runghan meni naimisiin tämän Pekka Karin kanssa ja sitten tuli Marion Runkkari. Ei tosissaan mennyt. Eikä ole Marion Runko aivan upea, ihana laulaja. Ei ole, mutta tää siinä mielessä ollaan oikeassa. Tämä on naisartisti. On laulanut paljon ja on tehnyt myöskin muuta. Ei ole suomalainen. Sen verran voi sanoa tähän vinkkejä. Gösta Sundqvist. Ihana naislaulaja, ei suomalainen. Kaija K. Annapuu. Paula Koivunen, ei ole suomalainen. Nämä on kuitenkin suomalaisia nämä. Nämä on hyviä, siis älyttömän. Noista voisi antaa jo ainakin 7 pistettä noista arvauksista. Koska ne on tosi hyviä arvauksia, mutta ne ei ole oikein. Jee, nyt on spookia. On. Janis Joplin. Aiku olisi tullut mieleen edes laittaa Janis Joplin. Me nimittäin Areenassa on, ihan varmasti löytyy vieläkin Areenassa, Janis Joplinista kuunnelma, onko 3 vai 4 jaksoa siitä, ja aika hyvin valottaa sen ihmisen elämää, kaikkia niitä hörhöilyitä ja mitä teki milloinkin. Ja olisitteko ollut hippejä, jos olisitte syntynyt joskus 50-luvulla Jenkeissä ja olisi ollut mahdollisuus, tai 40-luvun lopulla, olisi ollut mahdollisuus sitten osallistua siihen hippiliikkeeseen San Franciscossa. Me olisin halunnut nähdä sen. Vitsi, se olisi niin kuin ollut niin upeeta. Kim Wilde. Voi helekatti, siinä muuten on semmoinen nainen. Lisää buukia. Amy Winehouse, Pink. Ihan ehdottomasti olisin hippi, niin olisin minäkin. Emily Sandé, en edes tiedä kuka se on. Ei ole Amy Winehouse, ei ole Kim Wilde, ei ole Pinkki, ei ole Emily Sandé, mut. Aika monta tässä on käyty jo läpi. Ja me pelkää, että jos me rupeaa vinkkejä antamaan, niin ne on liian helppoja vinkkejä sitten. Oi, perkele, nyt
taisi tulla kyllä liian helppo tuo. Debbie Harry, Mamas. No cigar. Täytyykö mennä sun päähän? Ei tänne. Madonna on muuten, jos noista kuvista joutuisi itse arvaamaan, niin Madonna olisi itsekin arvannut, mutta se ei ole oikein. Mutta siis piirteet on itse asiassa aika Madonna-maiset. Siis tarkoitan tätä, ja niin kuin pizzapojinkin tarkoittaa nimenomaan tätä meidän Madonnaa, ei sitä taulua, vaan kaikkea muuta. Madonnan omaiset. Madonnan omaiset piirteet on kyllä siis tässä näistä kahdesta reiästä, kun katselee tätä Beyoncé. Vitsi, kun sitäkin pääsis naimaan, niin aika monta naista muuten on semmoista näissä niin kuin ihan artisteissakin. Plus sitten kun ajatellaan, että artisteista ei niitä ole kuin joku 0,2% kansasta. Että jos artisteissakin on semmoinen 40% niistä naisartisteista, joita voisi naija. Ja jos artisteja on 0,2%, niin se on 0,1% on sitten naisartisteja. Niin, ja niistä, paljonko minä sanoin äsken? No, jos minä sanoin, että 20%, eikö 40%, 40%. Sitten 0,1, niin koko maailman kansasta tämän mukaan olisi naitavia noin 40%. Meniköhän matikka nyt ihan oikein, mutta siis naisista, ei koko maailman kansasta. Mutta minä veikkaan, että se kuitenkin on yli 60% se, koska niillä on kuitenkin melko varmasti pulssi. Melko varmasti pulssi. Täällä on hyviä vastauksia. Sabrina, Marilyn Monroe, Pizza Goblini, Marilyn Monroe, massiivinen someraivo, Madonna reijä omaiset, moi Niilo 22. Niilo 22 on tuolla Beyoncé vasta. Ei ole Beyoncé. Dolly Parton, Dolores O'Riordan, Lady Gaga, Sue Ellen, Pue Yllen, Niilo 22. Siellä tuli jo oikea vastaus. Pizza Goblini oli ensimmäinen, joka arvasi täysin oikein. Näistä kahdesta reiästä. Pitää ihan oikeasti tarkkaan katsoa tää siis en tiedä miten niistä kahdesta reiästä saadaan. Tääkin olisi ollut vaikea. Ja nyt ollaan jo kuitenkin niin kuin kaikki reijät aukastu, mitä mulla tuossa on varattu tähän. Mutta Marilyn Monroe siellä on ja no, ehkä siinä on se, että liikaa vinkkejä, menee asiat liian helpoksi, niin ja liikaa minä rajasin liikaa sitä. Kyllä, näin tekee. Jumalauta taas. Se saat aika monta niitä merkkejä. Vaan joka merkistä vaan niin kuin oma maili tulemaan mulle, niin
jokaisen tulee sitten niin kuin oma merkki. Mites moni teistä oli kuulemassa sitä korppirunoa tuossa aikaisemmin? Oliko täällä kuulemassa? Liikaa hinkkejä. Oliko liikaa hinkkejä? Miten moni oli kuulemassa sitä korppirunoa, että onko täällä, tai kysytään näinpä, että kuka ei ole kuullut, kun Jonets lausuu korpin. Eli sehän on Edgar Allan Poen aika legendaarinen runo, joka on luokiteltu semmoiseksi kauhurunoksi. Okei, en ole kuullut. Yksi merkki riittää. Okei, ei siinä mitään. Siellä voit kopioida se itse sitten. Mutta ei saa kopioida enempää kuin mitä niitä on ikinä saanut. Et siihen ei saa lähteä. Että jos minä laittaisin tuota korpin tulemaan. Joo, siellä on halutaan kuulla tämä, niin ilman muuta laitetaan. Kun minä on kuitenkin itse nähnyt vaivaa ja tehnyt ja hakenut Suomeen. En muista tätä, siis siinä ei ollut suomentajaa, kuka tämä on suomentanut, ja minä en halunnut tehdä tätä englannin kielellä sen takia, koska tämä tehdään suomalaiselle yleisölle. Englannin kielellä se olisi ollut vielä vaikuttavampi, tämä korppi, mutta tämä on suomen kielellä nyt, ja ei sekään, että vaikka se kuulit jo aikaisemmin, niin äläpä lähde nyt mihinkään, koska tämä paranee joka kerta. Joka kerta sitten saa pikkusen enempi. Tämä on hyvä, älyttömän hyvä runo. Älyttömän hyvä. Ja sitten tulkintahan on aivan mieletön. niin kuin voitte uskoa. Aivan paska. Mutta kuitenkin lähdetään siitä liikenteeseen. Mitäkäs mulla on tää? Tuolla on tuo, eli minä voin laittaa tämän suoraan tästä ja tää lähtee nyt liikenteeseen. Korppi. Edgar Allan Poe. Murhein istun puoliyöhön, jääden kirjan ääreen työhön. Muinaisajan unohdettuin salastietoin harkintaan. Pääni kun jo painui melkein, kuului oven takaa telkein nakutus. Oudon elkein tikutteli hiljaa vaan. Joku vieras siellä, mietin. Nakuttele sisään vaan. Muuta ei se olekaan. Menneet oli tuskaa tuoden viime hetket vanhan vuoden. Hiilos vielä lekkui vuoden virvakuvat lattiaan. Istuin kiusaantunein aivoin, turhaan kirjojani kaivoin. Murhein muistin sielun vaivoin, mennyttä Lenoraa vaan. Säihkyvää taivaissa Lenora tunnetaan, mut täällä on nimi vaan. Hiljaa heilui silkkikaihdin, kahinat ja kuiskeet aihdin. Mielisala tunsi kammon, jot ei ennen konsanaan. Viihtäin sykähdystä somaa, vakuuttaa koin alinomaa. Vieras, joll ei suojaa omaa, pyrkii siellä sisään vaan. Joku myöhästynyt vieras pyrkii siellä sisään vaan. Muuta vai se olisikaan. Päättävästi ilman muuta lähestyn oven suunta.
Herra taikka rouva, lausuin. Mieleni on pahoilla, mut uinahtaa mä taisin. Ehkä sisään pyytää saisi. En mä ensin kuullut laisin, nakutettiin hiljaa vaan. Tuskin nakutuksen kuulin, selälleen ja ovensaan, yö se vaivoi varjojaan. Katsoin yöhön hämmästyksin, haavein seisomaan jäin yksin. Toivon, pelon värähdyksen, tein hurjaan unelmaan. Syvä hiljaisuus ei laannu, merkkiään yöstä saan. Pois, mä mietin. Varjoin taannut. Ja Lenora! Äänsin nimen tuon ja kaikusoi. Lenora! Hiljaa vaan. Muuta en mä kuullutkaan. Huoneeseen mä kuljin kiihtyneenä oven suljin. Taas jo siinä nakutettiin vielä melkein lujempaa. Varmaan, sanoin. Joku tuolla ikkunan on ulkopuolella. Katsotaan, vois viuluun kuolla. Selon tässä kyllä saan, hetkeksi sydänparkkyyn. Selon tässä kyllä saan. Varmaan, se on Tuuli. Lasin auki, revin riuhtoin, sisään siipiensä viuhtoin, mahtavana korppi lensi eikäkaudet harteillaan. Minun tuskin katsoi kohti, liikettään se tyynä johti, kun ois herra, joka tohti suoraan oven kamanaan. Pallaan, kuvapatsaan päälle leijas oven kamanaan, kääntyi päin, jäi istumaan. Lintusiin ei hievahdakaan, vaikka tunsin tuskan vakaan, niin tuo arvokkuus ja pöykseys sai minun äänen nauramaan. Kävit mustatakkein pukuun, mut et pääse pyhäin lukuun. Vanha korppi, Ornan sukuun kyllä kuulut öiseen maa. Saisko nimes ehkä tietää, julma aave öisen maa? Korppihuus, ei milloinkaan. Oudoltahan lintu näytti, joka noin vaan kieltään käytti, joskin lie se puhees ollut sisällystä vähän vaan. Sillä siitä ei pääse arvoin, jotta kuolevaisen karvoin vastaanotat linnun harvoin oves päälle istumaan. Pallaan kypärälle linnun, joka väittää tolkussaan nimeksi, ei milloinkaan. Korppi istui arvokkaasti patsaltaan, se tuon vaan haasti, vain tuon lausen kun ois siihen tyhjentänyt sielua. Hiljaisuus tuo painostusta, liikukkaan ei lintu musta. En voi estää huokausta, veikon meni menojaan. Pian tuokin lähtee, niin kuin toivo meni menojaan. Lintuhus, ei milloinkaan. Vastaus soiden puheen selkein sai mun äimistymään melkein, mut jo mietin, yhteen sanaan supistuu sen tiedot vaan. Herra sillä ollut liennyt, jolt on onni kaikki vienyt. Jokon elon tuskat tiennyt, kunnes huutoon ainoaan puhkes toivo, mennyt puhkes vaivat, pettymykset maan. Huutohon, ei milloinkaan. Kesken tuskaa tavan takaa, hymyn sai mun korppi vakaa. Siirryin sohvan ja istun siinä sitä tarkkaa. Patjain kirjasilppiin vaikui, haavihin ja suruin taipui. Mietin unelmiin ja kaipuin, mikä ennen olikaan. Tuo linnun aavemaisen, mikä mieli olikaan. Huudon tuon, ei milloinkaan. Istuin tehden arveluita, sanankaan en haasta suita. Korpin tuijottavat silmät tunkis sydänsopukkaan. Seikkoja vain mietin noita, päätäni en nostaa koita. Painoin patjan purppuroita, lamppu kun loi valoaan. Oi, ei näitä purppuroita, kun tuo lamppu valoaan, hän nyt paina milloinkaan. Ilma tahmenevan näyttää, ampran tuoksut huoneen täyttää. On kuin jalat enkeleiden herkkyyskivi lattiaan.
Oi, mä huusin. Oi, mä huusin. Sieluus soivat taivaan viestit, jotka voivat sulle tuoda rauhan hoivat. Jätä lempes unhoon vaan. Hengitä saa sielus hoivat, ja Lenora unhoon vaan. Korppius. Ei milloinkaan. Profeetta sä hurjamainen, lintu taikka paholainen. Lienet kiusaaja tai lienet säiltä tullut suojastaan. Kaikki multa alas raasta, pois saat lumet riistää maasta. Pois tän kauhun kodist laasta, mut sua mun tietää vaan, eikö balsamia löydy, saako hoivaa teillä maa? Korppius. Ei milloinkaan. Profeettasa hurjamainen, lintu taikka paholainen. Kautta taivaan kautta luojan, vannotan sua sanomaan. Jälkeen elontieni karmaan sielu Edenissä varmaan. Vielä kohdanneet tuo armaani Lenoraks mainitaan. Immen säihkyväni armaani Lenoraks mainitaan. Korppihuus. Ei milloinkaan. Poissa horna viesti uusin, lintu paholainen uusin. Ulos myrskyyn jälleen lähde öiseen maahas kamala. Ei saa höyhen jäädä tuonne pois sun valheis joka juonne. Jätä rauhaan tämä huone, patsaan päältä pois nyt vaan. Et saa sydäntäni raasta ulos ikkunasta vaan. Korppi. Ei milloinkaan. Liikkumatta korppi siellä yhä vielä, aina vielä. Pallaan valjunkuvan päällä istuu tyynä paikallaan. Aavemaisen kiilon luovat korpin silmät pahan suovat, kun lyö lampun valojoovat linnun varjon lattiaan. Ja mun sielu, min varjo lannistaa on lattia, ei voi nousta milloinkaan. Kaikenlaista. Korppi sanoo pelkästään ei milloinkaan. Mitä se kertoo meistä? No, mutta katsotaanpa viestejä. Jonet sun trupaduriksi. Mä olisin mieluummin Asterix, vaikka minä on kuitenkin Obelix. Trupaduriksi. Meinas tulla sytkäri, että Niilo 22. Pellen rakasti ja why not? Uskomatonta viihdettä, hieno homma. Saako jo kommentoida ihan paskaa? Saa kommentoida, totta kai. Siis, ja kaikki kommentoidaan vastaan, mutta parhaan niin kuin Joneista runoa kerralta. Aika kuumottavaa. Niilo 22, kiitoksia. Mestari. Toimintaseteli tuli Niilolta. Sori, oli sitten kunnon runoa. Itse suosin Leivo, kiitos. Nyt pitää koko ajan muistaa, että ollaan Halloweenissa menossa, eli eihän tuo pelottava ole, mutta ootteko te ajatellut yhtään sitä runoa? Teistä monikaan ei niinku runoja lue noin vapaa-ajalla tai muuten. Mutta ehkä kannattaisi. Ei minäkään ole ahkera runon kuluttaja, mutta se siis mulla on niinku ideana se, että
Ei pidä jättää mitään kuitenkaan pois sen takia, koska ei tää oo minua. Miksi ei oo sinua ennen kuin kokeilet? Vittu, kaikissa meissä on pieni homoki. Joo, okei, ehkä tuo oli vähän liikaa, mutta ei korpeissa ole mitään pahaa. Hieno lintu, saatana. Lähetä seuraavakin kuin Halloween-hahmo. Korppio saatana viikko on kyllä Halloween hieno lintu. Kraa kraa, kiitos. Ajattelin pelottavaa. Itsehän kirjoitan runoja. Niin kirjoitan minäkin. Mulla on pöytälaatikkorunoja ja pöytälaatikkokirjoituksia ja muitakin. Lähinnä niin kuin varmaan biiseihin ajateltuna mulla ne kertomukset, mitä mulla on. Tuolla on sillä runojakin ja muita. Ehkä kerkii ne hävittää ennen kuin kuolee. Onneksi ei se kuolema korjannut vielä tänään. Voi että. Källi onnistui. Siis minä on oikeasti tosi pahoillani teidän puolesta, mutta minä on niin hyvilläni siitä, että se onnistui. Noin hyvin. Aika pitkään siihen piti johdattaa sitten kaikella paskapuheella tuossa. Otetaan sille. Eikö niin? Tässä sanoo Aleksis Kivi on eeppinen. Aika juonipeltonen. Niin, on minua juoniksikin joskus sanottu. Mutta onko se ollut sitten pelkästään? Minua on sanottu aika moneeksi. Minun siis minä olen aina ollut iso kaveri. Mutta niin kun mitä lapsuusajan kuvia katson, niin en missään nimessä olisi ansainnut nimeä Putte. Ja sitä, että minua lähinnä velipoika kutsui lihavaksi ja läskiksi ja kaikista tämmöistä. En mie ollut niissä kuvissakaan mikään läski. Mutta kyllä vaan niin rankasti pisti itsetuntoa nuoremmalta veljeltä alaspäin, että minun oikeasti vituttaa vieläkin se toiminta. Ei niin saa tehdä. Oi hyvänä aika. Sitten vielä kysellään kaikennäköistä kameralaina ja muuta. Ei varmasti tule. Bob Dylan on eeppinen, minä elän salastinen. Joo, onhan näitä. Mutta hei, meillä alkaa olla jo yli 1 tää kello ja että työkään ei jaksa niin kuin loputtomiin, enkä minäkään jaksa loputtomiin tätä. When the devil's in the mood, Halloweenia. come pouring out of hell. Niin. Mitäs? Uusi kuva-arvotus. Vai vielä yksi kuva-arvotus? Eihän se ole kelttä
pois sekä. Ante, koska me kattelen tuolta. Nyt me katon semmoisen kuvan, jota kukaan ei keksi. Kukaan ei keksi. Me voi ottaa vähän vinkkejä siihen. Suomalainen vai ulkolainen? Se kuka ekana kerrat kerkii, niin se tulee nyt sitten tähän. Suomi. Okei. Ja otetaan vielä mies vai nainen. Joo, suomalainen jo kerkis tulla tuohon. Ja miestä vai nainen? Mies. Suomalainen mies. All right. Sitten se on tämmönen kuin. Ootapas pikkusen, se on tuosta. Ja sitten etsitään se oikea kuva, otetaan tuosta tuo kuva. Tuo on oikein kokoinenkin. Tallenna kuva nimellä. Nyt täytyy sanoa, että nyt ei ole helppo. Nyt ei ole helppo. Tuosta. Joku ehkä kerkisi laskea nuo kirjaimet, että montako kirjainta siinä on, kun minä näpyttelen, mutta me veikkaan, että kukaan ei kuitenkaan älyä semmoista tehdä, että ne rupeaisi laskemaan kirjaimia. Ennen kuin minä sanon, että näinkin voi tehdä. Sitten otetaan se, pistää studiotila ja tietovisa-kisa ja täältä sitten, mikä se mulla olikaan? Se on sitten niinku piilokuva ja selaaja. Otetaan tuosta Pertti Inkeri. Avaa. Tämä nyt on riittävä oikein kokoinen. OK. Sitten laitetaan noita ruutuja tuosta. Ruutuja. Yhtään ruututa, yksi reikä. Yksi reikä. Nyt tää on kyllä liian iso tää kuva, tää tietovisa-kisa. Eli meidän pitää tuo piilokuva tuolta vielä määritellä uudestaan. Se on tässä ja pistetään se tuosta niin, että se on vielä ei oikeassa mittasuhteessakaan. Alareuna saa näkyä tuon verran. Kosh. Siinä on meidän tämän illan viimeinen tietovisa-kisa. Kuka on kuvassa? Eli vinkit on suomalainen mieshenkilö. Älypää. Älypäänkin halusi tää YouTube, että se laitetaan. Siellä tuli jo Kari Tapio. Voi perhanan. Ei oo. Ha. Ei ollut Kari Tapio. Tää on itse asiassa tää on vaikea. Tää on tosi vaikea, koska emme halua semmosia hirveän helppoja. Pekka Puupää ei oo. Tästä voisi olla ihan viikoittainen juttu. Kyllä, tästä voisi olla siis tosi
jatkuva juttu. Ja niin kuin tuossa näkyy, että yhteistyössä mukana, siinä on tällä hetkellä vain Jonetsin papukajamerkki. Niin mielellään mie saisin teille myöskin jotain tosi hyvää, vaikka jotain mausteita, vink vink, sinne maustefirmoille, tai sitten näytön ohjain vaikka jostain isosta firmasta vink vink. Tai ei, siis eihän mulla ole varaa semmosia ruveta laittelemaan. Ne pitää tulla sponsorina sitten. Tämä kuvaavissa on ihan viikoittainen. Esko Salminen ei ole, Seppo Lehto ei ole, Pitkäripa ei ole, Andy Backoi ei ole, Matti Esko ei ole. Hyviä, siis todella hyviä arvauksia ihan tuommoisesta, mikä tuo onkaan. Viraskaan ei ole, Ranska ei, kukaan ei ole vielä vastannut Kanada. Bull Mentula. Ja tääkin oli sanottu, että piilota viesti. Ei ole Bull Mentula. Hector ei ole, Juiseleskinen ei ole. Minä sanoin jo tuossa, että tämä ei ole helppo. Tämä on itse asiassa aika vaikea. Ja siksi tähän on tosi vaikea laittaa mitään vinkkejä. Heikki Silvenonen ei ole, Tipula ei ole, Marko Järvinen ei, Teemo Keskisarja ei. Hienoa, että te olette mukana tässä. Laittapas toinen reikä sieltä. Mistä minä laitan ne reijät? Eikö me pitää laittaa studiotilaa pois päältä, niin minä näen tuon oikean paikan, mistä minä reijät laitan. Minä laitan 3 reikää nyt, minä on reilu. Eikö se ole reilua? Ok. Tosi reilua. No niin, siinä tuli jo aika paljon reikiä ja siltikin sanoin, että tämä ei ole helppo. Pekka Pouta ei ole, Irvin Kurman ei ole, I know it, I wait it, Aikas Pakelia ei ole, Aake Kallialla ei ole, Kekkonen, ei, no eihän Kekkosta laita toista kertaa. Kekkonen oli jo niinku edellisessä livessä, Toivosukari ei ole Kyösti, mutta Kekkonen olisi niinku lasien puolesta ollut minun ykkösveikkaus näistä. Martti Atsesi ei ole, Uutisvuodon äijä ei ole, Sipilä ei ole, Matti Rönkä ei ole, Jari Tervo ei ole, Peter Nyman ei ole. Nyt mulla on jo voittajafiilis, perkele, että puolet Suomen julkismiehistä laittanut tuohon ja kaikki oli ei ole. Ei kun suomalainen. Björn Varruus ei ole. Ei ole Matti Vanhanen. Ei ole. Piti ihan katsoa tuota kuvaa, että näyttääkö se edes siltä. Ei näytä. Ei näytä eikä ole. Jaha, tää alkaa jarruttua tää. Hybridikeskustelujen kertoo, että kuulan työntäjä ja YouTuben mielessä se pitää piilottaa tuo vastaus. Ben Zyskowicz ei ole, Janne Ahonen ei ole. Nyt en sano mitään. Aika lähellä. Nyt ollaan nimittäin tosi lähellä. Mutta se ei ole kuitenkaan sekään. Täytyy sanoa. What tulee sieltä? Nyt en sano mitään. No niin. Pistäkö 2 vai 1 lisää reikiä?
Jani Toivola. Tää on liian vaalea Jani Toivolaksi. Jope Ruonosu ei oo, Juha Sipilä ei oo. Toni Halmekki olisi kyllä aika hyvä, mutta ei oo. Kimmo Sasi ei oo. Tätä minä niinku oikeasti toivon näistä piilokuvaa tietovisakisoista, että siellä tulee vääriä vastauksia tosi paljon, eikä että kolmas vastaus on oikea. Jari Sarasvuo, perkele. Eikö ei oo? Ei oo. Eikä ole Pertti Salolainenkaan. Pertti Salolainen, hyvää iltaa. Pistänkö 1 vai 2 ruutua lisää? Eero Heinäluoma, ei oo. Ei oo. Ei oo. Jallis Harkimo. Ei oo Jallis. Simo Rantalainen. Katsokaa mitä lukee. Pistä 1. Okei, laittaa 1. Elikkä 4 reikää tuohon. 4 reikä, no tää ei taida hirveästi auttaa tää 4 reikä, se aukeaa tuolta valkoisesta kohdasta. Lauri Ihalainen ei oo, Mikael Junger ei oo, Timo Soini ei oo, Simo Elo ei oo, Sampo Terho ei oo. Tässä jatkossa ehkä voisi tehdä sillä tavalla, että kun tulee 30 väärää vastausta, niin sitten ainut, joka voittaa jotain, niin on Jonetsi. Silloin minä saan ainakin 1 papukajan merkin. Ja voihan täällä olla sitten paljon muutakin voitettavaa. Juhana Vartiainen, Sampo Terho, ei, Aake Kalliola, se tuli jo, se on ainakin toisen kerran. Kaarina Siltavuori, en edes tiedä kuka se on. Mikael Kosola, perhana, mutta ei oo. Mutta se todella hyvä vastaus. Tommi Taapermamp. Ei oo. Ja eikä Taapermankaan. Lisää uusi ikkuna. Elikkä pistetäänpä sinne 5 ruutu. Tää on hyvä. Tää siis nyt on hyvä. Otapa, tuossa on 4, tässä on 5. Mistä se tuo auki? Mie laitan itse asiassa suoraan 6 reikää, koska nämä ei hirveästi paljasta. No ehkä nämä paljastaa nytten. Joo. Nyt alkaa olla jo sillä tavalla, että saattaisi. Siis mies ja Suomi, kyllä ja kyllä. M.A. Numminen, ei oo. Pitäisi olla se, joo, aivan, pitäisi olla tietovisaa musaa taustalla. Niin pitäisi olla. Ja hyvä kun sanoit, että nyt kun on Halloween menossa, niin me laitetaan kuitenkin tuo Halloween tuonne taustalle. Jukka Virtanen on tullut jo, ei oo. Kai Sydenius, ei oo. Ei oo Jukka Virtanen. Ei oo Jukka Virtanen. Eihän se ole Jukka Virtanen. Ei oo Jukka Virtanen. Kyllä mie muistan, kenet mie laitoisin. Tässä pitäisi olla, siis niitä on tosi vaikea löytää ei-kaupallisia tämmösiä niinku semmosia musiikkia, koska se pitää olla semmoinen jatkuva, vaikka luuppi joku, sanotaan, että 10 minuutin luuppi, mikä pyörii. Niitä on tosi vaikea löytää. Ei oo Petro Hietanen.
Me vaan mietin, että miksi, mutta ei oo. Huihai, kerronko? Kerro. Siis sitähän tässä nyt haetaan, että ihmiset kertois, kuka tuossa on kuvassa. Vai joko jollain Google-haulla hait sitten tämän käänteisellä kuvahaulla. Markus Jäntti. Ei oo Markus Jänttikään. Aika lähellä on Markus Jäntti kyllä. Joku huijari se on. Numminen. Ei oo Numminen. Näin mie on niinku halunnut tän. Kaikki tähän asiat on mennyt aivan perseilleen, kun 2 reiästä pystytään kurkkaamaan. Juhana Vartiainen eikä Järkys Manttikaan. Oi hyvänen aika. Tää on hauskempaa kuin mitä me oikeesti kuvittelinkaan. Osmo Soininvaara ei oo. Ei oo. Noniin, löytyy jo. Mikä löytyy? No, kerro kuka tuo on. Jessica Aro. Jessica Aro. Kuka vittu se yleensä onkaan. Niin mutta hei, oli mies ja suomalainen. Mahukka perusjätkä. Tuonkin tää halus niin kun YouTube halus piilottaa. Moodik, Silvia Moodik ei oo. Mä tiedän. No kerro sitten. Marko Alen ei oo. Joensuun jätevesilaitoksen päällikkö. No mistä vitusta sie sen tiesit? Ei oo oikeesti. Mies ja Suomi ja joku vihapuhuja. Ei. Itse asiassa ei muuten taida olla mikään vihapuhujakaan. Ja perhana kun mie en uskalla laittaa mitään vinkkiä tästä äijästä, koska mulla ei tule niin vaikeita vinkkejä mieleen, että kun ne ei kaikki paljastas. Vihakuvaa ja ei oo. Joo, laitan uuden luukun. Heinäluomakin taidettiin arvata. Nämä luukut on semmosia, että mie en pysty määrittelemään sitä, että mihin se seuraava luukku tulee. Onkohan se nyt sitten tämä? Aukesiko sitä uusi luukku? Varmaan aukes. Putin trolli ei oo. Risto ei oo. Penttilä ei oo. Pirkka-Pekka ei oo. Henri S. ei oo. Vihreitten äijä. Just omi joku uutinen hällössä ei oo. Ilkka Lipsonen ei oo. Ei auennut. Ei oo sekä, että ei auennut. Siis ei auennut luukku. Okei. Putinin trolli ei oo. Ei, avaa 7. Väinö Ö. Monta meillä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 luukkua tuossa auki. Eli pitää avata se 8. 8, eli se on tää. No avataan tuosta, niin tulee riittävästi uusia luukkuja auki ainakin. Okei. David Marko. Ei oo muuten sekään. Eihän sillä oo parttaakaan edes. Risto Kaskilahti ei oo. Ville Niinistö ei oo. NATO-trolli
Ei oo. Jaakko Kolmonen. Onko siitä värikuvia tehty yleensä? Helpota tyyppejä. NATO-pissis. Helpota tyyppejä. No. Mie annan suullisen vinkin. Tää on kotimainen kirjailija. Nyt pitäisi kyllä niinku oikeasti arvata. Kun kaikki vinkit, mitä tästä antaa, niin ne on minun mielestä niin liian helppoja. Edvin Laine, Kai Kunnas, Ilkka Remes. Ei. Jari Tervo, Mauri Kunnas. Ei. Kyllä. Kun lähdetään takapäin eteenpäin. Nyt tuli hyvä. Joo, kun siis ne menee liian helpoksi sitten oikeesti. Helposti kun ruvetaan antamaan niitä vinkkejä. Ne pitäis, ja tämmönen äkkiä tehty, niin kyllähän ei vittu. Mie muistelin, että tää oli Jari Tervo. No kukas tuo on? Nyt meni Jonetsilla täysin pieleen. Mie muistelin, että Jari Tervo oli kuvassa, mutta ei muuten ollut. Ja sen verran voi sanoa, että tää ei oo kirjailija. Mutta kukas se on? Nyt on kaikki ruudut on paljastettu. No minun moka oli, mutta jos te ette tästä tiedä, niin työttä olisi tiennyt kyllä sitten niin kuin aikaisemminkaan tätä hommaa. Eli nyt sattui semmonen kuva, että ja ihan oikeasti voi sanoa, että alkoholilla on osuutta asiaan. Mie unohdin jo kaiken. Taalasmaan Seppo. Aika lähellä, mutta ei oo. Simo Salminen, ei oo. Mie tiedän, kuka tää on. Pakko laittaa vielä yksi. Mutta hei, keskittykää tuohon kuvaan. Petro Hietanen, ei oo, se on jo sanottu. Oot vielä yhden arvotuksen velekkaan. Ehkä. Ei mulla mihinkään hätää oo tässä. Mulla on sen takia mie perjantaille otinkin tän Halloweenin, että en lauantaille. Lauantaina ehkä olisi ollut vielä enempi katsojia, mutta mulla on lauantai sitten mahdollisuus vaikka muata. Ei ole sarjahukuttaja. Siis keskittykää maalaukseen. Kuka tekee tuommoisia maalauksia? Ei ole Neil Hardwick. Tää on taiteilija. Kyllä. Taidemaalari, jonka taiteesta on maksettu aika isojakin summia Suomessa. Ei ole sarjakakkaajakaan. Tuli aika hyvä. Sarjakakkaaja. Ei ole Juhani Palmu. Juhani Palmulla on vähän samaa tyyliä, kun se kuvaa niitä lakeuksia. Penselisetä. Aukaisenko minä kokonaan tuon? Ettekö te tunne? Martti Huuhaa Innanen. Siellä tuli 3. kerran jo ihan oikein. Ei oo Kari. Martti Huuhaa Innanen on tämä
suomalainen taiteilija. Ja tietysti kun te olisitte nähnyt tuon suden tuossa, niin olisitte, ei ole Arto Paasininnakaan, eikä Palottelun murhaaja. Joo. Täällä on nyt täytyy sanoa, että nyt on yksi ylitse muiden aivan selkeästi. Tunnistin maalauksesta, mutta naama ei sanonut mitään. No, arvaa miksi valitsin tämän kuvan tuolta kaikkien kuvien joukosta. Pässin omistaja. Kyllä se on pässejäkin maalannut ja vaikka mitä. Uusi kuva. Me veikkaan, että työtä päästä minun ikinä tästä Tuossa me näytän vielä tämän, että tuossa. Että minä niin kuin oikeasti hain sitä Martti Innasta täältä. Ja sitten lopulta otin tämän kuvan. Että mikä tahansa näistä muista kuvista, jos olisi ottanut nämä jotkut taidekuvat täältä, niin kyllähän te olisitte tiennyt, ainakin joku olisi tiennyt sieltä, että hirveän helppokaa. Ja minusta tuo oli hienoa. Tuo oli todella hienoa. Että päästiin vähän niinku pikkusen enempi hakemaan, eikä ollutkin. Oliks teistä? Oliko? Sieltä sikapani persi. Se ei, tää on eri tyyppi. Uutta putkeen saavuin taas, enkä tiedä vieläkään, joku taiteilevassa niin miettelin. Vittu näitä mitä maalauksia. No onhan sillä. Sillä on kyllä. Seuraava. No, sitten otetaan seuraavaksi semmonen naisartisti ulkomainen, joka on sen verran annan vinkkejä. Tää on ollut nuoresta lähtien Jonetsin aivan ykkössuosikki. Mie en anna, siis se on ainut vinkki, jonka työ saatte, koska sitten menee jo ihan liian helpoksi. Sitten menee jo aivan liian helpoksi. Ja pistetäänpäs nuo reijät takaisin tuonne. Ensin, eli yksi reikä vain, ok. Sitten laitetaan piilokuvaa tuolta. Miksei tuo näy? Eikö, tuo pitää laittaa sitten piilokuvaa tuolta ja tuosta ja avaaja. Ok. Ja tosiaan, nyt ollaan niinku Jonetsin lempinaisessa. Muusikko on kyseessä ja
En mä tiedä, haluanko me kertoa enempää. Missä työ ootte? Onks me teidät hävittänyt? En oo hävittänyt tuolta enkä tuolta. Eikö tuossa on tuo. Mie lähden käymään kusella ja palaan ihan just koska aivan hillitön kusihätä. Kullit on hisihätä. Äkkiä katon nopeasti, että onko täällä yhtään edes lähelläkään näitä vastauksia, kun sitten me lähden tupakalle. Madonna, Donna Summer, Amy Winehouse, Bonnie Tyler, Sabrina, Emme sua tunneta, Tina Turner, Kekkonen, Vieno Kekkonen, Whitney Houston, Musta nainen, ei oo, siis tää on valkoihanen nainen. Samantha Fox, T.S. Glynn. Samantha Fox on aika hyvä arvaus siihen, että ja on siellä muitakin Donna Summer, Bonnie Tyler, Madonna, Sabrina. Nämähän on niinku kaikki semmosia, kun minä on 63 syntynyt, että nämä vois olla semmosia minun ihanen naisia niiltä ajoilta. Pistän sen verran vielä lisää tuohon, että tää soittaa vielä edelleenkin, tää naisihminen. Osama Bin Laden, Jacksoni vai oliko se mies, Joplin ei enää soittele, Kim Wilde, Steve Nicks. No cigar, but cigar. Victoria Tolstoi, no cigar. Vieläkään. Susi Quattro. Annanko me teidän vastata vielä? Vai kerronko, että oikea vastaus on jo tullut? Pakkohan me on kertoa Reijolle on nähtävästi kanssa tehnyt ison reijän sydämeen Susi Quattro jossain vaiheessa elämää. Koska siis yhdestä reiästä, jossa ei ole mitään näkösällä, niin sieltä laitetaan Susi Quattro. Ei se näin pian mennä. Mutta näinhän se menee. Mistäs minä laitan tuolta? Voidaan näitä vielä ottaa tässä lisääkin. Älkää hötkyily sen takia, että Jonetsi nyt lopettaisi. Hei, mites mulla on, siis sehän on tuolla pelkästään nurkassa tuolla. Paljonko olisi ollut ilo, kun olisin avannut noita ruutuja? Mulla on otettu tuo kuvaa tuossa skaalata oikein kokoiseksi. Oottakin ihan pikku hetki. Tämän. Eihän asiat pian mennä näin. Tuossa on
Tää piti olla niinku täyskokoinen kuva tää. Mutta siis, miettikäpä, tämmönen muija kun tulee nahka-asussa eteen, niin mitäs työ teette? mitä työ teette oikeesti? Minä on tämmöisen muijan nähnyt, siis tämän saman muijan nähnyt nahka-asuissa tulevan minun eteen. No ei nyt fyysisesti sillä tavalla, että se olisi tullut minun luokseni, mutta on siinä vaan niinku... Nahkausien tuoksu tuli reiästä. En kestä enää teidän kanssa. Kyllä on Pulkkisen Jorma ihmeessä, ei kukaan ruutu ylissä olisi tiennyt. Joo, heti tiesin. Rupeeko Jones mun kirjeenvaihtokaveriksi? Totta kai rupeen. Mutta ruvetaan näille niinku... Aletaan ensin ihan sähköpostilla, että katsotaan sitten, että jos ihan oikeita kirjeitä. Siis ilman muuta ei mitään väliä sillä. Mie tykkään kirjoitella, mie tykkään lukea, mie tykkään olla ihmisten kanssa yhteyksissä silloin. Mie tykkään ihmisten kanssa olla yhteyksissä silloin, kun se mulle sopii. Enkä suinkaan silloin, kun se sopii joskus kello 03.20 känniläisille, joka siellä päässä. Nämä on hyviä, toivon joka keskiviikoksi lauantaiksi pyörii, jos tullaan. Oi, hyvänen aika. Hei Reijo, laitapas sähköpostia tulemaan jonets.fin@gmail.com, niin laitetaan sulle papukajan merkkiä tulemaan. Siellä alkoi nyt joku uusi jakso. Kuka on ollut lähetyksen alusta? Minä olen ollut. Siellä alkoi joku uusi jakso nytten vanhoissa filmeissä. Nyt täytyy ihan pikkusen katsoa tuosta, näinkö me. Siellä on juhannuksen herkutteluita. Juhannuksen herkuttelut jatkuu. Niin katsokaa pikkusen aikaa sitä, miekähän tupakalle ja meidän pitää vähän aikaa tässä niin koota itteni, kun mä oon aivan räjähtänyt tähän teidän kanssa. Niin menee muutama minuutti. Etkä pese naamaa. Äkä pese. Kuinka ollakaan? Mulla juuri, kun tuossa raapasin tästä, kun kutitti, että perkele, minun pitää tää naamakin pestä nyt sitten niin kun, mitähän mieteen tän naaman kanssa tässä, että mulla ei ole mitään meikinpesu välineitä, että taitaa olla, että silmät menee. Maanantaina työkkärin eikä hommia olla löytynyt. No kun me en mene maanantaina työkkäriin. Me menen maanantaina ruuan jakkoon. Eli siihen vapaaehtoistyöhön, mitä mie teen, niin totta kai mie pystyn menemään tällä tavalla, eikä minun niin kun, eikä ne itse asiassa ne kahtos 2 kertaa. Ja ei, sen jälkeen ei niin kuin huomaiskaan, että mitään eroa on ihmisessä. Me on kuitenkin semmonen pelle siellä. Ei me nyt mikään pelle ole, mutta... No me no on mitä vaan. Mutta mie lähden röökille katsokaa sitten juhannuksen herkutteluita. Ihan pieni hetki mennään. Juhannus taputeltu, mutta vielä tää sunnuntai olisi ja
Pakkasesta kaivelin ennen tämmöisen tammisen luomon naudan ulkofilepalasen. Katsotaan mitä tästä saat aikaiseksi. Pitäisi olla kyllä hyvää lihaa nyt. Tammiselta. Tämmönen klöntsä. Oi, että tässä on kyllä hieno tuoksussa. Naudanlihassa. Minä tykkään siitä kovin. Katsotaan taas minkä verran tässä on. Tässähän ei ole kalvoja niin ollenkaan. Tuolla menee joku tuommoinen juonne. Mikä kuuluu? On varmaan verisuoni siellä. Mutta kalvoja tässä ei ole ollenkaan. Melkoisen ohut palainen ulkofileeksi. Se on kyllä luovaa. Tähän saisi vaikka tuommoisen töissä tehtyä. Mutta me teen tää nyt tän piikkelinä. Ainakin osaan. Elikkä tästä aletaan vaan. Nää menee näin näköjään nämä syyt tässä. Miten tuolla menee? Näin. Elikkä tämähän se on se optimaalinen leikkaussuunta, mutta sillä ei ole niin hirveästi merkitystä. Tuosta lähdetään leikkaamaan. Katsotaan miten on. Oi että miten on upean näköistä. Siellä on marmoroitua lihaa. Ei niin leikkaan tuommoisia noin sentit vahvuisia siiviä tästä. Jotta aivan liian fiksuja tuohon piilokuva sydämiin, niin minun pitää pistää astetta vaikeammaksi tää homma. Itepä vaaditte sitä. Näitä ei tarvitse mitenkään paukutella eikä mäikitellä eikä joudu painella, se on ihan tämmöisenä hyvä. Nyt ruvetaan miettimään tuo maustasta suolaa. Eikä nuo pairilla lähe kyynillä jää lopun. Jos tässä muutama vaihtoehto, eikä ole muuten hyvää näköistä lihaa. Katsotaan mitä tuosta pusseja löytyy käteen. Tää on tää Uuskaisen takomauste. Happy Halloween! Lähdetään takomaustetta kahtamaan kohta puolen lisää sitten. Mutta nytten jatketaan. Annike 87, hyvä meininki täällä näköjään. Täällä on siis aina Jonetsilla on hyvä meininki. Hän tänne lähellekään huonolla meiningillä. Kyllä tulee Rob Zombin muutama elokuva mieleen meikistä. Ei ne mitään. Halloweenina tehdään Halloweenin meikit. Mietit mitä sanot. Kyllä ne maalit kulmalla lähtee, älä nyt takerro siihen työkkärin juttuun, kyllä se tiedät. Joo, kyllä me tiedän. Ja vot mitä lihaa yllä voi. Siis minä edelleenkin vielä ja varmasti pitkään tästä eteenkin päin, niin minä rakastan lihaa. Kyllä niin paljon. Mitäs täällä? Teno lopetti juuri, tulin tänne Erno. Terve Erno. Mitäs täällä? Täällä on taas jaettu näitä Jonetsin papukaijamerkkejä ja vähän zombieta leikitty ja
saatu jopa porukka hämääntymään. Lähellä oli, ettei mulle lanssia soitettu tuossa yhteen aikaan. Minä olen saanut peloteltua näitä just niin paljon kuin mitä minä halusinkin. En yhtään enempää, koska enempi olisi ollut sitten jo aika paljon liikaa. Mutta mitä vähän katsoa tässä, kun lähempää näitä asioita. Komiota lihaa. Miksi mä istun ja katon sun kanavaa? Minä tiedän. Seiso ja katso. Kyllä, hyvä meininki tai meisinki. Meillä on ollut siellä on uusia katsojia, niin meillä on ollut nytten tämmöistä piilokuvakisaa ja nyt otetaan uutta piilokuvaa sitten. Sitten, olisiko tuossa on itse asiassa hyvä kuva. Tallennetaan tuo kuva. Eli haetaan henkilöä tai asiaa tai ötökkää tai mitä tahansa, mikä voisi olla piilokuvan takana. Ja piilokuvasta paljastuu niin kuin reikä kerrallaan nämä. Tuosta kun me painan ja tuolta otetaan piilokuva. Susi Quattro oli edellinen ja se tunnettiin itse asiassa aika helposti. Sitä edellinen oli vähän vaikeampi. Ei tullut ihan heti se arvaus siihen. Sitten laitetaan ruudut päälle ja miksi ruudut on näin pienenä? Pistää ruudut koko ruudulle ja sieltä haetaan sitten se ensimmäinen ruutu. Selaa tuolta ja otetaan yksi reikä pelkästään ja ok. Eli hei, kaikki te, jotka vielä olette jaksanut olla siellä, niin tässä on seuraava piilokuva. Ja se ei ole tämä Jonetsi täällä vasemmassa alanurkassa, vaan se on, siis menin paljastamaan, eli Jonetsi on vasemmassa alanurkassa. Äläkäpä ruveta riikitelemään siellä maitovalas. Tämä on amerikkalainen näyttelijä. En anna vielä mitään lisävinkkejä tuohon. Eli amerikkalainen näyttelijä on kyseessä. Ja paljastan heti tuosta muutaman lisäruudun, koska eihän se tällä lähde käyntiin. Tämä mekka, että pistää neljä ruutua tuolta. Ei pistetä. Ei muuten. No okei. Taidettiin pistää jo. Taidettiin pistää jo. 007. Jenni Haukio. Ei ole. Ei näe muuta kuin Al Pacino. Morgan Freeman. Ei ole. Jotain naista lämmittelit tänään, kun
olin Ässällä käymässä. Sinä olit Ässälle tulossa kävelle. En ole käynyt, tänään kävin kaupalla. Äläpä Arto, synttärisankari, rupee tuommoisia etes levittelemään. Minä olen ainoastaan käynyt tuossa lähikaupalla tänään. Ja eikä muuten mitään naisia en lämmitellyt siinä. Clint Eastwood ei ole. Eihän sillä ole pyssyäkään tällä miehellä. Sait se muuten se ihme muistutusviestin? Sain, ja en vielä ole siihen vastannut, koska mulla on ollut niin paljon tekemistä tämän kanssa. Sori vaan, Erno. Mutta palaan asiaan kyllä. Enkä vieläkään kerro sulle, että mitä se tarkoittaa se, että minkä takia mulle piti tulla se muistutusviesti. Mie kerron juttelit siihen jonkun naisen kanssa. Siinä juttelin. Paikallista kaupasta puhunkin. Kyllä, juttelin aivan uskomatta ihanan ihmisen kanssa siinä ja ei ole mitään niinku naisen pyörittämistä. Hänellä on miehet ja kaikkia, mutta olemme tavanneet muissa merkeissä. Tosi mukava ihminen. Kyllä juttelin. Näin sitä vaan huomataan, kun jonetsi jossain liikkuu. Vittu, sen kerran, kun täältä nokkansa pistää ulos, niin kyllä alkaa tulla viestiä. Ja melko varmasti on lähtenyt jo huhut kiertämään, että minä tiedän tämän, mutta en muista nimeä. Tämä on pahinta, kun tietää, ettei muista aivan. Niin on. Michael Douglas ei ole. Jean Van Claude Bamme. Ei se ole edes Bamme, mutta ei se ole sekään. Se on Damme. Entä sokkana voisiko olla George Clooney? Aika hyvää, mutta ei ole. Paavo Väyrynen. Arto taitaa olla paparazzi. Arto taitaa olla vähän paparazzi. Arto on yksi harvoista ihmisistä, jota minä pystyn kutsumaan ystäväksi. Teitä on tosi vähän maailmassa. Isä Douglas ei ole. En nyt edes tiedä, kuka se on. Miten sulla, Arto, on mennyt synttärit? Eilenkö ne oli, vai oliko ne tänään? Vai ei ne ainakaan tänään ollut. Ne oli eilen tai toissapäivänä. Jomminkummin. Ei ole isä Douglas, eikä ole Haluatteko te lisää reijän tuonne? Christopher Walken. Voi perkele. Ei ole. Mutta itse asiassa voisi olla. Tuo oli ensimmäinen hyvä vastaus tähän. Tähän Walkeniin tuo voisi olla. Ei ole kuitenkaan. Erno sanoo, on se kyllä ihan totta, siinäkin kun hylkäsit somen, niin sitäkin kautta selvisi sekin, ketkä ovat enemmän oikeita kavereita, ja nekin vähät löytyy WhatsAppista. Hylkäsin somen, eli kun Erno hylkäsi somen. Joo, okei. Ei siinä mitään. Minähän on tehnyt mulla on esimerkiksi Facebookissa kavereita, jotka on jo ollut minun elämässä
niin semmoisia, jotka niin kuin fyysisesti tunnen nämä kaverit, niin alle puolet siitä, mitä mulla on siellä kavereita. Ei siinä mitään. Tää on, jokainen taaplaa tavallaan ja jokainen tekee sen oma elämänsä semmoisen, kun haluaa tehdä. Ronald Reagan ei ole reikää nyt, kohta tulee. Benito Mussolini ei ole. Benito Mussolini olisi muuten aika hyvä, mutta ei tule ihan vielä. Paul Newman ei ole, Kevin Costner ei ole. En minä tuosta kyllä Kevin Costneria saisi ihan äkkiä, mutta siis, niin, mitä ihminen tulee mieleen. Arto sanoo, eilen oli, mutta samalla silmillä tätä yötä vietän. Vasta 39 V, niin ei aihetta ottaa kuin pari päivää aivan. Nuorena on vitsa väännettävä. Buster Keaton. Pitääkö sanoa elokuva roolin nimissä? Buster Keaton, perkele. No. Maketoosa. Oliko tämä sinun ensimmäinen kommentti tänne yleensä ollenkaan? Siis ensimmäinen kommentti ikinä, niinkö? Me voisin oikeasti tehdä tämän sillä tavalla, että ensimmäinen kommentti ei saa olla oikea vastaus, vaan pitää tehdä pari väärää vastausta ja sitten vasta oikea vastaus. Eikö oikeasti tuo on Buster Keaton, joka on kuvassa, oli ensimmäinen juu. Kun oikeasti pitäisi tehdä muutama väärä vastaus edes, vaikka niin kuin sillä tavalla, että muista edes tuntuisi hyvälle sitten, kun on sen oikean vastauksen antanut. Eli Buster Keaton on oikeasti kuvassa. Ja välttämättä mie en olisi tunnistanut Buster Keatonia tuosta, koska tää on aika vanhana tää äijä jo tässä kuvassa. Mutta joo. Papukajan merkki on tulossa. Pistä mulle tulemaan mailia jonets.fin@gmail.com, niin saat postissa saat sitten takaisin Jonetsin papukajan merkin. Johannes Virolainen, eikä amerikkalainen. Rutger Hauer. Aijaa hylkät. Niilo 22. Joo, minäkään en olisi tunnistanut tästä kuvasta. Sen takia minä tämän kuvan otinkin. Mutta, ja kun en kerinyt vielä edes lähteä siihen, että sanoisin, että Mykän elokuvan, no se olisi mennyt jo liian helpoksi. Kun ei siellä on 50 sitten mitään valita. Joo. Mutta saatiin vähän kuitenkin pitää tässä hauskaa tämänkin kanssa. Otetaanko me yksi vielä? Ai siellä tuli jo vastaus, että ei. Huihaaja sanoi, että ei. Alright, ei oteta sitten. Joo, se taas tuli jo aikaisemmin tuossa tuo vastaus. Otetaan Marko Boy. Nyt minun pitää vähän miettiä niin kuin pikkusen tarkemmin tämä homma, että mikä se olisi sitten No pitää kuitenkin olla semmoinen, jonka työ pystytte tunnistamaan, eli se ei voi olla esimerkiksi minun tytär tai jotain tämmöistä. No senkin tunnistaa kyllä
jotkut teistä. Mut. Ja sit se pitää olla kuitenkin semmonen riittävä salaperäinen. Pitää ihan miettiä tässä. Joo. Tuolta kun lähdetään otetaanpa tää. Tämä itse asiassa tuosta kuvasta tuli mieleen semmonen kun täältä. Joo. Nyt ollaan asia ytimessä. Tuosta otetaan. Tuosta saadaan, siitä kuitenkin tulee yksi silmä ja toinen silmä saadaan tuolta ja tallenna kuvaa nimellä ja laittaa nimi tuonne. Noin. Sitten otetaan se tuonne, noin. Missä me ei. Eihän mä tätä pidä laittaa kokonaan. Eikö tuoltahan me otan se tänne. Tietovisa kisaa. Tuolla piilokuva ja selaaja. Otetaan tuosta Pertti Inkeri. Minä aina sanon Pertti Inkeri. Kato, niin työ hämäännytte siitä, koska se ei ole kuitenkaan Pertti Inkeri. Se menee tällä tavalla. Tuo on tuossa ihan riittävän huonosti. Minä laitan nytten 3 kuvaa tuo. Ei, näittekö tuo äskeiset? Siis ei perkele, nyt se taas mennä väärin. Siis työhän näitte tuon. Ettekö nähnytkin? Työ näitte sen. Voi perkele, siis nyt menit kyllä niin väärin tuo homma. Joo, suojellen on kyseessä. No minä otan uuden. Minä otan vielä yhden uuden. Laitapas tää oikein, eli täältä pitää laittaa studiotila päälle tästä ja minusta kun tuo oli niin hyvää, tuo suojellen. Nyt meidän pitää miettiä niin oikeasti uusi tämä koko homma. Sitten lähdetään ihan toiseen päin liikenteeseen, eli otetaan kotimainen mieshenkilö. Minkäs kuvaa minä täältä otan tästä? Tuossa on itse asiassa aika hyvä kuva, koska se täyttää koko perkeleen ruudun ja tallennan nimellä. Emme tallenna mitään HTML, vaan tuosta tallenna kuvaa nimellä ja noin. Ja sitten otetaan tänne niin, että te ette näekään tätä, kun minä otan tämän kuvan tänne, kun perkele kurkit. Siis, jos minä sanoisin teille kaikille, että pistäkää silmät kiinni nyt, niin ette te
kuitenkaan pistä silmiä kiinni. Ettehän pistä. Ette pistä. Saatana semmoisia mulukkuja, että teidän kanssa on niinku ihmeissä tässä. Oikeesti. Tuosta ok. Ja siinä mulla on 3 reikää auki, niin ainakin me olla kaikkien noitten auki. Okei. Lähdetäänpä tästä liikenteeseen. Siinä on 3 reikää auki nyt ja edelleen mennään sillä tavalla, että kyllä siellä voittaja saa sitten sen Jonetsin papukaijamerkin. Vaikka se luekaan siinä. Mutta nyt kuvassa on näyttelijä. Täällä on tullut jo ite oot mulukku, sanoo huihai. No, ehkä minä saatan olla, mutta se on jo piilotettu tuolla, niin mie en rupea näyttämään sitä. Tauno Palohenrisainen, Ville-Veikko Virtanen, aika vanha kuva. Niin tämä on mustavalkoinen kuva, että miettikääpä siitä, että kun se ei ole värikuva edes. Miksi ei muuta kuin ihmisiä? Hyvä kysymys, todella hyvä kysymys. Kenraali Sandels, me olemme mulkkoja ja ylpeitä siitä, sanoo MJV. Se on piilotettu tuonne. Jörn Donner, Pertti Inkeri, perkele, tulihan se sieltä. Mutta se ei ole Pertti Inkeri. Vieläkään. Mutta hyvä, erittäin hyvä vastaus. Iso kolvi on. Se vaan näyttää siltä, että sillä on iso kolvi. Apina, ET. Äläkää ruvetko nyt ihan tuolle linjalle. Tässä on kuitenkin oikeasta ihmisestä kyse. Ei mikään apina. Tai no, niin. Nyt tulee muuten hyvä vinkki. Tänään tuli kotimainen leffa iltapäivälle ja tämä henkilö näytteli siinä leffassa. Eilen tuli kans kotimainen leffa iltapäivällä, jossa tämä sama henkilö näytteli myöskin. Ahaa. Ketkä on kattanut telkkaria? Esko Salminen. Ei mutta tainnut Esko Salminen olla tämä iltassa leffa, tai tänään iltapäivällä leffassa tuossa. Ei ole Esko Salminen. Eli nyt tulin paljastaneeksi perkele, että tämä on suomalainen näyttelijä. Eli nyt Ville-Veikko Salminen, Ville-Veikko Virtanen on tuolla jo vastattu. Ville-Veikko Salminen tuli MJVltä. Jatska sanoo Leo Jokela ja vähän niin kuin kysymysmerkillä. Miten tuossa saa Leo Jokelan? Miten sitten Leo Jokelan saa tuosta? Otapa pitää ihan kahtoa niitä reikiä lisää. Tuosta kun otan noin ja pistää vaikka 25 reikää. Onko se Leo Jokela? Kyllä se aika lähelle Leo Jokelaa saattaisi muistuttaa. Leo Jokela on ihan oikea vastaus. jonets.fin@gmail.com mailia, niin saat papukajan merkin. Ja laita ihmeessä se maili tulemaan, niin saat sen merkin sitten. Leo Jokela, kyllä, ei ole Okke eikä Helke. Okke Lindeman
ei ollut, Helge Herralla oli, Vares ei ollut. Tapio Rautavaara ei ollut tämän iltapäivän leffassa. On se perkele. Tämä on se laulajapoika Lasse Pöysti. Lasse Pöystikään ei ollut leffassa. Harmikaan katso TVtä. Aapula Aggahan se ei millään vankua tietää. Joo. Leo Jokela. Hieno, upea suomalainen näyttelijä. Mie tykkään, koska mulla aikaa on ja niin mie tykkään katsoa nuo iltapäivän leffat, mitä tulee. Siellä tulee vanhaa kotimaista leffaa. Aivan uskomattoman hienoa ajankuvaa, että mitä oli. Tämäkin taisi olla nyt tämän päivän leffa 64 tai 65. En muista tarkasti, enkä tainnut edes katsoakaan sitä, mutta kun puhutaan siitä ajasta, silloin kun minä olen syntynyt, niin hienoa nähdä sitä, niin kuin, sitä ajankuvaa. Ja sitten älyttömän hienoa nähdä sitä, että ne henkilöt, jotka siellä on, monet niistä, niin ne oli myös niitä henkilöitä, jotka oli minun nuoruusajan näissä komedioissa, suomalaisissa komedioissa. Aivan mielettömän hienoa. Kippis kaikille. Kippis muuten kaikille. Hei, täällä vetää edelleen verta, koska muutakaan ei ole tarjolla. Tuossa joku sanoi, että aika koukuttavaa. Kyllä tämä muuten on aika koukuttavaa tällaisessa tehdäkin tätä. Vieläkö otetaan yksi? Otetaan yksi. Katso Rööperiä. Rööperi on kans hieno leffa. Nyt otetaan semmonen kuva, jota te ette pysty arvaamaan. Tää ihan pikkusen aikaa mietti tää asia. Tää miettii nyt siltäkin pohjalta, kun siellä on tullut niin kuin arvauksia laidasta laittaa, että nimiä on heitelty. Joo, nyt muuten tuli mieleen tämmöinen henkilö. Otetaan tuo vielä pois tuolta. Ja perkele, kun tää on niin tuttu kaikille. Missä se olisi vähän niin kuin sivussa? No, kaikki kuvatkin on otettu sillä tavalla, että se on tuossa keskellä. Tuosta, ja kun tää on pieni resoluutioiden kuva, niin tää joutuu skaalaamaan tuohon, ei kun tääkin on nyt joku V. Kuva ei onnistu tuossa. Tässä on se oikea kuva. Noin tuon. Ja sitten minun pitää tästä taas muistaa laittaa tää studiotila päälle, että työtte näkkelet minä siihen laitan. Herkeleekö te olette semmosia satanan lurkkeja, että olette heti kahtomassa inhottavia ihmisiä. Kun tuo pitää ottaa pois tuosta ja täältä piilokuva ja selaa ja ai niin, miehän voi skaalata sen tuossa
tuossa sillä tavalla, kun minä haluan sen. Noin ok. Ja tääkin on niinku tosi pienellä resolla tässä, että laitan sen pistäs tuolla tavalla ja skaalataan se sitten tänne alaosa tuohon ja oikea puoli tuonne. Ette perkele, ette tiedä tätä kyllä. Me ollaan tässä 6 asti aamulla. Silti ette tiedä. Pitää tuo laittaa vielä tuohon päälle ja sieltä valita sitten se number one. Minä kuitenkin laitan tähän nyt sitten minä laitan 4 ruutua. Joo. 4 ruutua. Koska se ei vielä niin kuin, ja sitten kun me tämänkin skaalaan vielä tähän oikein, niin joo, kyllä, nyt ollaan nimittäin asian ytimessä tässä ja siinäpä teille on semmoinen arvoitus, että ilman mitään vinkkejä, muuta kuin että kyseessä on ulkolainen henkilö. Jos näistä 4 ruudusta kuka arvaa, niin se on kyllä sitten se Fatserin perus suklaa tulossa välittömästi. Jaha, siellä tuli jo Fatserin hinta melkein tähän. Ritleri laittaa euron, kiitoksia. Huijaa sanoo, oot paras, Jonet, kiitos. Hienoa, älyttömästi kiitoksia. Eli koittamaan pistää se suklaalevy nyt jakoon, kun siihen on jo rahatkin tullut. Vastauskysymykset toi Samuli ja Peter Yömäs ei ole Nobel-voittaja. Laita taidetta. Albert Einstein. Greta Thunberg. Se olisi muuten ollut aika kova sana, jos sitä ei olisi arvattu koskaan. Kellot ei. Tää on edelleenkin mennään vielä, että kuka on kuvassa. Unohtui tuo, että se saattaisi ollakin, että mikä on kuvassa. Koska silloin saadaan aivan helvetin paljon vaikeampaa. Koska kuvassahan voi olla esimerkiksi Kärpänen, Muurahainen ja Sinitiainen. Ja minä olen valinnut sen Muurahaisen sieltä, joka näkyy vasta viimeisessä kuvassa. Ja kaikki muut näkyykin sitten niissä kaikissa muissa reijissä. Niin silloinhan saadaan niin kuin aika perhanan paljon vaikeammaksi tämä homma. Me pystyn siis huolella tässä tupakin vääntämään, koska työ ette tiedä näistä reijistä vielä. Tämä on ulkolainen henkilö. Ja enempiä vinkkejä en anna. Hemmeti helppo. Joku valkohapsinen vanhus, mutta kuka? Laura Malmivaara. Emmet Lattorp. Ei oo. Laura Malmivaara ei oo valkohapsinen vanhus. Onko tää valkohapsinen vanhus? Mistä sen pystyy näkemään? Mutta Laura Malmivaara tää ei oo. Laura Malmivaara olisi kyllä siis tämmönen, minä on 1,90 senttinen iso äijä, niin
semmoinen pitkä, upea nainen, niin kuin Laura Malmivaara, niin kyllähän semmoisen kanssa olisi aivan mielettömän upeeta harrastaa autourheilua. Eikö oiskin? Ricky Sosan veli, Marlon Brando, Christopher Lloyd. Ei oo. Ei ja ei. Aatelkaa se autourheilun harrastaminen semmoinen kanssa, niin työ pikkusen aikaa harhaudutte sitten siitä miettimästä, että kuka voi olla kuvassa. Jonetsi käpi nyt ihan pienillä savuilla ja tulen katsomaan, että olisiko joku pitkä upea ukko. En minä itteni laittanut sinne. Siis tosi hienosti ajateltu tuo, että minä olisin itteni laittanut uudestaan, koska minähän on yhdesti jo laittanut. Ihanaa. Paukkurauta on kyllä niin. Oot se julkis? On, no minä julkis. On, totta kai. Miltä sinusta tuntuu? Olisinko minä julkis? On minä semmonen, mikä tuossakin Joensuun kadullakin tunnetaan ja tunnistetaan. Mutta se, että ihmiset ei tule kuitenkaan, se on hienoa, siis minusta on tosi hauskaa sielläkin kulkea, koska minä huomaan sen, kun ihmiset tunnistaa. Ja sitten kun ne rupeaa supattamaan sille vieruskaverille. Mutta ei nää vaan tuu perkele ottamaan hihasta kiinni, että Jonetsi, otetaanpa ryhmäkuva nyt.